kiitti kaikille 300 ihanasta jaksosta, ketkä on kattonut. Me tullaan näkemään joskus. Ja niinku kiitti oikeasti, kun olette kattonut mun videoita näinkin pitkälle. Ja nauttikaa oikeasti. Se olisi matsien pariin asti. Ciao. Cause baby tonight, we're beautiful now, we're beautiful. Ciao meikäläinen ja tervetuloa Hunger Games osa 300 sen pariin. Kuvellaan Karri PvP:n kanssa ainakin muutama peli tähän. Sano moi Karri. Moi. Okei, se oli siinä. Okei, moikka. Me voitais lähteä vaikka tonne suuntaan ja älkää ihmiset huoli, kun mun FPS paranee joihinkin matseihin. Mutta tässä matsissa mulla on näköjään todellakin väärä Optifine, joten se on Repscops FPS. Mut siis lähdetään meidän taakse sitten tosissaan. Juu. Joo. Saaks sen kivimiekan? Mä sain sen. Mä otin sulle kivimiekan. Nice. Mennään tänne suuntaan ja katsotaan, että kukaan ei tapa meitä aika. Otetaan tää chestäkki. Soppaa, nice. Tutu. Ota toi. Saiks sen? Joo. Ota rodi. Thanks. Joo. Noni, elikkäs Mennäs päin mennä? Mennään tänne päin. Otetaan nää chestit tästä. Tynyy. Sä saat chestplate. Nice. Hei, täällä on ihmisiä. Mennäänkö? Mennään pieksenä. Ottaa turpaa! Kompot. Nice. Ei mitään mahdollisuutta. Hei, täällä on ironpöksit täällä. Nää pistelee toisia. Nyt mennään kiinni. Joo, mä oon vähän jäljissä. Ei saa. Nää on... Toinen on suomalainen. Pystytkö sä roda? Mä yritän, mutta sä oot vähän liian kaukana. Ei saa, että. Noniin, mä sain sen tapet. Nice. Tuu, ota tosta chain host. Hei, onks sulla muuten tappoi yhtään vielä? Ei, mulla on mietin, onks sulla leveliä? Yks vaan. No, mulla on 4, niin voi enchanttaa sun. Mennään tonne ylös enchanttaa. No. Siinä on vaan rodeja ja kaikkea turhaa. Hui. Kakka. Jätkä. Boosta. Lotta. Jännä nimi. Sinne menee. Oh god. Tuo oli vähän huono. Oi vitsi. Ja muuten hyvää joulua kaikille. Nyt on 4. päivä. Tai 3. päivä, kun mä kuvaan tätä ensimmäistä jaksoa. Mut todella hyvää joulua kaikille, jotka katsoo tätä silloin. Eli varmaan suurin osa. En tiedä. Joskus tätä katsotaan. Karri lupa olla eka, joka katsoo tätä video. Joo. Sit tulee vastaan yksi ihminen. Sama tiimi. No mä. Oota. Mä oon jäljessä. Sä oot jälkeen jäänyt, kato. Syödä soppaa ja mennään perään. Mä unohdin, että mulla on Brawler. Mä luulin, että mulla on Knight. No ei saittaa. Otetaan se äärenpöksy jatka. Itse kun ois ruokaa ja regena. No, ei kai sulla niin lofito. Mulla puuttuu yksi. Vitsi, mä menin tänne alas vaan, mä en huomannu. Oh god, mä koitan tulla vähän perässä. Itse asiassa aika paljonkin. Mä näin just sen ihmisen sun edessä. Mä tulen aika reippaasti jäljessä. Mä en tykkää yhtä olla täällä rajoilla. Paljon mulla FPS, katsotaan sekki. 20. Hei, nyt sieltä kombo mut. Se yrittää tappaa mut. Meidän vaan. Ei, mulla ei oikeesti regena, mulla on 4 HP. Meidän selässä on Eiku, mulla on 5 HP. Onks meidän selässä tyyppi? Tapetaan se. Kato, käänny. Tulee regena. Mä no. Kuolin varmaan. Paljon sulla HP? 5. Ota tosta äkkiä kana. Ota kana. Noni, mä heitin tuon yhden aika pitkälle näikö. Varmaan otti paljon Faldmage. Jep. Noni, se menee veteen, se on tosi tyhmä veto. Hei, varo sun selkä. Missä? Mä oon siinä. No niin, mä sain ainakin yhden hit. Kyllä mä saan tapettua, no. Jep. Kunnon jahtausta koko peli. Ei saa, että me saadaan hyvät tavarat tästä meinaa. Mä voisin vaihtajaksi mennä itseasiassa tämän parin. Ei vitsi, se sai rodattua aika hyvin. Mä menin tän toisen. Käänny oikealle. Se on tässä. Fail. Vähän. Ei saa, että. Boosta. Hei, tuolla on supli. Boosta. Mennäänkö sitä ottaa? No, boosta äkki. Brawler.
hetken. Aa, joo. No, mennään vaan suplu. Mulla ei mennä yhtään ruokaa myöskään. Itse asiassa mä sain just pihviä. Haluatko yhden? Tänne. Ota. Ja sit mennään tänne nyt suplille. Jos löytyis crafting table, mä saisin tehtyä pari leipää. Mennään ottaa supli. Sun pitää aika pitkälti vahtia nyt, että mä otan ton, koska mulla on se suplialaki muistiksi. Joo. Eli repskops. Kato nyt oikeesti, ettei kukaan tuu mistä mä otan tän. Kengät ja kypärä. Mä voisin ottaa itseasiassa... No haluuks nää iron kengät? Ei, sorry. Juu, voima. Ota sä ne vaan. Onneks mulla regenaa vielä. Mä saan täydet. Mulla on täydet, mutta... Hei, josta povattiin. Tuolta ylhäältä. Ei oo, ei vitsi. Tuu kari, tuu tänne. Mennään tappamaan ihmisen ja... Hei, tässä on muuten chesti, olisiko täällä ruoka? Ei tietenkään. Ei millään turilla. Ei varmaan siinäkään. Ja täällä on rotten flashia. Nois. Se on niinku extreme tilanteisiin sitten, mut... me voitais mennä... Täällä on tyyppi! Lol. No sä pystyt varmaan hoitaa se. Mä tapasin itse. Se on ihan lovit. Ei vitsi, kun... Pystyykö se boosta? Aika hyvä. No, nois. Hei ruokaa! Nois, sillä oli ihan sairasti. Nyt, ota. Nyt. Onneks mulla game mode päällä, niin mulla ei... Tee mitään tyhmää. Siis mitä? Mulla on onneksi näppäimistä game mode, menisin painaa Windows-nappula. Sori. Mennään midiinpäin, täällä on jossain enchanting table tässä ihan vieras. Hei, tuolla on ihmisiä! Mennään itseasiassa pisteleen näin. Me ei ikinä sitä enchantattu. Hei, tässä olisi enchanting table vissiin. Ei kun ei ole. Ei se ole siinä, se on tuolla vähän kauempaa tosta. Mutta missä tää jatkaa? Se jätkä menee tuolla toisella puolella tätä ravineen. Juu. Mä oon aika pitkälti se sisällässä. Mä oon susta jotain 20 blokkia. No sä oot musta tyyliin saman verran kuin mä oon siitä kaukana. Tää on tää I'm Hacking Pro. Tää on aika hyvä. Mä oon joskus pelannut mun mielestä tätä vasta. Mä en ihan satovarma, mutta nimi kuulostaa just siltä, että niin kuin, voisiko yrittää kovempaa. Se näkyy sut. Se kääntyy. Se koittaa roida kauemmas. Busta. No toi ei nyt eikö toi auttanut? No vähän hidastit jopa. No tää auttaa. Oikealta etäisyydeltä Brawler hidastaa. Jos sä saisit yhden rodin hitin, mä pystyisin hidastaa sitä. Joo, mä sain yhden hitin siihen nyt. Tää on ollut pitkään, niinku tää peli, semmoista pelkkää juoksemista. Hei, tässä on enchanting table, jäädään vaan tähän. Ei me tarvita tottelu yhtään mitään. Mulla on bovi ja arvetakin. Nice. Hei, täällä on muuten... No joo, mä voisin ottaa, mä oon itseasiassa vähän parempi bovaa mun mielestä. Mennään koska... Refilli. Nam. Vähän refilliä. Tää on muuten ensimmäinen peli, mitä mä yritetään edes kuvata, ja tää menee ihan pirun hyviä. Ouch! Mä luulin, että sori. Se oli joku. Ihan paniikissa sillä täällä on joku. Misklikkaus, niin ravla. Miks sulla on chestplate täällä nyt tuo? No vaiheus. Onks sulla höyheniä? 16 blokkia, hei täällä on tyyppi! Tossa. Bravla. Ei, sä oot No mitä ihmettä? Bravla. Auttaks se? Joo, mä sain siihen critical hiti. Noni, jos se menee tonne veteen, niin mä saan siihen boottu. Leviiks? Mulla ei ammu nää kaikki arvit. Siis, mulla meni yksi semmosen yhden pienen pierun verran. Hei, me sit tullut toiselle puolelle. Hei, Bravla, hyppää ja Bravla. Ei vitsi. Bravla sä. Ei! Usein selkä tulee ihminen. Miksi sä Bravlas mut tänne? Ei! GG. Tää oli tällänen matsi. Ai vitsi. Tää oli tällänen matsi. Kiitos kun katsoit. Joo. Kiitos kun katsoit tän ekan matsin. Jos tykkäsit, jättäkää tykkäys. Ja mennään itse asiassa toisen matsin pariin. Me palataan sekin Karri PvP:n kanssa. Mä voin häkki Minecraft-version ja sit se nähdään uudelleen. Moikka ja ciao. Ciao, meikäläinoet ja tervetuloa toisen matsin pariin. Palaillaan Karri PvP:n kanssa vähän Hunger Gamesia. Tosissaan osa 300 kuvaillaan, jos jollekin jäi vielä epäselväksi. Mä sain tosta kultahousut ja puumiakan. Mennään tänne suuntaan. Nice.
Onks täällä? Joo, osat siinä. Joo, mennään tänne. Nice. Saitko mitä? Ei mitään, koska mulla bukas toi vähän. Aa, repsku. Ota toi chesti tosta matkalla. Mulla on sulle puukirmas. Kivimeikka. Mitä? Kiitos, kun annat. Siis, come on, just mun tuuri. Mä jätän yhden chestin ottamatta, sit se on just se paras. Ai sillä armoreilla. No, kato mun armorit, onks sillä muutenkaan niin paljon väliä. Eli tässä matsis Karri pelailee Brawlerilla, mä pelaan Barbarianille. Voidaan vaihtaa, jos sä väestö sitten toisinpäin ja mä vaihdan ton miekan tohon kirveeksi. Hei, mulla on sulle kulta. Hei, mulla on sulle tämmönen miekka. Kivinen vai? Nice. Miltä näyttää? Sitten mä voin tehdä sulle näin. Mä voin tehdä sulle näin, oota. Et sä kii. Ai goddammit. Mulle tuli viesti. Mä vastasin siihen häkkiin. Niin jatketaan. Onneksi mulle ei tuu puhelimesta netti, koska sit se olisi pätkinyt just. Sit mä olisin ollut silleen voi kakkapylly. Hei, kengät, nais. Mulla on muuten kompassi, mä tajusin just. Voi tästä trackka pelaajia, 106 blokkia tänne päin. Mä olisin jonkin verran. Mulla on jonkin verran päästy ihmiset pakoon päin. Haluatko sä muuten lumipalloja? Mulla on yksi. No, tossa on 3 lisää. Mä käyn ottaa tästä chestin. Mä sain kypärän sieltä, nice. Onko sulla chestpletti mulle? Ei ole, valitettavasti. Mä sain sopan. Hei, haluatko sä kultakypärä ottaa siinä? Miksi sulla ei kypärää? Mitä? Minne se lens? Minne se lens? No se on sulla nyt. Nyt se on sun päässä. Mitä? Ei, mä, se oli toinen. What? Tapeta. Varo, selkä, sieltä tulee toinen. Kill him, et silmis. Nice. Jep. Se oli kunnon kompot. Puusta. En mä pysty vielä, ota nyt. Ei, nyt kävi silleen huonosti. Yes. Mis? Nice, repskos. Hei, mulla on 2 ironia. Hei, varo! Pistele se. Ei vitsi, toi ei kauheesti auttanut ihan vasen takia, koska mulla ei ollut barbaari. Hei, meidän selkään tulee ihminen. Käännytä. Kombot. Nice. Oliko sulla stikkejä hei yhtään? Hei, anna parempi chestplate. Ei ole, ei kuompas. Hei, onko sulla stikkejä yhtään? Ei oo yhtään. Voi pylly, koska mulla olisi ota tosta tollanen. Mulla olisi 2 ironia. Hetkinen, mä oon just... Hei, tässä on ihminen! 2 ihmistä. Tapellaan. Jes, me saatiin se pisteltyä. Sitten tää toinen. Taas. Nyt otetaan täältä nää iron boxit. Voi itse, toi oli huono idea. Pystyks? Mitä? Miks toi ei lentänyt ollenkaan? No siis sä... Se lennätit mua ehkä sitä. Koska mä barbaarianitin sen. Jään sanoa. Hei! Nyt boostaamaan! En mä pysty... Ei oo nyt... Sä oot mun takana. Tuolla on supli. Se pitää saa. Nyt tarkoitetaan vaan tää. En tii. Joo, mennään suplille. Se on ihan turha nyt vaan, koska me saada sieltä paljon parempaa. Hei! Äkkiä midi! Mä heitin just TNT vangas. Mitä? Mulla on iron ja kanainekset. Äkkiä! Ja tässä on enchanting table. Hei, mä voisin tulla enchanta. Mä en ota riskejä tossa. Nyt tähän. Mulla on tossa sulle tollanen. Mä en saanut sitä. Se on tossa. Hei millaista huustulla? Ota tosta vähän parempaa tavaraa ja mennään äkkiä suplille. Missä oi vitsi. Vitsi, meillä on mennyt hyvin tää peli. Pieniä, lieviä vastoinkäymisiä, mut me ollaan selvitty. Hetkinen, minne se supli putos? Tästä pääsee ylös, vissi. Onko se siellä ylhäällä? On. Ei se siellä ylhäällä voi olla. Se oli tuolla mun mielestä. Voiko se mukaan olla noin kaukaa, koska mäkin näin sen beaconin. On. Mä vaan kiertän niin kaukaa. Niin, no mut mä olin midis silloin, kun näin sen viikkoni. Ja mulla on renderitista se vitonen. Mut voiko se oikeesti olla näin kaukaa, hei?
Jännää. Oliks se? Oli. Mutta joku on ottanut. Lähin on 89 blokkia suoraan eteenpäin tänne. Nyt mennään tänne ja tossa näkyy ihminen. Silloin Iron Host. Se ei oo se sama silloin, vähän huonompaa tavaraa muuta. Oi vitsi, täällä on kaksi ihmistä! Mä en nähny! Timu meikka toisella! Jep, sä oot yksi, käänny! Mä kumpusin sinne! Nyt käännytäänkö? Nyt! Joo, kupu! Ville, au! Vitsi, mä kumpusin! Yes. Nyt otetaan nää kamatekki! Siis mä sain Iron Host. Okay. Noniin, nyt juosta. Mulla on 5,5 HP. Sä teit kaiken ton työn tos. Jaetaan kumpo. Oh my god, mitkä kompot säkin vedit siihen. Hei, se on 2v1 muuta. Hei, vois tappaa sut ton halas. Ei, älä oikeesti tiputoma. En mä ollut... En todellakaan, mä en... Ei. Mä en viitte. Siis mä olin vaan droppaamassa mun tavaraa tos. Oh my god, mitkä kamat me saatiin. Kato mun kamoi. Full iron. Ja iron sharpness 1. Miekka. Tää viimeinen kuolee niin iisisti. Vitsi tää peli... Tätäkö se jotenkin jolona? Ei todellakaan, koska... Jolo. Ei jolo. Hei, mulla on idea. Mä heitän... Ei kun tää on tää ihminen. Tää on itseasiassa ihan semi hyvä. Joo, mut tota, hei, me heitetään tyny, ja sit mä vaan vedän sen siihen. Mulla on tyny. Ei, ota, hei. Oho, sä ottikko damagea siitä ihan pirusti. Auta, Karri! Ei, mä kuolin sille! Ei! Mä yritin jolottaa sitä jotenkin läpästi, et sä tulet pistelee sitä tai jotain, mut GG. No mä hakkasin sitä perua. Nyt kuole sille! Ei! Yes! Yes! Melkein peilattiin toi, oh my god. Oh my god, toi oli läppä. Oli liian lähellä. Mä yritin jotenkin pelleillä silleen, että sä tuut bravlaa sitä tai jotain, mut... Jarra, mitä mä teen? Mä hankin jollain pippilä sitä. GG, kiitos kun katsotaan on toisen matsin. Nähdään kolmannen matsin parissa, sen pelataan edelleen varmaan Karri PvP:ää. Tää on ihan mahtavaa. Ja nähdään siinä matsissa silloin, eli se olisi siihen asti, ciao. Tja, meikäläinoet ja tervetuloa Hunger Games osa 300 sen kolmannen matsin pariin. Pelaillaan tosissaan Karri PvP:n kanssa. Ja me ollaan kuultu nyt 2 peliä putkeen häkkärillä. Ja mä en halua häkkäriä tähän videolle, joten ei kiitos. Oi kakka, mä kuolin. Mulla puuttuu 4 ei. Päivä. Ei mitään hyvä, sittenkään. Ei ku onpas, se tulee meidän sellaista. Missä sä oot? Käydetään sinne, mennään sinne. No okei, onks sulla ase? On, puuoksi. Mullakin. Eli huono. Tapetaanko täältä joku? Hei, tuolla on jollain hyvä chestplate. Mennään tappaa se. Tuu tänne. Näetkö sä mut, Karri? Sä oot siellä. Tuu tänne. Tuolla on yläkerrassa. Hei, mulla on sulla tällainen. Ota toi. Ja sit mennään tänne. Yes. Tässä on muutama ihminen. No, hoidetaan nää vaan. Eikö ne pääs täältä myös ulos? Kaikkeeksi. Clean up! Täällä tulee hyppiä. Iron chest plate! Tapaukset se... Kuolikko? Kompo! Vitsi mun koira hyppäs tonne. Kuoliks sen? En kuollu. Mä oon täällä... Mä jahtaan jotain tyyppiä, mutta täällä saattaa tulla lisää tyyppiä. Juokse sä nyt vaan niin sen peräs ja mä menen tän yhden toisen perään. Okay. Koska mullakin on 3,5 HP tosta. Ei, mun perässä joku tyyppi. Täällä on kivimiakka. Goddammit. Pitää. Jolo. Onks sulla luvit? Mulla, ei. Se meinas just heittää mut alas tuolta jyrkän täältä, mut se ei onnistunut, koska mun lagaa, niin mä en lennä niin pitkälle. Lagin edut. Etsi levis. Eli sä et kuollut? En kuollut. Hyvä, mulla on 5 expaa ja mä sain kivimiaka, jos on nytte sharpness 1. Onks se keskellä? Mä oon täällä, tiiäks sen yhden... Niinku ravinen tyylisen, mihin tulee se yksi supli. Juu. Tai itse asiassa ei se supli, vaan se mistä me lähdettiin silloin sinne yhdelle suplille. Mä oon tässä. Hei, sä oot siinä! Moi! Moi. Mutta en saa myös. Olisiko sulla mulle kivimekka? Ei oo. Mä saan just tuolta yhä. No mä teen puumiekka. Joo. Olisiko sulla ruokaa ja tota... Kompassi? Mulla on 2 omenaa. Onks sulla yhtä? Mulle.
Ei oo kombossa. Okei, lähdetään midiin sitten. Se voisi olla seuraava. Mut mä sain ihan jäätävän kombon siihen yhteen ihmiseen, jolla oli puuakse ja toi Iron Chest. Mäkin kombosin happi. Mun se ei tuu videolle. Nice. Sad. Mutta eikö se tuu videolle se, missä mä kombosin siinä hys? Sehän tuli, joo. No saattaa olla. Se ihan jäätävä MLG-matsi. Saattaa olla. Ei kun se riski. Niin joo, se oli paha. Joo, se missä mä kuolin silloin. Se mulla Wild West. Ei Wild West, kun... Ei, kun täällä Fantasylandissä. Se, missä me saatiin ihan hullut armorit ja... Niin. Puhuksä siitä? Joo. Niin tota, jos tuli video. Missä täällä on ihmisiä? Niin. Kohta loppuu ruoka, jos ei löydy ihmisiä. No, mulla loppu jo. Mullakin, siis mulla ei oo ollenkaan ruoka, mutta... Onneksi mulla on täydet. Ei, nyt mulla puuttuu puoli. Ei, täällä on jossain ihmisiä. Please. Kuulin ilotulitteet, jolla ei enchantattu joku miakka täällä. Voi kyllä. En tykkää yhtään mistään enchantatuista miakosta tai muilla ihmisillä kuin itselleni. Hei, mä sain just 2 omenaa. Olisiko sulla mulle tonne? Mä en löydä niitä. Mennään supli. Hei, supli. Mennään supli. Joo. Sä oot meidän silmät. 47. Se menee tonne oikealle. Joo, se on tossa. Joo. Oikealla. Ajattelin, että mä näin sen vasta siinä vaiheessa, kun mä katoin, tai sanoin ok, tai niinku, tai tuo. Niin mulla tuli vasta siinä vaiheessa vasta rendas sit, kohta mapista. Tähän on, pienen render distance, olisiko se vitosella? Joo. On se vitosella. Voisi tappaa mun koira. Se on sen verran lopea. Jos mä sain trackeri. Nois, tsekkas missä on lähi. 67 tulla. Mä voisin mennä pistellä siitä, niin ota se supli. Ei, tuolla tulee toinen! Hei, tuu takas! Oh god, tuolla on hyvää kamaa! Yritän kombo se, Mulla on suplillakin, käänny, mä en pysty. Paitsi et hetken, oliko se tuu, se ei tuu ehkä. Jes. Okei, okay, huh. Koska suplillakin. Au. Ui! Timu housut. Sorry. Pitäskö sitä? Joo, no se just spawnas mut. Mennä äkkiä enchanttaa se sulle. Joo. Jos ei tästä tuu ketään vastaan. Ei näytä missä. Ei mulla edes loppujen lopuksi oo hirveen hyvä armor palkki. Aika outo. Mulla puuttuu 4 armor palkkia kokonaan. Mulla puuttuu 3,5. Mitä ihmettä? Nice. Olisiko sulla yhtään ruokaa? Ei, me kuollaan. Nälkäiset sankarit. Nimenomaan, Hunger Games. Nimenomaan. Hei, tuolla on ihmisiä. Ois bravlaa, hei. Oi vitsi, hei, ne fightaa. Minä hakkan nyt. Ei vitsi, mulla puuttuu 2. Tää on käytännössä niinku pelas UHC, ei vaan rakena. Hei, oh, mä sain ruokaa sieltä. Hei, heitä. Ota. Mä sen kypäränkin, nais. Ota tosta parempi kypärä vielä. Jaarodi. Nais. Minne ne meni? 42 blokkia suoraan eteenpäin, ne on tuolla alhaalla nyt. Mm. Tässä on tää enchanttaa tuilla kamoilla oleva. Mä oon se sälät. Oh god, mä oon yksi. Ei. Nyt. Joo, mä tuun. Porttien ne. Toivottavasti se ei prabla. Yes! Se knaittas mut. Saanko ne kaikki OP-kamat sieltä? Siinä. Thanks. Mä olin epämulkka ja heitin ne vielä erikseen. Sulla oli muuta ruokaa. Hei, haluatko ruoka? No voisin mä itse ottaa, mulla tosi vähän. Se on muuten 2v1. Mulla on 8 arvea, voi. Hei, ota bovi tosta, jos sulla ei oo. Mä tarviin vaan arveita. No ei kärkää ne. Mä en nyt me ei enää kyllä. Nyt en suostu häviämään. Tää. Mä vedän täällä. Vedetään vaan. Toi on nyt ihan huono. Joo, tää on easy. Nice. No sä sait sen tapon sit. Häh? Se lähti! Oikeesti? Joo, ei kumpikaan saanut tappoa siitä. Eiku, se on mä. Eiku. Ei. What? Mulla lukee vaan guit. What?
Eeppistä. No mut kiitos kun katsoitte kolmannen jakson, ei kun matsin kolmennesta sadannesta jaksosta, se onks karripäivä pekas kypäs oon. Mutta tota, nähdään seuraavassa matsissa, ciao. Sano moikka. Moi. Ciao, meikäläinoet ja tervetuloa neljännen matsin pariin. Pelaillaan edelleen samalla sessiolla Karri PvP:n kanssa. Elikkä pelaillaan Karri PvP:n kanssa neljättä matsia jo tälle videolle. Ja jos tykkäätte, jättäkää tykkäys oikeasti, mä oon käyttänyt tähän pirusti aikaa. Koska tän videon rendaamiseen menee jotain 2 tuntia vähintään. Se ei kuulosta paljolta, mutta se on paljon. Koska mun pitää daily uploadata muutenkin. Hei, onks tällä asetta? Mä en usko. Ihan että täällä olisi ihan kiva itselle, että saa ase. Nyt oh god! Mä lensin. Kuoleksä? Mä lensin alas. Mä en kuole, mutta mä yritän tästä. Ei! Ah, silloin ase! Tossa on toinen tyyppi, mutta mä tapasen. Tapassa se. Mä yritän tappaa. Tää ei, ei saa mun hittiä millään. Etkä sä kuole? En mä ehkä. Toivottavasti. Sä oot aika kaukana. Jep, koska mä saan tän tapettu. Tää koitan saa. Tulkaa vastaan, ihmiset. Mä tapan tätä puukirveellä, täällä on puumiekka. Tää Big Boy 1313. Ja tuolta tulee kivimiekalla joku vastaan. Täällä on Iron Fullit melkein. Ne en yhtään ihmettele, miksi ei ollut. Tulee vähän vastaan ja tappaa. Etkä se kuuli? En, mutta tota... Tuu tänne takas. Mä oon tota kolmen ihmisen välissä. Hyvä Karri, siitä tulee toinenkin ihminen. Mä ei saa tapaa. Älä tapa sitä, älä... Tapa sen vaan. Mä hoidan tää tois. Sit tulee se takaa. Sit tulee tää. Nois. Mä syön ruokaa, jos mä tuun. Mä oon sit muutenkin tällä Brawler. Mä sain se tapettua! Nois. Nice. Mitä? Sulla on full iron. Onko? Oho. On. Otas muuten nice. Tollanen. Se on vähän hienompi sulle. Mä en tiedä mikä ase sulla. Ups. Mennä tänne. Onks sulla muuta arroveita? Yks vaan. No mulla on toi Bobby. Onks sulla? On mullakin, mutta tossa. Okei. Okay. Hello, darkness. Mä saan siitä enemmän käyttöä, koska mä saan bovata meistä paljon paremmin. Myönnä. Ylimielistä. Ei ole. Vaan totuuksia. Haluatko sä rodin? Mulla on jo. Okei. Okay. No sit mä heitän maahan. Tota, 102 blokkia tänne päin ihminen. Suoraan eteenpäin. Periaatteessa. Ei, mä oon susta aika kauan. Joo, mä huomaan. 51 blokkia. Ei kai tää tiimi vaan. Ai täällä on joku... Täällä on tiimi! Toisella on Iron Chestplate ja kivimiakka ja... Kyllä me saa tapetas. Ne itseas eros. Ne eros. Vedä sitä takas päin. Nice. Noi, porusselkä. Hei, on se Chestplate, no ei tarvi vielä. No ei tarvi todellakaan vielä. Ei mitään hätää, me saadaan se rektattu ihan helposti. Mitä? Jes, mä sain taas tapa. No, onks sulla Chestplate? Saanko se molemmista tapun muka? Sain. Keja. Mikä miekka sulla? Kiivimiekka, kuten varmaan näet. Adatko mut skypes? No en. En mä jaksa lähteä etsiä mitä skypesti ihmisiä. Oh Sandra! Hetken, oliks tässä muuta? Hei, Karri. Ei ku ei ollukkaan. Mä rupesin miettimään, että oliks tässä jossain enchanting table, mut ei ollu. Ei mistä. Missä sä oot? Täällä. Mä oon Niin mennäks sinne suplille? Joo. Voitko katsoa missä? 4451. Mulla on 24, 23. 4, 4. Ja sitten... Eli ihan sairaan paljon tonne keskelle. Eli suoraan eteenpäin. Joo, ja sitten 151, eli vasemmalle. Vissiin, joo. Eli me voidaan vaan mennä tänne päin. Joo, tänne. Eteenpäin ja vähän vasemmalle. Se on ja jos siellä täällä sinne... jossain, näetkö sä sen biikkoon? Mä näin sen jo. No Venon, mä näin sen kohta varmaan. Mä en vieläkään näe sitä. No nyttä! Nice. Hei, täällä on ghost-teamilaisia. Frozen-kompo. Onks se jo siellä?
Joo, mut mulla on suplilakit. Karri. No joo, mä oon tossa. Älä, siinä on tiimi. Mä en voi tulla auttaa, juokse. Ei vitsi! Noni, rip. Mä autan sua, mä autan sua. Mä pääsin karkuun ehkä. Hetkinen. Mulla on 1,5 HP. Mä aika lopit. Mitä? Mä oon tullut vasemmalle. Lähetän vasemmalle. Miten sul... Tuu tossa niin paljon HP? En mä tiedä, siis se knaittisi, sillä on joku sarppi yks meikka. Mä sain toisen niistä tapettu. Mikä sä lopit? En mä lopit. Ei mitään hätä. Oh, mä tapan ne molemmat! Mitä? Mitä? Oh! Mä tapoin ne molemmat! Mitä? Kombot! Nice. Karri, mä tapoin ne molemmat. Sillä toisella oli Iron Fullit ja toisella oli timanttimia. Eikö toi timantti chestplate? Ei, anna ku mulle. Toi. Ja loput saat hakea sieltä merenpohjasta. Mä just komposin ne molemmat. Nice. Rekt! Hei, taas on yksi tyyppi vaan. Jep, vitsi me rekkataan. Aina saadaan OP-kamat just siinä vaiheessa, kun me ei edes tarvittais niitä. Niin. Vitsi toi oli oikeesti eeppinen. Nice. Oi oi oi. Mulla ei oo mitään huonoa asetta, mä haluan hankkia sitä huonoa ase. No hanki. Ei täällä oo. Missä okei, okay. No vedetään sitten no armorina. Ei. Mä en riskeerä enää yhtä. Jes, tässä onkin akse. Puu akse. Vitsi, mä oon 88 blokin päässä siitä ja alkaa DM. 76. Mä oon siellä vähän jonkin verran kamaa. Okei, no otetaan sitten kymmenen. Joo, mä ainakin verran. Mä en riskeerä enää yhtään peliä tämän takia. Mut vitsi, me ollaan pelattu oikeastaan aika hyvin, Karri. Me ollaan hävitty paljon yhtään peleitä. Saanko mä tapon sit? Aha. Se oli kyllä haittaa. Mä en sano siihen itseä, mä olin tehty. Aha, nice. Mä kompussin melkein ite yksi. Mut GG, kiitti kun katsoit tätä neljännen pelin jo. Ja me nähdään oikeastaan seuraavassa matsissa, joka on viides peli. Ja se olisi siihen asti. Ciao. Ciao, meikäläinen olet ja tervetuloa uuden matsiin pariin. Pelaillaan viidettä matsia tosissaan. Ja joo. Nyt bukas. Joo, mä sain chestin oikeesti. Hei, varo teete! Joo, mä oon lähtenyt jo sieltä. Mä oon jossain ihan hevon kuusen pyllyssä. Jo. Vitsi mulla alkaa muuten. Noniin, nyt tää toimii taas. Jonkin verran. Tikku. Nice. Mä sisään. Täällä on enchantment table tää sisällä. Mä menin tänne eteenpäin vaan. Mä sain puumika. Sulle kiviä. Mä en oo saanut vielä mitään asetta. Mulla on kiviäks. No mä tuun sinne. Vitsi kun ihmiset saa tappoi, mulla on kaikki ilotulitukset päälle ihan vaan sen takia, että mulla näkyy barbaaria niissä kaikki effektit. Joku hetki, mä sain puumilta just. Missä oot? Mä oon aika lähellä midiä. Tuntan talo ohi. Mä oon midissä. Okei, mä tuun midi. Täällä on... Kato muuta. Joku tappoi jonkun raalla lihalla. Mä tapan tän rakaneifanin. Ei, ei! Säästäs. Ouch. Mitähän nyt suus? Toi on muuten oikeesti aika kosto. Hyvä. Ei oo. Se vaan pravlas mut ihan pilun korkeen. Kato mun kamat. Nice. Ja mene soppa. Enchantta. Ja yksi Timu. Yksi Timu, nice. Meitä kaiken turhan tänne chestiin vaan. Ja yksi Airni. Nice. Kaikkia yksi. Yksi tikku. Mulla ei ruokaa. Mulla on sulle jonkun verran, tossa. Saa mä sen konpanssin. Se on niinku konpanssi. No ota siitä, se on täällä tyyppi. Älä vielä kato. Okei. Saaks mä nyt katto? Et, koska täällä löytyy tyyppi. En mä vieläkään näe mitään. Ah, tossa. Sun rentattis sen saa. Kun mä katoin F5 ylöspäin, niin en mä nähnyt sitä. Ai niin, mä oon ohit, mulla on se taas se... No vitsi, sä oot kaikki tapot, mä en saa yhtään. Kaikki ei, tapot, jätkä veti kaikki äskeisessä pelissä. Ei se haittaa. Ja sitä edellisessä, ja sitä edellisessä. Ei se haittaa. Ja itseasiassa kaikessa muussakin. Ja sit mä vedän yhden tapon. Miksi sä viet kaikki mun tapot? Hyvä Karri. Juus näin näitä olla loogista. Voiko sä enchanttaa mullekin puumeikka? Thanks. Koska mä enchanttisin just itselleni kivin jakan. Tiiän. Niin.
Joo, mulla oli enchantattu puumiakka. Niin miksi mä enchanttaisin sulle uuden puumiakka? Mä voin antaa sulle vaan käytetyn. Tori.fi. Just tuli viesti torista. Ei, toi oli snappi. Ui! Tässä on ihminen, Karri! Joo, tapas. Mä tuun ottaa. Älä kuole. Oho! Vitsi, mikä kompo. Näiksä? Joo. Se ei varmaan edes yritä tappaa meitä. Ei siis mä sain siihen semmosen kombo, että mä taas kävin lyömästä. Tapoon. Sain siihen semmosen kombo, että kerran kun mä löin sitä sen jälkeen, niin se kuoli. Sen ei yhtään vaan 78 blokki tänne päin. Nick. Mulla ei yhtään vaan. Eikö? Ei. Mulla ei sen takia mä aloin itkemään, kun... Tässä on kaksi ihmistä. Mitä ihmettä, ne on bobit. Wow. Ei nyt mulle toi, mä otan bobit tyypi. Ei anna, ei! Varo. Yksi puoli yes, HP. Yes. GG, mulla jäi yksi puoli HP. Oikeesti, teki se... Tyny kaiken. Siis mä olin ihan täydet HP ennen sitä ja sit mulla on silleen töks. Ouch. Koska mä luulin, että se tyny räjähti, niin mä en tajunnut, että siinä oli kaksi. Mut hei, mennään yksi täältä. Joo, supli. Mulla just hajosi mun kompassi, koska mun piti syödä, niin mä painoin sitä ja sit se voi sieltä tirri. Nice. Koska jälkiviisaus on sekin viisautta. Mä en tiedä, mistä toi tuli. Mut hei. Suu elämä ohjeet. Niin mitä? Missä on supli? Tuolla. Mä näen sen. No ihan mukava. Sä otit jonkin verran faaltoa mäkin. Mä otin 3 HP:tä. Ahi, aika vähän loppujen lopuksi. Ui, että! Täällä okay. On tyyppi. No ihan sama, on ihan easy. Ne mä menin paskeli. Tuolla on muitakin tyyppejä. Niin. Annetaan tuo Aleksi mennä. Mennään tappaa tää keskellä. Tässä. Easy. Mä katson tääkin Aleksi. Toi oli muuten todella easy. Kyllä. Sun takaa tulee ihmisiä, 2. Suplilagit! Suplilag voimaa! Paskat kamat! Hei! Juokse vaan. En kuulla. Mä söin sopa. Yes. Tsi. Mulla on sulle Ironhost. Mä sain suplista 2 Ironhostista. Mä sain joltain tyypiltäkin Ironhost. Mulla itsellekin Ironhost. Voitais aloittaa DM. Nyt me muuten tarvitaan näitä kamoja. Se on 2v1. Eikö 2v2? Mm. Kaikki mulla on ollut 2v1. Mä tein muuten ensata, jos mä ehdin. Joo, kyllä sä ehdit varmaan. Kyllä mieko. 60 sekkaa ja sä oot ihan sillä lähen. Joo. Joo, pelattu tosi hyvin näitä pelejä oikeesti. Onks sulla arroveit muuten yhtä? 6. Heitä mulle kaikki. En heitä kaikki. Heitä kaikki. Mä heitän puolet. Hyvä, koska nyt mulla on 8. Jos mä oisin heittänyt kaikki, niin... Noni, kiva, me tapetaan toisemme tässä. Mulla puuttuu 4 HP. Mulla puuttuu 3 äsken. Mulla puuttuu 3 nyt. Rip. Ei, nyt ei oikeesti tapeta toisemme. Sä heitit ne hyvät Ironhost siihen, mä oisin voinut tarvita niitä. No ei, niissä oli vaan joku huono. No, ne on parempi kuin mun. Jos siinä on joku umbreaking, niin ei se ole yhtään parempi. On. Ei oo. On. Ei oo Hunger Gamesissa parempi. Ei olekaan. Jes, mä tapasin. Yes. God damn it, yes. Mä pyysin sen takia paljon arvoa. Ei, puvata se. Okay. Puvata se kuoleksi. Mä luovutin ja menin hakkassa. Luovutit? Luovutin ja menin hakkassa. Joo, GG, kiitti kun katsoitte tämänkin matsin. Jos tykkäsitte, jättäkää tosissaan tykkäys, jos et ole vieläkään sitä tehnyt. Oi. Me nähdään seuraavassa matsissa. Varmaan Karri PvP:n kanssa. Moro. Ciao, meikäläinoitsija. Tervetuloa uuden videon pariin. Ei oikeastaan uuden videon, me kuvataan uutta matsia. Eli tää on 6. matsi. Joo. Niin pelataan tosissaan Karri PvP:n kanssa edelleen. Mä en tiedä, mä saatan kuvata koko jouluspessun Karrin kanssa. Kiitos Karri kuitenkin, kun tulit mukaan videoihin. Niin... Ole hyvä. Tai videooni. Me voidaan kuvata jatkossakin vähän lisää, koska sunkaan on tosi kiva kuvata.
Tällä on tyyppi, mä tapasin. No, kuolepa sillä vaan. Ei mä kuule. Ei vitsi, vaan Brawlas, mut... se on siinä. Mä olin sillä, mikä tyyppi sinä olet? Se, mitä? Sä Brawlasit mua samaan aikaan, kun mä Brawlasin sitä. Vai Brawlasitko säkin sitä? Mä en tiedä, mä olin sun takana vaan. No sit niinku, me Brawlattiin sitä niinku tuplasti, sit se vaan lensi. Koska sen näkee, et kuinka kauas se lensi. Se on varmaan ihan lovit. Varma. Ajattelisin niinku niistä molemmista Brawlauksista, että olisi ottanut niinku yhtä paljon damagea. Ja sit ne niinku lisääntyis yhteen. Toi kuulosti tosi tyhmältä, kun mä sanoin lisääntyy. Mut niinku... tai tosi pervolta, ei se tyhmältä kuulosta. Nois. Clean up. Heitäpä vähän tota tavaraa. Joo. Koska tuolla on ihan piru hyvä kamat ihmiset. Tossa. Jaa. Jaa, no niin aika hyvät kamat. Wait. Täällä on aivan chest. Mulla on kaksi ironia. Oisko sulla... Ei oo keppi. Joo, ei. Mister Mike PvP, mitä? No tiiäntä. Se juoksee tuolla. Ei ku ei, tää ei oo se. Juokseeko se niinku pakoo? Minne ne meni? Tuolla. No. Täällä on 4 pelaajaa. Kato, nääksä? Mm. Mennään tän spawnin läpi. Joo. Ei, ne käytti tosiaan suunta. Kyllä. Miks toi kääntyi? Toi teki mä oon pahimman perheeseen. Mä jäin just jumiin. Nois. Mennä, mä sain tapousi. Näköjään. 33 blokkia midis. Midis on ihminen. Eikö sulla ole vieläkään niitä aerneita? Eikö sitä tikku? Ei, koska mä en saanut mitään tullut jätkällä. Mistä muualta mä oon saanut mitään? Vitsi, se lens! GF. Oisko sulla nyt? Tollanen. Missä? Yes. Pootti. Jos sä saat sen jotakin muuta tustikeiks, niin... Mit? right-klikkasin tässä. Right-klikkaa sillä uudelleen niinku ilmaa muutaman kerran, se tulee siihen. Tai sitten paina E-tä. Inventorissa, jos mä vaihan se. Niin. Ei, mitä ihmettä. Se bukaa. Ei sitä oo. Kyllä se tulee takaisin. What? Kyllä se tulee takaisin. What? Kyllä se tulee takaisin jossain vaiheessa. Turpakin nyt. Täällä on ihmisiä. Tiimi. Onks siinä enchanting table? Joo, täällä enchanting talo on läpi nyt juoksi. Täällä on kaksi ihmistä. Tapetaan tää yksi nyt. Ei, mene sellaisessa tyyppi. Toi sama. Mä tapan sen. No, sä tapat sen. Varmaan ei! Selkä! Oi että, 2 HP. 2 HP. Mä sairastikin toi. Mä en ottanut yhtään tämän kerran. No vaan hitaan oma. Ota selkä! Ei. Juokse. 1,5 HP. Älä kuole sille. Mulla ei mitään hätä. Aiku, onhan mä heti chest lähtemästä päin. Ei se olis nyt mulle jotain kivimiekkaa teitä. Ei. Tuolla on supli. Mennäänkö? Sä et varmaan näe sitä. Näin. Suoraan edes. Miten mennään sä vaan lensit siitä yli? Menikö se niinku tosta seinää pitkin? Joo, mä oonkin tullut reilta. Mä katsoin vaan, että jätkä lentää siitä yli. Sori, Karri. Fuhu, ei saa näyttää videolla, tulee bänniä. Muuten saa ihan, se on ihan fine häkätä, mut... Mitä? Ei mitään. Sä et kuulu mitään. Tuolta tulee kai ihmisiä. Mä en ole ihan varma, näekö mä oikein. Sieltä tulee Iron Fulli. Brawlata vaan pois. Mennään päälle. Oota. Tää on tää Mister Mike. Hei, jähän tähän ottaa. Jähän tähän ottaa. Moikkelis. Tässä on ihmisiä. Auta. Supilillakin. No nyt. Fight. Ei vitsi. Mä kuolen. Ei, tapas. Juokse. Mä lähden karkuun. Mäkin näköjään. Mä en edes tajunnut, että mä lähden joku karkuun. Mulla on sulle Iron Chestetti, jos mä löydetään tänne. Taaksepäin. Tonne mentiin kliinaan just. Mennään nyt sinne. Eiks mulla oikeesti mitään miekkaa mulle? Mulla on sulle kivimiekka nyt. Mä sain just tosta...
Tapoiko sä ketään muuta äsken? Sain mä varmaan jostain tapa. En oo varma. Mut siis mä olin siinä mähinnössä yhtä paljon mukana. Hei, täällä on fightit, täällä on fightit, täällä on fightit. Tää Mr. Mike juoksee pakoon. Otetaan se. Mitä? Ei auttanut yhtä toi vaan. Ei se osunut muhun ollenkaan. Niin ei se hidastanutkaan. Juu. Oi godslamit, silloin sama kitti kuin meillä. Se pystyy juosta pakoon aika kova. Käänny sinne, hyvä. Nyt sulle ei mitään pakotia paitsi sivuille. Niin. Mut sitä sä et tajuu kattoo. Mitä toi tekee? Se otti armorit pois, se vaan halus luovuttaa. Aa, mä en suomen, että se otti armorit pois. Joo. Me pitää vähän kertoa ihmisille. Eikö mä oikeesti, mä haluan, että ihmiset hypettää sitä. Jonkin verran. Tuu keskelle. Mä näen jonkun Emily Mendissä. Sinne Meetiin on tulossa joku. Joo. Mä katon tällä. Se menee poispäin. Se on itse asiassa... Mä käyn tossa. No käy vaan. Mulla ei ole mitään hätää yksin täällä. Vitsi, jos mä saisin sitä kiinni. Näkikö se mut? Se taisi nähdä mut. Joo. Refillin näköinen tuli. Se näki mut. Ihan varmaan. Mihin päin sä olit? Mä oon jossain. Mä en itekään oikein tii. Ei, ei! Mä kuolin. Knightilla selkä. Okei, toi tota... 1 HP. Missä sä oot? Mä juoksen täällä lähin suppulilta, eikö siis keskeltä lähin jonnekin. Ja mä tuun takas keskeltä. Mikä sen nimi on? Mä en oo varma. Ei, se on vihreä. Sit mä en näe sitä. Forest. Se on keskeltä, tuu keskeltä. Midissä on joku jo. Mä oon midissä. Hei. Tossa se on. No mä oon takan. Onks sinne, nice. Hei, tätähän vastaan me fightattiin jossain vaiheessa. Ah. Tää oli itseasiassa toinen niistä tiimiläisistä, ketä mä juosti, tai kuka juoksisi, vedessä silloin, muistatko? Se, joka lähti pakoon. Bravlaa mut. Sä oot mun takana. Ennä. Ainakin mä en näen. Viitti bravlaa sua, koska sä oot lobi. Nice. No ripsen kovat. Oota. No niin, me voidaan mennä. Mitä? Mainostusta. Kyllä. No oikeesti, se on ihan mahtavaa, jos ihmiset kattoo. Niin on. Mä olin just sanomassa sulle silleen, että mulla on Iron Chestplate, mutta ethän tee sille mitään. En niin. Kuvataan mulla on Iron Chestplate ja moi YouTube. Sanokaa kaikki official sudelle moi. Thanks. Hei, täällä on muuten player tracker. Miks mä en mennyt katsoa sitä aikaa? No 15 sekuntia aikaa. Nyt saan tilaajia. Kyllä. Noihän se toimiikin. Sano moi YouTube ja saat tilaajia. Nois. Nice. Jätkä juoksee mua pakoon. Ekaa pitää tehdä kanava. Nyt saan tilaajia. Eka pitäis ehkä tehdä kanava, joo. Onks tää vikapeli? Tosi kivaa. Nyt tuli porukat kotiin meitä. No joo, mä lopetan muutenkin tän jälkeen, niin kuvata huomenna lisää. Upsista! Mä hoidan tän. Mä kommosin tuota toista ja huolella, mutta... Okei, no se on. Se on Repskops toi. Ja GG. Mä pääsin taas sinne, Mä en pääse siis mulla on vaan siis, Karri Kirous. Mutta joo, GG, kun kiitti kun katsoitte, nähdään 6. matsin parissa ja... Se olisi sijasti, ciao. Ciao! Meikäläinen etsä, tervetuloa 7. matsin pariin. Lähdetään Karri tonne suuntaan, vähän tonne vasemmalle etuviistoon. Ja me pelaillaan tosissaan Hunger Gamesia Kiko Challenge mapissa Karrin kanssa. Ja taas 7. matsi, tää on eri päivä ja uudet kujeet ja sieltä ei tullu mitään hyvää tuolta chestistä. Tuliko sulle? Ei, mä sain vaan buvi. Okei, tää mokka palaa meidän takana, kenet me rektattiin, tai kenet mä rektasin viimpelis. Nois. Joo, musta tuntuu, että se niin tarkettaa, mutta...
Joo, jäbä sai kivimekka. Hei. Ai vitsi. Kuoleksi? Joo. Mä voin tapata. Mulla on 4 HP. Tapassa. Joo, mä koitan. Mut voitto. Ei, knaitti! Paljon sulla HP? 2 HP. Nice. Toi oli paha. Ai mä tapuin sen! Ui! Ota kivimiekka ja kypärä hei, siitä. Hei, onks sulla ruokaa? Koska mulla ei regena. No ota sä se mieluummin, mulla on vielä 5 HP. Tai 6. Mä haluan lopit ei regena. Okei. Okay. Mennään tonne taloon, sieltä saattais löytyä jotain syötävää. Vitsi, mulla muuten droppas FPS. Huomasitko? Joo. Jäin lentää tyli ilma. Et semmose FPS. Siis toi ei nyt yhtään tykkää musta. Näin niin. Siis se koko ajan haluat, että mä tuun yksi ja yksi. Mä en haluu! Puuttuuko sut housut? Joo. Ja kengät, tuolla chestissä, tossa, kun menee tähän tietokasemalle ylös. Voitko pelaa Bridges? Voin pelaa Bridges, mutta en vielä. Hehe. Olipas hauska. Tuu pedli on 1v1. Oh god! Missä ne housut? Oh god! Hei, karri! Karri! Juokse ulos sieltä talosta, nyt! Tuohan piru hyvä kamaa. Missä on? Mä tapuin sen! Sä tapuit sen! Mulla jäi 3 HP! Ei, koira! Ei! Yes, mä tapoin se koira! Rauha. Mä syön sopa. Älä syö. No voi kettä. No eikö sulla ollut ruokaa vai? Ei. No sulla on ruokaa kädessä. Hei tota, onks sul tota kypärä, eiku tota, mikä tää on? Onks sul tota? Chestplate. Jepä vähän jää. Joo. Hei tota, mitä sulle tapahtuu, kun sun ääni meni vähän hiljemmalle? Mulla on ongelma. Se nimi on, että joku soitti mulle. Aa, no laita älä häiritse tilaa, niin sitä ei tuu. Juu. Katsottiin kukaan tapaamaan. Ai niin joo, säkin oot olemassa. Häiritse. Mä unohdin, että sä oot olemassa, vitsi mä oon reilu. 138 pekkiä, mitä hätä, mennään tänne. Vitsi, tää peli on mennyt nopeesti. Pari aika pahaa tilannetta. No niin, aivan. Ne oli täyttä paskaa. Roasted. Nyt meni tunteesi. Miksi ihmiset vihaa mua? Okei, no sillä on varmaan aika paljonkin syytä. No luulu mokkapala, et vaan halun myöntää, et se on sua parempi. Onks sulla ruoka? Mulla on sulle yksi pihvi vaikka siitä. Riittääks? No en mä tiiä, se on ainut ruoka mulla. No niin on mullakin tää. No ei saa, että... Yks pihvi. Jerryts PvP, mennään tappas. Eiku... No katsotaan, onks se kaukana? Se on tässä. Se ei halu tapella, mennään vaan takas suplilla. Mennään takas. Mä luulin, että se on tyyppi, mutta se olitkin sinä, sä et oo tyyppi. Ai vitsi, älä vr... Ai niin. Koira, älä vittu. Nyt siihen menee 30 sekkaan, että mä saan uudelleen, tuolta tulee tyyppi. Repskops. Katsotaan, että ei tästä tuu ketään. Kohta loppuu ruoka. Ei tuu. Niin loppuu. Onneksi mulla on 2 kakkuu. Olisiko uusi mikki pelastas aikamoinen korvat? Siis, nää on hirveen suolasii! Siis, 30 FPS on just se juttu. Niinku, hei, sun selkä... Meidän selkä on tyyppi. Okei. No ei tapas. Ei kai. Se oli äsken, mutta se lähti pois. Et sä mikä sun FPS on? 2 HP. Ai tossa ei, niin mä tapin. Mä yksin karkuun. Okei, mäkin juoksen. Lähetä. Eikä lähetä, kun mä komboon sitä! Jopa kombo. Mulla ei olekaan mitään bovia tai mitään, niin... Repskops. Millä kuvaat sun videot? Laatua. Hei, voiks te nyt lopettaa? Mulla menee tunteisiin. Jätkä vaan hui sitä. Tää oli ihan pirun läpän näköistä. Ui vitsi, tos arvet. Mulla lakas paras, että mulla lakas ihan sairasta.
Se vaan liikkuu Walks yhtäkkiä. Vastaa niille fraps. Ole hyvä. Hei, älä nyy! Älä kiusi mua. Sä mentä. Pala FPS, kun et kuvaa. 6. No se on aika kova. Miks toi tyyppi on tuolla? En tiiä. Oliks turpas? Hei, boostan sin. Lag? Mitä? Mun vene? No, mä otin sen. Mitä? Mä otin sen oikeesti. Jotin. Haa, just ennen DM. Kaatuu kokone. No ei kaadu. 2 sekkoa. En DM. Vitsi noin idioottinen ihmiset. Mut GG, kiitti kun katsoitte tämänkin matsin tästä. Ja se oli seuraava matsin. Ciao, ja mä otan chatin vaikka pois. Moikka! Ciao, meikäläin oot ja tervetuloa uuden matsin parin pelalla edelleenkin Karri PvP:n kanssa. Tää on 7. matsi, mitä me kuvataan, ja tervetuloa. Pitkästä aikaa. Ei sit tullut kauhean pitkää aikaa, mutta mä sain boomiakan, jos sä näet sen mun kädessä. Näetkö sen joo, mun kädessä? Näin. Joo, todella hyvä, koska mulla lähti just kultahost mun chest, ei ku invista. Meidän selkään tulee ihmisiä. Varo, juokse. Ei vitsi, mä kuolen varmaan. Mulla on 3,5 HP. Mä tipuin tänne alas. Joo, mä huomasin. Niin nyt ne jahtaa mua. Molemmat. Nice. Joo. Voi kettu. Ei. Mä koitan etsiä äkkiä jotain armoria ja mä tuun sitä ottaa. Ne hakkaa toisia tuolla. Ah, nice. Koitat päästä takaisin jonnekin ylöspäin. Joo, tossa maassa on jotenkin jollain tavalla tullut puuaksi. Ota se. Okay. Mulla olisi ollut puumiakka valmiiksi sitten, jos no. Et löydy. Mä oon tässä sillan alla, tässä sillan vieressä. Okei. Okay. Ah, mä sain kivimiakka nais. Oi god! God damn it! Missä? Correct! Paljon HP. Mulla jäi 4 HP. Mä tuun sinne, mä kuulin äsken, en oo varma, että onko se. Mä rupesin just miettiä silleen, ois muuten ihan pirun nais saada niinku leveliä, et pystyis käy enchanttaa kohta. Ota toi. Ja sit mä vaan niinku kuulen naks selästä ja sit mä oon silleen, ai saakeli. Ja sit koira vähän paljon törmässä. Mulla jäi 4 HP. Koska mä tein semmosenkin turned on kombon siihen. Sit mä oon silleen, tom. Ja sit se kuoli mulle. Nice. Hyvä selitys. Hei tässä on sulle kultabutsit. Nice. Mulla on sulle... Hei, tossa on tyyppi! Ota toi chestplate-äkkiä takana. Se on viikingi. Ah, sulla on sama. Mulla on swagimpi. Niin, no ei itse asiassa joo. Niin mullakin. Viiking. Niin on. Tuun nyt pääset, sun fightis pääsee osa 300 se. Yks. Jos meille käy jotenkin hyvin. Ah. Nice. Pystytkö sä boostaa? En, koska mulla on aiko aani. Mä pystyn boostaa sun. Toi oli muuten hyvä! Vitsi, missä kaikki nää lumipallot. Se on varmaan aika lovit. Oo, kombo! Yes. Se ei saanut muuhun yhtäkään hittiä. Hei, kato! Yöt sotti faalti makee varmaan. Ai! GG! Se perä! Huomasin, mä luulin, että sä lähet niinku läpäällä siihen ihan viereen, mut sit sä niinku vaan ups! Kato, kun vähän lens. Sano, jos joku tulee. Oot nyt mun silmät taivaalla. Taas. Ketkä kuolee koko ajan. Tällä kertaa se oli sentään omaa tyhmyyttä, eikä joku komboomas sua selkää ja... Joo. Knaitilla. Niin. Lol, mul ji invi. Ah, jäi invi. Häh? Suplle. Missäs päin? Ootpa, mä yritän kattoo. Jos mulla silmät toimis, mä laitan render distance vielä isommaksi. 14. Oispa mulkin niin hyvä kone. 237. Ja pyörittää 60 FPS. Nice. 237 mitä? 19. Se on... 237.
Mä en oo vieläkään nähnyt. Se on tän, tuolla. Oikeesti. Joo, mä näin sen sun. Really? Ja mä olin melkein spawnilla siis. Nice. Ja mulla on renderlistan se ehkä 5. Joo. Pistä paremmaksi. Mä vaan kersisin koko mapin väärässä suunnassa. No, vois kysyä, jos mun... Totta, yhdellä tuttavalla olisi halpaa konetta myynnissä. Käytettyä pelikonetta, niin... Se olisi aika nice. Suplilagit. Oho, melkein air bullet. Haluatko sä katsoa, että missä on ihmisiä, voisin mennä pieksemään juu heitä? Järjys PvP on lähellä spawnia. Okei, okay. Mennään spawnille siis. Ja sitten täällä on tää... Mit? Täältä tulee joku. Cross-tiimi vissi ehkä. Finish cross. Joku ajaa veneillä maalla. Kombot! Kuoliks? Ei ku kombot! Nois. Mä sain tohon jätkään aivan jäätävät kombot. Se ei saanu mua yhtä hittii! Ei yhtään! Aloita DM. Siis se vaan, spämmi mua rodilla, koska se ei osunut muuhun. Jääpä vähän rektas. Ai vähän. Wow. Et sä tuutko skypeen nyt? Kuon HG 300. Jerryts PvP 89 blokki. Tapas. Pääseks sen jälkeen? En vastaa sille. Oli ilkeä Henri. Älä ole ilkeä Henri. Näkee sitten jouluaattona. Jep. Oho, totta. Huomaa, että se ei pääsy. Niin, eihän se huomaa varmaan tänään, että mä en tullutkaan sen kapella. Huomasitko, että mä en muuten tuntunut saamaan tuohon hitteen yhtään? Mun koira teki kaiken työn. Hei, mä saan lisää souppia. Nais. Nice. Perusnopo. Kyllä. Siis minä. Niin, just sitä. Mulla on 4 player trackeri, tossa on 5. Ota senkin. Mulla on 5 player trackeri. No jos sulla on parhaat kamat, kyllä sä voitte. No kai nyt kun mulla on iron fullit, kellään ei oikeestaan voi olla edes parempaa. Mulla on 13 arrovikin. Nää varmaan cross-tiimaa tuli mun vastaan. Joo, kato. Toi toinen pystyy ihan huoletta juosta toisen edestä. Molemmat povaa mua. Vitsi, mä en nyt yhtään tykkää bovista, koska kaikki sitä tekee yli yhtä paljon damage. Ja mä en oikein osaa povata pienellä FPS niin hyvin. Nais. Nice. Tapaa se nyt. Se heitti se bovi. Nais. Nice. Se ei saanut hitti yhtä. GG. Chichi. Ei mitään mahiksia. Mulla jäi jotain 8 HP. GG, kiitti kun katsoitte tän matsin. Nähdään tosissaan seuraavassa matsissa. Se olisi varmaan 8. matsi. Ja liketkää, jos et ole vieläkään likennyt. Moro. Ciao, meikäläinen olet ja tervetuloa uuden Hunger Games matsin pariin Hunger Games osa 300. Me ollaan kuvaamassa 9. matsia muistaakseni. Ja mulla tuli knaittila selkään. Repskops. Älä kuole. En kuule. En. Mä sain stonaksen. Mä sain stonaksen. Jaa, chain chest platein, jaa. Mulla on puumiekka. Okei, me voitais... Ja chain chest platein ja... Ei ku... Kulta chest platein ja iron kyber. Meillä on aika hyvät. Meillä on muuten samat kamat. Kerro niin. Yhtä hyvät. Mulla on 2 lumipalloa. Mulla onkin kanavi. Mä sainkin bovin. Mä sain kivimiekka. Okei, nice. Mä en saanut mitään hyödyllistä. Mä saan rodin, nice. Nice. Ei mitään muuta hyödyllistä. Golden housut. Sä tarvit myös housut. Juu. Sä muuten juokset blokkaamalla. Vittikö blokata? Lopeta. Näin. Juokses mä nyt tavallista. Joo. Tuli mennä tosi häiritsevän näköistä. Häkit. No se en mä epäile yhtään, mutta... Hei kun hä? Hei, epäile. täällä on tyyppi, no, hei. Tuollekin oli mut ihan sama, mennään vaan. Joo, mennään. Tossa on toinen. Onks sillä muuten hyvä komo? Näytti olevan housut jotain ironista tai jotain.
Huijatta! Noittas. Nois. Joo, juosta. Kill him. Nois. Huijatta! Uudesta. Yes. Mä saan vaan aurinkopert. Saanko mä sen miekan? Tän. Joo. Mä käyn itse ensin tuolla raivossa. Ihminen voit perustella. 2v1. Mitä ihmettä? 2v2han se mä oli. Mä tuli siinä. Niin. Hyvät kusettaa. Älä. Messä vaan on itse asiassa mid. Ne ei ku tonne enchant, mä menen käymään midis. Okay. Jos mä löydän sieltä jotain, niin me tuon ne sulua ja sit me pistellään ne kaikki. Okay. Kuulostaa suunnitelmalta. Mä löysin jonkun. Hard-tiimiläinen. Tuo sitä. Mennä kukaan pistele se ite. Mä tuun sinne keskelle. Ei oo keskellä. Se on täältä yhtä... Sillä... Muistaaks se strenatalo? Sinne sun. Juu. Mulla on 2 OP myöksen pakolla. Aa joo. Mä vedin sopan jo. Se on tässä. Nois. Mä sain silt varmaan kivimiekka. En saanut. Mä... Ei. Toinen on siittava. Älä tapaa mua tossa. Aina. Mun koira ei tykkää siitä, kun sä tapatat mua. Hei, mulla on sulle host. Ai joo, mä voisin ottaa semmoista. Nice. Kuuluks toi? Nyt toi huustuu. Kyllä kuuluu. No, kuuluks kovin kova? Asteikko oli 90. 90 kuin 90. 7. Hei, 6. No, ei se voinut kuulua niin kovaa, koska se teki silloin viimeksi. Se teki yläkerrassa sama, nyt se oli alakerrassa huus. Että ei se voinut kuulua oikein niin kovaa. Ne ehkä se saattoi vähän kuulua, mutta... Ei kai sille mitään väliä. Mitäpä huuta? Ei, tuolla vasemmalla tyyppi. Tuolla ylhäällä. Tuleeko se tänne? Silleen mitä kamaa. Joo, mennä midi. Se on midis. Sillä on ihan huonot kamat. Tai... Yllätys, hei. Jekku Pekku! Hoho! Se lyö mulle ilman. Rest in peace. Siis mä ajattelin, että se lensi alas. Mutta ei se sit lentäkään. Hei, tossa on muuten ihminen. Olisiko tää. Ei piikku, täällä vasemmalla. Supli. Mä en vieläkään näy, se on varmaan tuolla talolla. Tuolla ylhäällä. Ei, mä heti vahingossa teidän te. Over. Mun koira rippaa ton takia. Ei kai saa, että kun ei kukaan hakkaa koiria. Onks sulla muuta mulle kenkä? Ei oo. Mulla on vaan tollanen. Meidän selkää tulee. Mä en muuten jätä tuota rodia todellakaan tuohon. Todella tyhmä idea. Mä heitän sen vaan mun inviin. Onks siellä ketään? Mennään nyt! Ei oo ketään. Tuu tänne vaan sisälle. Tuu tänne sisälle. On se järkevä? Sille ei mitään mahdollisuutta 2v1 meitä ja mulla on koira täällä. Mä oon tässä sivussa ja mä hakkaan ihan täysin. Mennä tänne piilo. Et saa kiinni, fae, se oli muusi. Ja kato, mä saan low groundi ton. Hei, mä otan suplin. Okei. Ja se näkee mut ja se juoksee sisään. Se on, onks se siinä ovella? Ei, se oli joku kultablokki. Timanttia. Haluatko sinä kengät? Joo. Mä otan nää. Ui. Mä otan nää, koska mä kuvaan. Kuvaajan edut. Joo. Mä kärsin 30 FPS, sä et joudu. Vaikka se kuvaisit. Mutta mä kärsin tosta huonosta netistä. No joo, totta. Mä en sotta. No en sotta vaan. Mä voisin itse asiassa vaan chiikailla ympärille ja kattella, missä ihmisiä on. Rottua. Ruoka. Hei, eikö näitä ole otettu mukana chestejä? Mitä? Tässä on 3 chestiä, jotka vierekkäily ottamatta. Rottua. Onko se ollut player trackeria millään tuurilla? Ei. Mä voin ihan pieru. Sano jos löydät semmosen, mennään tänne päin. Nyt ei kyllä hajaannuta, koska me kuvataan. Joo. Eikö minä kuvaan? Mä en pärjää yksin kellekään. No ei kyllä varmaan pärjäisi, mutta... Me ensin meidän tappaa sen yhden silloin siellä yhdessäkin paikassa. Huomaatko kuinka paljon mä viittin kertoa tästä, koska tätä ei koskaan tapahtunut? Joo. Hei, kertoo. Tuolla vasemmalla tyyppi. Joo, mä huomasin. Mä hakkaan sen, hei, sä et koske siihen. Nähä. Hei, vetää. Karri. Mä lähden vetää vedä sinä käteen. Nois. Oho, se oli yksi sitten. Oliko siellä player trackeria millään turilla? Ei. Se voi ihan pieru. Joo.
Mä jään tänne puun taakse piiloon. Mä otan puolet mun armorista pois. Mä itseasiassa otan noit. Dismuted. Mä voin vaan enchanttaa tää sama. Kato, et kuka ei tuu. Juu. Hirvi! Saatana vanhaa miestä saa säikytellä! Itsi mä pelästy. Oh god. Hei, kato ton player trackereita. Hei, tracker. Yes. 68 blokkia. Olikohan se tulos auttaa mua? Tuskin. Ouu, sillä. Hei, tää on tiimi. Joo. Cross-tiimikin vielä. Jaa, interesting. Tapaus se... Kombo! Nois, mä se näin. Ei saanut hittiä maahan edes. Tai se mä ei osunut maahan edes. Se oli aika ämmärkeä. Kyllä. Alla ei ole bar. Mä rasism. Hyppäsitkö sä perään? Joo, mä oon täällä vedessä. Oi että, mä varmaan kuolen tuolle rajalle. Onks sä oikeesti vedessä? Mä oon sun takana. Mä voin boostaa sua. Sä oot siellä? Ei vitsi. Mä boostaa sua. Siellä. Juokse, juokse. Ei vitsi. Jes, GF. Kakkiin. Se on 2v2. Ei, sä ei. 88 blokkia midiin päin. Ne on midissä ne kaksi. Mee sä vaan sieltä. Takanas pääs. Ouch, mä en pääsekään täältä. Tuu tänne. Huomas vaan, kun otin F5 pois, niin tulee tulipallo naama. Eikö oikeesti? Se on vaan silleen, boks, minä tulen sinun naamalle. Okei, tuolla kuulisi se tosi päivä. Vois vielä tappaa sut täällä Brawlilla. Ei, mutta kuuliks se, mitä mä sanoin? Kuuliks se, mitä mä sanoin? Minä tulen sinun naamallesi. You know? Joo. Toi kuulisi tosi härvelle. Mm. Kun olet lapsiystävällinen kanava. Täällä on tyyppejä, midis. Ne mulla on. Tapetaan ne NDM. Joo, it's. Mitä mä sanoin, it's? GG. No sehän oli helppo. Mä pääsin taas. Mä en voi päästä. GG, se oli semmonen matsi tällä kertaa. Jos tykkäsitte, ettekä ole vielä tyhännyt, niin jätä tosi saan tykkäys. Me nähdään seuraavan matsin parissa ja... Se ois heipä heijä näkemiin. Mitä ihmettä? En tiedä. Ciao, meikäläinoit ja tervetuloa taas Karpeven kanssa. Mones matsi tää on? 10. matsi vai 11? 10. tää on. Taitaa olla kyllä joo. Niin mä en saanut yhtään mitään tosta midistä. Mä sain Ironhost. Ei ku, nyt mä sain. Nyt mä heitän tynyn. Miten tää ei kuollu? Oi kettu. Nyt mä annan kyllä olla. Rip speedit varmaan. Mä oon ei, ihan midis vielä. Ei! Ei vitsi! Mun selkään tuli tyyppi. Täällä on boomiakka ihminen. Sulle ei varmaan asetta tai mahdollisuutta tulla auttaa. Mulla tämän. On puuakse. Mä tuun sinne, mulla on full armorit. Mulla on full chainit käytännössä. Mulla on paremmat kuin full chainit. Mä sain ihan sairaan hyvät armorit, mutta puuakse. Mm. Tuu tänne. Hei, sä oot siellä. Onks se? Mahdollista. Missä se on? Mä just lähdin pakoon sitä. Mä pääsin pakoon sitä, koska se kadotti mut. Mä löysin armori onneksi ja aseen. Tuu keskelle. Mä tuun ihan kohta. Mä etin äkkiä paremmin. Mä oon täällä talossa itseasiassa. Mua jahtaa kaksi tyyppiä. Mä oon täällä talossa. No. Mä en hirveen voi tehdä mitään. Kyllä se voi jostain kiertää. Mä sain ei vitsi toi jahtaa mua. Ei, mulla on 4,5 HP. Okei, no sit mä tuun. Sit sä kans käännyt ja autat. Mut mikä... Joo, sulla oli siis Brawler. Kyse. Joo. Joo. Okei, mä koitan tulla auttaa sua. Mut munkin selkään tulee ihmisiä. Älä jaksaa. Oot siinä. Hei kun ei... Hei, mennä tänne... Käänny sinne. Miksi sä menit sinne? Käänny sinne vaan. Ah, okei. Okay. Ei anna ruokaa, mulla on Regena. Thanks. Ei. Juokse! Paljon sulla HP? 8, mut mä en viitti fightaa vielä 2v2, koska sulla on lovit. Mä brawlasin jonkun pois, ehkä. Noni. Sitten tähän. Vitsikö ois joku parempi miekka, tai siis niinku ose. Katsotaan se damakei vähän. Nois, tuosta saahan tappaa.
Yes. Nice. Ase, anna, ke. Ei mulla ole sitä. Ase. Pasempi ase siinä. Pasempi ase. Mä sanon parempi ase. Mä voin pravlata tonne ton pereen, jos sä menet tänne. Nois, mä tapoin ton tyypin. No niin, se on tässä, se on tässä, se on tässä meidän välissä. Joo. Mä oon tässä. No niin, se jää sille ei, kulmaan, se jää sille kulmaan, silleen mitä väliä. Miten mä tähän? Se jää sille kulmaan joka tapauksessa. Eli se päästä alta. Olisiko? Ei se varma. Ei se niin alta pääse, että mä sille häviäisin. Nois, nois. Mä saan siihen kaksi hittiä. Nois! Nois. Mennään ylös vaan. Joo. Mä jaetaan hyvät kamat sitten. Missä joo. Se tussun ladderit? Voisi braulla en. Ei, mikä sulla on muuten? Mulla on... Ei kun ota sä muuten nää. Ei kun mulla on, sulla on ne jo. Mulla on jo. Joten mä en oikein voi heittää sulle mitään parempaa. Eikö tämän... sulla pitää miekkaa mulle? No on mulla sulle puumiekka. Anna. Koska en sattu. Totta, mutta mä vielä silti käytän itse kirvestä. No niin, mutta... Haluatko sä botskin? Botskin, joo. Mutta jaha, tuu tänne ensin. Ihan varmuuden vuoksi, koska tää on vesimappi. Siitä. Saiks se? Joo. Onks sulla arromeet yhtään? Mulla on enchantattu bobi. Ei. Okei. Okay. Onks sulla höyheni yhtään? Tai stikkejä yhtään? Stikkejä on pari. No heitä ne valmiiksi. Venataan tässä ja katsotaan, että tuleeko suppi drop tuohon. Joo, nice! Nice. Nice, nice, nice. Mä voisin nopeasti käydä craftaamassa leipää tossa. Joo, käy vaan. Mä uskon, että mä pärjään kyllä ihan yksin tässä tällä hetkellä. Mahdollisesti. Saa nähdä. Täällä on tyyppi. Aha, okei. Okay. Mä ravlasin sen veteen. Okei. Okay. Onks sillä hyvä kama? Onko pyritty mennä perään? No, ei. No ei, se on vaan chain fulli. Antaa olla. Nyt vai päästä tästä ylös? Pääskö se? Joo, ei, tuu tänne, jos sulla ei mitään mahdollista. Joo, no se on... Lovis ei saanut muuhun yhtäkään hittiä määräkkä tästä aika pahasti. Sillä on varmaan jotain 1 HP tai 2. Onks sulla rodi? On. Hyvä. Oh no geez, näiksä? Kun on kattenis. Mä ammuin sen tohon ihan rappusten vieren. Mä bovasin niinku tosta talolta, mikä tossa tai tosta ovella. Ja se on tuolla niinku ihan Leatherhead vieressä. Yes, yes! Jiittii. Thanks Iron Maidenista. Ja no. Iron Kingista. Okay. Mä menen sattaa. Mä menen kattoo, että olisiko sillä ollut arvoit tai jotain. Nyt se tuli takase. Onkohan sillä jotain ilkeitä sanottava? Ei, mulla tuli Bane of Arnabas. Goddammit. Se ei ollut tää juttu. Niin, ei kai sille mitään arvoit tai mitä ollut. Ei ollut arvoit. Olisiko sulla nyt höyheniä? Ei. Miksi ei ihmiset kanna höyheniä mukana? No vörttejä. Sä et ois tehnyt toi mitään tossa. Arvo miksi ne on vörttejä. Hei, tuolla menee ihminen. Mennä sinne. Tässä itse asiassa on myös ihminen. No niin, käännys vähän. ADG joku gaming. ADG gaming. AD gaming. Reps. Nice. Kops. Jarip. Jarap. Jaro. GG. Jätkä pystyy vaan sanoo GG sen jälkeen, kun ei saanut yhtään hittiä mun. Hei, täällä on ihmisiä. Tästä tulee. Vitsi, tää muuta lagaa. Lagaaks mä vai lagaaks toi? Toi lagaa, joo. Hyvä. Se lagaa. Rekt! Aika pahasti. 72 blokkia toiseen suuntaan. Voisin mennä taistelemaan sitä vastaan, koska sillä ei ollut mun mielestä mitään hyvää kamaa. Ei mitään hätää. Joo, ei mitään kamaa sellainkaan. Hä, missä se on? Se on ainakin kuollut. Repskops, siellä se kuoli.
mennään missä poikkaan. Oot? Onko tuolla vedessä? Missä en mä siitä? Usko, mutta mä epäilen, että se kuolee Border Dramage ihan pari sekä sisään. Se onks ihminen. Fall Damage 2,5 HP. Paljon? 2,5. Nolla. No toi ei tehnyt paljon mitään. Ei, täydet nolla. Mä mun pitää laittaa... En sä ottaa Iron... Ei ku kivimikko. Okei. Okay. Moro. Mä en tästä yksin. Mitä ihmettä? Täällä on joku brawler. Mä en tarvi sua apua. Me itse etti kavereita. Eikö hetki, mä voisin mennä tätä kautta itse asiassa jopa. Mennään. Eikö toi muka osunut suhun? Ei. Miten väität näin muka? 23 blokki tänne päin. Missä se on? 31 blokkia tuonne päin. Se on tossa. Venä, mä vedän sen alas. En mä kerkeäpä itseasiassa. Mä keskellepä. Me ei mennä keskelle. Nei. Se on ihan lovi. Come on. Ei, mä oon tällä keskellä. Miten mä muka tapoin sen? En tiedä, mut oh god. Tapa säkki se viimeinen. Missä se on? En tiedä, mä kuolen tänne. Ei, pääs. DM ei pysty aloittaa. Ah, se on aloitettu. Hyvä. Mä aloitin sen. Nice. Huhhuh, pääsin myös. Mut se on jossain teillä sitten. Ihmispolo. Olisiko se niinku T-leivo? Voisin testaa muuten semmoista. Ei, joo, se on täällä. Mut hei, Mulida! Mä heitän tynyn tähän. Ja sit kun mä näen sen. Sit se tulee meil... pysy siellä, pysy siellä, pysy siinä. Oikeesti, pysy siinä. Missä se on? Aika loppu, ei. En, missä se ei, on? Ei, ei. Vissakka aikaa, mä heitän hyvin tonne sen tynyn vaan. Se ei räjähtä. Hei, otetaan jollain, puuaksella. Mulle... Mä voin hakkaa sitä jollain. Ei, vitsi! Suplillakin. Vitsi, mä käytän tuohon. GG. Tää varmaan se tapa. Ei, mitä? Jätkä vetäis uuden Axel tapa. GG, kiitos kun katsotte tämänkin matsin. Nähdään seuraavan matsin parissa. Tää on hirveeltä toistoa, mutta toivottavasti tykkäätte silti. GG. Joo, meikäläinen olet ja tervetuloa uuden matsin pariin. Pelaillaan tosissaan vieläkin Hunger Games 300 Garry PvP:n kanssa. Sano heissulivei ja hirveni hoi. Heissulivei ja herroni hoi. Muista kun jossain vaiheessa mä pyysin sua sanottua ja sit se pakoppas. Olikohan muuten jopa eka matsi? Joo, se oli tässä mopissa vissiin. Totta. Saattaa olla. Joku matsi oli tässä mopissa sillä. Eikö se oli muuten se missä me failsi? Olisiko ollut toka tai kolmas matsi jopa? Vitsi, siitä on niin kauan aika, kun me tehtiin se eilen. Ja me ollaan pelattu niin monta peliä jo. Joo, missä sun sä oot? Mä menin tänne, tässä jotenkin parin talon vierestä. Menin. Joo, kuuliks sä ton kolahuksen tossa mikis? Kuulin pienen. Okei, okay, no hyvä. Ei varmaan paljon haittanut. Ei. Joo. Mutta joo, sä oot varmaan käynyt täällä, mä epäilisin. En mä tiiä. Joo, sä oot siinä. Mä näen sut nostakaan. Mä käyn ottaa ton chestin ihan tuolta ylhäältä, mikä sun yläpuolella. No, Joni! Tosi kiva. Mä se on ainuu sopa. mä en edes kattonut ollenkaan toi niinku hotbarista, mä vaan klikkasin. Liikuttelin ja klikkasin. Fail. Kyllä. Hei, täällä on ihan pirun vähän pelaajia muuta. Joo, mä mennään midiin päin. Kakka PvP. Oho. Kakka PvP. Kiitos. On jollain nimi. Oh. Täällä on tyyppi vissi. Mulla on niinku... Mulla on semmonen fiilis, että mä oon joku 5v, kun mä nauran tolle kakkapisseitulle. Nyt mä komposin, mutta ei, mä kuolen. Juokse vaan, juokse. Mä haluan puol HP. No niin, mä sain sen kauemmas susta. Mä pääsin jonkun verran. Mä pääsin karkuun. Joo, näistä ei oo varmaan. Mä putsin sitä parempi kamasta. Okei. Tänne itseasiassa toiselle niistä tuli Iron Fulli. Niin, mä tapoin se. Tai en tappanut, mutta... Mun mielestä komposti tätä kultakamasta. En sit tii.
Oh god! Mä braulisin toisen pois. Ootiks sä paljon faltumake? Joku puoli ehkä. Tai yksi. Puoli HP vai? Mm. Ah, nois. Et sä sit paljon. Ei vitsi, tässä on joku vastus. Mä kuulen ehkä. Mäkin on näitten kolmen kaidelle fighttaamista. Paksu HP. Ah, nois. Me otkittiin suoraan eteenpäin, mä oon edelleen tota näitten perässä. Ah, mitä tiimaaks nää muka? Mitä ihmettä? Ei, taas mä heti, nyt mä heti DNT vahingossa. Onko se samaan suuntaan kaikki? Mä oon keskellä tekemässä arveita. Kuoliks joku? Joo, joku ihan tässä mun vieressä. No, tosi kito. En mä ainakaan meidän kuole. Mä kyllä tuun kuolle tälle jätkälle. Tuu keskellä. Mä en viitti, koska mä oon testaa fightta, että... Oh god, no. Tuu äkkiä, eikö sä pääs? Pääsen, mutta mä yritän juosta tän perässä, mutta eikö onnistu? Yes. Mitä tapahtui? Kävikö sille puoli HP? Pale. Mulla jotain yksi tai puoli tai jotain sellaista. Mitä vitsiä? Miten mä tapoin sen? Siis... Mä rupesin vaan crit-hittaa sitä ihan paikallani. Mä en mennyt sitä päin yhtään. Me oltiin semmosessa ihan pirun pienessä tilassa. Ui vitsi. Tää on muuten aika tosi nopea peli, koska vielä ei voi edes aloittaa DM. Eikö muka? Ei. Eikö supplikaa muuten tullut? Ei niin, se on just se. Mitä vitsiä? Tää oli ihan pirun nopea. Miinus 5-2. Mä menettiin sitä vikaa tyyppiä mieluummin. Vitsi, kun ei kompassi, niin ei pysty. Sama. Mut vitsi, toi oli lähellä. Mä veikkaan, että se on supplyllä. Mä löysin sen. Ei kun sä toit sinne. Goddammit. Mä menin supplylle. Koska se on se on se ainut mahis varmaan. En mä edes usko, että se on se. Onks sulla kivimiakka muuta? Ei, mulla on vaan kivikirros. Mitä? Kaksi iron kypärää. Mulla on semmonen. Ota sit kivimiakka. Nois. Tyy. Jännää muuta. Missä kohan se oikeesti on? Vitsi, mä kiinnitin kautta MD. Mä ei. Jep. Typot. Kertää eri suunti. Okei. Okay. Vink vink, silleen sä haiset me pois. Okei. Okay. Okei. Okay. Okei. Okay. Ui, että täällä on Enchanted Table. No, onnekas sulla on se miekka. Mikä sulla? No mulla on Iron Kirves. Hei, mä voisin povata sen tyypin. Ei hakata sitä samaa tien. Mulla on 8 arvi. Mulla on 8, niin ja... Power 1 voi. Tuu midiin, mä heitän sulle 2. Joo. Mä voisin vaan povata sen. Tehdään silleen. Tehdäänpä niin. Jos mä ehdin tulla sinne midiin. Kyllä mä varmaan. Ei vitsi. Mä pystyn craftaa. Heitikö sinne? Joo, no siinä maassa jossa. Tossa. Mä craftasin 12 arrovia sulle. Ei kerkeä vielä. En mä. Hei tänne! Hei tohon! No mä käyn. Mä soin ne! Noni, rupee povaa. Mä voin povaa se. Joo. Toi niin läppä. Oikeesti. Päästi. Hei, rodo vaan sitä vaikka. Ei, mulla on rodi. No mä voin povaa se. Nuuvi! Pyllin sen papon. GG, kiitti kun katsoitte tämänkin matsin, jos katsoitte. Ja me nähdään oikeastaan seuraavassa matsissa, joten se olisi siihen säkkää. Ciao! Ciao! Meikäläinen itse, tervetuloa uuden matsin pariin. Pelaillaan edelleen HG-osa 300 ja olisiko tämä 12 matsi? Vai... Joo, voishan se tosissaan. Mulla ei mitään haju, että mikä matsi tää. Me vaan pelaillaan. Ja se vaan mennään tänne. Mennään sinne. Onks sulla minkälainen ase? Mä en sano mitään kamaa. Mulla on sulle puumiakka. Älä vielä heitä.
ja Bovi. Mä käyn ottaa täältä. Hei, muuta! Jos joku kattoo täällä tätä niinkun Hunger Gamesia, tätä samaa matsia, niin onneksi olkoon, nyt saat tietää jotain mahdollisesti. Mä ajattelin tosissaan nyt ostaa sen uuden koneen, tori.fi:stä mahdollisesti, katsotaan, mutta en ihan uutena kyllä. Nyt koira sitten, kettu, älä tapa sitä, oota. Noin, elikkä, siihen tulisi semmonen iiviton, ja tietynlainen näyttäisi, mä en kerro itseasiassa enempää. Saatte nähdä, jos tää tulee tapahtuu, mut mulla olisi rahatkin siihen, mutta se on silleen niinku vähän matkan päässä ja niin. Saa nähdä. Se on oikeasti tosi hyvä tarjous. Eikö Kari kuulostanutkin? Hyvä. Joo. Parempi mulla olisi idea. No, kerros. Meet hakee sille sun mopolus. Ei koe, niin se on seisonnassa tällä hetkellä. Niin on. Repskops. Onko sulla kompassi? Ei. Ei lähetä enää sinne päin kyllä, se on sen verran ulkorajoilla. Eikö tässä, mä otan ton yhden chestin, koska mulla ei ole ruoka. No joo. Mä en oo muuten ikinä käynyt tässä kohdassa, tätä mappia. Mäkään, sen takia mä lähdin vaan pois sieltä. Mä en tykkää uusista paikoista. Mä en oo ikinä nähnyt tätä kohtaa. Mä löysin kivimiaka. Nois, mullakin. No okay, mä käyn enchanttaa tän vaikka. Mulla on 2 leveliä. Tussakin midi. Joo. Saadaan enchantit. Syötään. Täällä on porukkaa näköjään. Mä tuun sinne, oota. Mä oon ihan just. Näetkö mut? Näin. On tässä. Ouch. Mä hakkaan tänne ainakin. Tai kuoleks? Mä tuun. Mä kuolen. Hei, tuu oikealle. 3 HP, mitä? Oikealle. Vitsi, tää saa jotain double hittejä mun koko ajan. Vitsi, mä oon syönyt nopeasti. Mulla on 17 FPS tällä hetkellä. Aika hyvä. Kyllä. Mä syötä sopa. Rek. Yes. No niin, taas sun koirasta tappaa mut. Ventas vuos. Noin. Kannattaa vaan laittaa se istuma. Hei, venas hetki nyt oikeesti. Ei, mä nyt vakasta. Mä laitan kahdelle mun renderartistansa. Arra paljon mulla on FPS. 30. 20! Kahdella. Hei, tuolla vasemmalla tyypi, tuu tänne. Mulla vähän lagaa nyt. Nice. Okei, kyllä täällä pystyy pelata. Mulla on 19 FPS. Kyllä tää menee. Mä en tiedä mitä tapahtuu. Vaikka nyt tää vähän nousee tässä. Nyt se on jotain 22. Ei! Hui että, mä oon ihan lovit. Toi tiputti mut tänne. No se on siinä samassa kohta. Nice. Se oli vielä lovimpi. Oi vitsi, siellä olikin 2 ihmistä. Mä en huomannut tota toiselle. Etpä se kuole. Ei mitään mahdollisuus, et mä kuolisin. Mä oon täällä kuole. Alhaalla, tuu tänne alas, jos sä meinnät. Mähän en koskaan kuole. Okei. Ainakin voisin väittää. Koska mä en ole vieläkään kuollut. Tossa on joo toi subli. Joo, huomasin. Auki. Vitsi, sekin oli hyvä. Bravlaus. Nice. Mä voisin ottaa sen chestplatin, koska mä kärsin tosta enemmän. Okei, okay. Otat tosta. Hei, kun sulla on muuten Iron Host. Sä et huomannu. Oikein. Okei. Okay. Varo selkä! No joo, tuu vaan takas. Ei kun ne se on ihan... Mitä? Siis mä en nähny yhtään, minne se meni. Tuu takas, se lähti liian kanssa. Ihan sama. Sä pärjäät siellä, koska mulla on suplillakin, mä en tee yhtään mitään muuta kanssa. Paitsi kuolet. Toppa. Noin. Nice. Ja sit mä kerkeen vielä takaisin melkein. Niin sit sä saat sen suplin ja sit mä arvistan. Aika pitkälti. Mitäs käskit tullut takas? Älä tuukko. Hei. Joo, ei sun tarvitse tulla. Älä tuu vielä. Se on ihan semmin lähellä jo. Mä kerkeisin jo. Sä tiedät, että mä oon... Hei! Hei! Se on chestplate, koska mulla oli chestplate pois päältä. Onneksi mä otin sen. Hei! Mä olin jättänyt chestplatein pois päältä kokonaan. Täällä. Onneksi mä otin sen siitä. No, mut se on nyt mun. Mä sain nää housua, niin sulla oli jo valmiiksi. Mennä enchanttaa mulle miekka ja Bobi. Joo. Mulla on 6 arve. Mä menen sinne vaan. Köhkö. Mä menen kuolemaan jonnekin muualle. Sä et tarvii mua.
Tää on soolona, niin ei mitään hätää. Ei kun tää on tiimi kyllä. Tu keskelle, jos on paha tilanne. Ei kun mä vasta etin niitä. 122 blokkia. Oletettavasti okay. Tulossa midiinpäin 99 blokkia. Eihän tässä tuu se mun kanssa. Joo, mä oon superäs. Mä voin syödä nopeasti. Hova hova. 63 blokkia. Ne menee tuolla. Niillä on kultakamaa aika reippaasti. Vähän chainia, mutta molemmilla kultahousta. Olla muuten tulee rip. Mulle tulee rip. Me kuollaan. Me kuollaan. Me kuollaan. No niin. Saat yksi siihen. Sä vaan pidät mua koko ajan. Mä pääsin karkuun. Mä pääsin karkuun. Ei. Tapoiks se? Nois. Tää on häkkeri. Tää on häkkeri tää toi. Siis silloin oli joku forcefieldi tai jotain. En tiiä. Mä vaan buvasin se. No mut huomasitko se blokkasi ja hakkas samaan aikaan ja mä olin jossain 10 blokin päässä. Nice. Mä saan muuten iron kengen, ei kun iron miekon. GG. Siitä, sharpness. Otetaan toi. No sieltä ei tullu mitään rikosta. Hetkinen, onks sulla flinttejä yhtä? On, ota tossa, äkkiä. Mä teen ihan pirkuleesti arveita. No niin, mulla on 12 arvi. Mikä pelaajan tuolla? Mulla on 4. Anna pari. Heitä. Povataan se vaan. Ivemela, mä saan tätä. Se menee tuolla. Silloin chain, kaikki muut paitsi kultakypärä. Povataan se vaan. Ei hakata oikeesti. Se on ihan noobi. 3, 2, 1, nyt. Ei kun aini, ei saa hakata. Ei saa hakata. Mulla on loppu arvit. Oota, mä otan tosta lisää. No, et sä voinu saada Mä otin vaan se sun yhden arvi, josta... Jee. Joo. No, se ois... Mä oon 64 levelinen. Nice! Mä sain uuden levelin. Joo, me nähdään seuraavassa matsissa. Heippuli veikkuli hei. Mikä toi oli? En tiiä. Moikka. Ei mitään. No. Ciao! Meikäläinen ja tervetuloa uuden matsin pariin. Lähdetään meidän taakse tosissaan, kun Karri PvP kanssa just puhuttiin. Siitä olipas hauska keskustelu, eikö niin, Karri? Totta kai. Sarkasmi osamäärä yli 9000. Mä voin koeta saada mahdollisimman paljon näitä rodi. Vitsi, mä en saanut mitään tollaista kivaa. Mä sain yhden expapullon nahkalakin, 4 flinttejä ja 2 kanaa. Ui. Hei, mulla on sulle puuaks. Kohta. Mä sain jo puumiekan. Häkkär. Ja kivimiekan. Pänniä pojille. Ja mulla on paremmat armoritkin kuin sun. No ei mulla oo mitään armoria. Hei, siinä on se tyyppi. Ei, annetaan se mennä. Okei. Mennään tänne. Se kerkisi niin kauas. Sillalle. Sillalta alas. Se ei ollu ees vitsi. Kumpi aika ylhää? Minni. No, thanks, your dog. Mitä? Se oli minä. Se lensi ihan sairaan kautta. Se oli minä. Miten? Tuolla on tällä tyyppi. Mä pystyn heittää sitä, jos mä haluan. Eikö se tiennyt? Sä et käytä koirakittiä oikeesti yhtään. Hei, mä oon... Kato, mä heitin sitä tuolla lumipallolla ja se hidastui vähän, huomisiko? Niin. Nice. Lumipallot on vyöryt. Toi tyyppi ei. Bravo. En. Bravlaa samalla. Nyt! Kettu. Nice. Mitä? Anteeks, mutta miksi sä tiput kovempaa? Häks? Joo, jäpällä häkit. Mä pöllin tän sun aeronin. Mä muuten kuolen. Mä otin puol HP:tä makea. Mäkin otin. Minne se vene lensi? Otiks se? Oota, mä otan chestin täältä. Okay. Hei, täällä on muuten se enchanting table, muistaakseni. Avas. Joo. Se oli vaan siellä sorry. Ja sit se hassukas jo tappoi se. Oh god, täällä on ihminen.
Mä vähän kuumottelen, että kannattaako mun fightata tätä. Ehkä mä menen äkkiä tähän enchanttaan. Äkki. Näin. Ja sit lähdetään perään. Ravioli! Get well soon. No. Joo, mä voin tappaa sen. Miks? Koska mä haluan saa tappaa. No, mulla on vähemmän tappoa kuin sulla, sä et tosta äskeisestikin tappaa. Niin, yhden. Koska mä... Mä tarvin bravlauksen. Sori, ei ollut. Tai jos ois ollut, mutta... Sä kuolet! Boostaa! Boostaa johonkin suuntaan mua! Mä boostaan ton. Pois. Boostaa nyt uudelleen mua. Boostaa mua. Bravla. Onks sehän tosissa? On. Toi oli tosissa. Mä en siis sen veneen päälle. Nice. Rakkia saat! Moikka! Mä voin katoa, kun te pistelette toisen. Mä tapoisin. Nice. Ihan pirun läppä. Mikko sen sillä on Mitä? Sillä on varmaan 5 soppaa. Sillä on 3 timanttia. Mä kuolen. Sä sanoit, että sillä on 3 timanttia. Mä en löytänyt. Mitä? Ihmettä paljon. Mulla on soppaa. Heitä kaikki sun sopat mulle. Mun inni on ihan täynnä soppaa. Heitä kaikki sun sopat mulle, niin mä näen. En mä kaikki. Ehem. Hei, mä voin heittää sulle pari. Mulla on oikeesti ihan sairaasti soppaa. Ota Monta. Tosta vaikka YKK-ne. Mitä? Mulla on itelläkin 4 nyt. 8 soppaa, ihan pirun hyvä. Hotbar täynnä. Ollaan me saatu nyt 2 tappoa tässä pelissä. Hirveen aktiivinen on ollut. Ehkä DMS tulee vähän mielenkiintoisempi. Missä kanssa suple oli? Ei mitään haju. Hei, tuolla, joo, vasemmalla. Joo, mä vähän arvoinkin. Missä kohtaa? Tuolla vasemmalla, eikö sä näe? Ihan onko se toi? Joka, okay, mä droppasin sen 4 se renderit. Mä heitän sen 5. Kun se ei, oikeastaan ei, vaikuta kuin 1 tai 2 FPS, niin ei mitään väliä. No niin, koska sulla on niin huono, muutenkin ei sulla voi vaikuttaa enempää. Roast. Okay. Hashtag, miten sä olit nopeampi kuin me. Mitä kamaa sä sait? Oista. Ota no mitä mä tein tuolla. Mä en tee tuolla Pertillä yhtään mitään. Sä käytät, ai mä käytän sitä. No tossa. Mä en ota tuota haistakaan. Näetkö sä? No. Kato. Mitä? En pysty laittaa se hyökkäys sua päin, sit sä saat slownessia. Hei, mä sain player trackerin tosta. Volivörtti, 220 blokkii. Kossu, hassu. Nice. Täällä on itseasiassa tää tiimi. Voiko vielä aloittaa DM? Mä en ihan usko. Koska 5 pelaajaa. 4 pelaajas mun mielestä oli raja. 124 blokkia tänne päin. Oi vitsi, toi oli tosi huono idea. 1 HP. Jep. Ja tässä on 30 blokin päästä jätkä. Tässä on 2 jätkää 30 blokin sisällä susta. Älä kuule, mä anna mä hoidan nää, kato. Et sä onnistu. Mitä toi yksi tekee? Toi toinen on aivan huono. En tiedä, mä... Nää on saanut muhun yhden hitin yhteensä. 2v1, ei sai yhden hitin. Se toinen vaan seiso paikalla ja yritti lyhyä. Mulla on 5 soppaa tää hetkellä. Mulla on 3, koska mä söin aika monta. Sä sit varmaan 2. Mä söin 3 soppaa, mutta mä sain yhdeltä tyyppiä. Hassu kossu. Kato muuta. Ota kiinni. Aika muuten ilkeä taktiikka. Bravola. Taksomykkö. Mitä? Pystyn vaan laittamaan mun koiraa hyökkää sun. Mulkku. Ai mulla ei muuta ruokaa. No. Ai että toi sun koiras tappaa mut yhdessä.
Mä pääsin ekan spawnille. Mä ois kiinnosta. Sä et tästä pystynyt tappaa mun koiraa. Mä sain siihen yhden hiti. Tapetaan silloin ihan huonolla. Anna mä tapan sen. Anna mä tapan. No armor. Just for the Pertti. Hei, mä vedän pelkälti Matti chestplateilla. Ai vitsi, toi oli muuten tosi hyvä hyvä. No mä voin tappaa sen. Tai ehkä... Olisiko pitänyt laittaa ne armorit takaisin? Se on aika hyvä. Toi on muuten aika hyvä. Toi oli muuten tosi huono idea. Kompo. Aa, hyvä. Toinen kerta tässä videossa. GG. Kiitti kun katsoitte tämänkin matsin. Me nähdään seuraavassa matsissa ja se olisi siihen saakka. Moi. Ciao. Meikäläinen ja tervetuloa Hunger Games 300 sen jonkun matsin pariin. Pelaillaan Karri PvP:n kanssa. Moi. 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 Mä otan yleisesti. Jos mä saan niitä rokiisaa. Mä sain puumiakan, soapin ja kaksi lumipalloa ja sitten chenkkihoususet. Ja sä varmaan tarttisit aseen. Joo. Mä heitän sulle ihan vuoden päästä tossa. Joo. Nyt käännytä. Correct. Nice. Kunnon kombot. Mä sain nahkalaki. Etsin nahkalokki. Niitä etsimässä. Luovaa. Mä sain showpin. Showtoutin. Showpi. Showpoutin. Scope. Mä tarvitsen ruokaa. Mulla on vaan yksi kana, ei oo sulla. Mä huomasin, kun sä pöllit sen mut just. Hei, haluatko sä tän miakon? Juu. Ehdottomasti. Mä mieluummin käytän tätä kirvestä, mikä mulla on. Tällästä! Sitten se koira tekee noin. Täällä on tyyppi. Täällä on kahti. Mä menis just hyppää, toi tulee! Oh my god, se on lähellä. Täällä on vissiin viiking, joo, tossa on viiking. Joo, mennään pistelemään vaan. Pistellään kakaksia. Harkitaan jatkoa. Joo. Okei, Karri hei. Kerroppas mikä on parasta joulussa. Ehkä se kinkku ja lahjat. Mä oikeesti sanon lahjat kaikessa yksinkertaisuudessaan. Eikäs niinku lahjat, vaan niinku joku tietty lahja. Niinku joku semmonen iso muna. Koisa. Mä tajan tietää sen, mutta ei kerrota. Mahdollista. Käännetäänkö muuta? Joo. Ui että, kun täällä on noin molemmat. Mä tapatun toisen. Mä yritän tapaa. Vitsi. Ei vitsi, kuoleks? Etkö se kuole? Mä pelastin sitä. Vitsi, kun hiiri tekee sille en toimi, koska me ollaan just semmoisella alueella, missä mulla on 12 FPS yli muutenkin. Okei, mulla on 17. Mä en tajua, miten tää alue voi vaikuttaa siihen. Se on liian iso ja liikaa hiekkaa, koska hiekassa on niin monta eri pikseliä. Se vaikuttaa tosi paljon. No, ei oo minulla ollut ikinä tollaista. You lucky bitch. Mun FPS, kun mä katon tonne eteen näin, niin mulla on 15. Heitä mulla ruokaa. Voisi vihdoin ottaa sitä. Mulla ei oo yhtään. Ei yhtään, mulla ei itelläkään. Mut puuttuu 3,5 HP. Okei, nice. Mitä jos vaikka täältä etetään? Tuosta chestistä. Jes, löytyy kaksi perunaa. Hei, helppo. Mulla on sulle. Ventavuos. Haa, löydän expo-potleja. Mä en tee näillä yhtään. Hei, tossa. Hei, mä löysin. Saiko? Mitä? En. Viking on 115 blokin päässä. Hakataan se sitten jossain vuossa. Menen tänne. Saaksä muuten regeni? Sain. Joo. Ota toi chesti. Joo. Alaiseni. Miten mä regenaan muuta? Tai en tunnu niinku regenaa yhtään. Viking on rooli ylhää. Mennään keskelle. Hei, täällä on repeman! Oota. Se ei ole kumpikaan mistä jäljissä. Ei me oikeesti tulla pärjää tälle, mut... Toi on ihan sairaan hyvä pelaa. Niin on. Se näki just. Okay. 2v1. Okei, kauan me yritetään jankkaa, et se suostuu.
Mulla ei muuten aina regenia. Rekt! Rekt! Nyt sai kombo! Nyt tuli kombo! Nyt tuli kombo! Nyt tuli kombo! Yes! Jepä vähän kliinas. Ai vähän. Etten jopa sanoisi. Hei, annako ruoka? Hei, tulla olisi supply ollut. Eiku hetkinen, nää kengät on nyt kuin mun. Annako ruoka? No. Tuolla on vissiin supply tuolla vasemmalla. Yhdessä kaksi pitää nyt päin on ihminen. Joo, koska siellä oli supply. Tilatkaa mun kanava. Ei. Kumman olisitte 1v1. Ih. Ei. En todellakaan. Ei oo aikaa tuolla... mene tässä. Semmosta. Tää jätkä ei ottanut muuten yhtään knockbackia, kun sä leenätit sitä. Mutta muuten mä kuolen. Juokse. Mä kuolen ehkä. 3 HP. Mä en ota kauheasti damagea. Oi, unoha! Kuoliks se? Mulla on 4 HP, ei kun 3 HP, ei kun 4 HP. Mä tuun sun perässä. Jonkin tai verran, mut en tykkää. Tapoiks sen toisen? Joo. Nais, hyvä. Ei, ui että. Juokse, mä sain syöty. 1,5 HP, mä kuolen ehkä. Onks sulla, eikö aina niin sulla ei pravallinen? Sulla on toi kytti. Mun dogi voi hoitaa. Nyt vaan juokse. Mulla on 1 HP. Lähdään mulla on 2,5. Rip. Toivottavasti sille olit. Mun koira osui siihen, nice. Okei, juosta, hei, juosta keskelle. Tuu tänne keskelle. Joo. Paitsi et hetken mä syön äkkiä. Ja se mä muuten jäi tonne, etsottaa. Se jäi tonne. Ei tullu viikin tulee hakkaa. Oh god no. Rip. Joo niin, tosi kiva. You guys playing cool. That good. Joo var, very good. Ota. Onks sä täs? Oot, huh. Mä mietin, et kuka siinä on. Hei, help. Yes. Mitä? Sulla oli nuilluvit. Jep. En oo soittanut. Hakkasiks se paljon? En yhtään. Mä voin yksistä pakoa koko vaan. Mennään ensotta. Me heitän kaiken nää turhan kakan pois vaan. Piik on tossa aika lähellä. Se on ihan midis. Itse, tai midi huudeilla. Se on... Se tulee. Varo selkä molemmat sun. Ui. Kaikki. Ui. Mä oon itseasiassa vielä lovi. En ookaan muuta. Ei vitsi, mä kuolin. Nää on muuten cross teama. Toi sun koiras tappaa. Cross team. Cross team. Mulla on 2,5 HP. Mä kuolin. Mitä? Joo, nice. Bänniä pöille. Mä reportaan noin. Mitä? 0,5 HP. Juokse. No niin. Mä sanoin, että juokse. We recording. Go. Ja mulla tuli viesti just. Joo, bännit ainakin. Kyllä. Ei oikeesti, mä en halua näitä tiimaamua vasta. Ja mä en kyllä halus ottaa 1v1 kaikkeen kakkaan. Se on vähän semmonen paskatilainen. Joo, jonkin verran. Mitä ihmettä tapahtuu? Tää on outo DM. No niin, nyt sä kuulit. Mä sain timanttimiakan tehtyä! Tuo! Nice. Mä sain sen enchantattu, okei. Okay. Nice. Älä. Me hakkas. Joo. Älä kuole sille. Nice. Mikä kombo! Jäätävät. Nice. Nyt tapa viikingi. Mä heitän äkkiä tosta vähän parempaa armoria. Kombo! Nice. Sillä oli soppa. Eeppinen DM. Ei varo, ei! Koira! Jes, sitten osui rajaan! Jes, GG! Kiitti kun katsoitte tämän matsin, ja me nähdään seuraavan matsin parissa! GG! Ciao, meikäläinen etsijä, tervetuloa 15 matsin pari. Me ollaan oikeesti jo puolessa välissä tätä kelakarri. Nice. Mulla on kuvattu tätä jo 2 päivää. Ja tää on 3. Kelaa muuten sitä oikeesti, me kuvataan tätä ihan pirun kauan. Vitsi, jos tää saa jotain 10 likeä, niin mä hirtän jonkun palleista lyhtypyllä vähän se oikeesti. Sitten jos menee rendaamisessa, jos on 5 tuntia sille. Cool. Mut joo. 10 likeä kaikki on meidän kavereita töitä. Ei mulla oo kavereita. Ja sitten äiti. Totuus sattu. Mun voisi ottaa mun siskojen puhelimeen ja tulla vaan likeen niillä.
Mä näin ihmisiä, mä tapoin ne. Sä tapoit yhä. Missä oot? Mä menin jo tänne, tässä on tää vesi, tai tää joki. Mä oon täällä. Ooo, double kill! Ei sulla HP? Mulla puuttuu vaan 3, koska mä menin cleanat ton toisen fight. Moi! Sain just roti. Sä varmaan haluisit tollasta. Joo. Mä vedän täällä. Miekalla. Ei ku, aseella, tällä. Mä oon muuten brawler taas. Jei. Jei. En oo koirakitti. Kerrankin tulit järkis. Mä oon niin monta kertaa tän. Se oikeesti toi sun koirakittis, niin aina vaan hakkaamaan. Jep. Ja mä brawlaan just. Hei, arpa muuta koko tuolla. Viking. Olisko? Yllätys. Targetetaanko se? Joo, koska se on just, peli. Se on meidän targetti. Joo, koska viime peli. Triggered. Cross teams. Mä lähden muuten tänne matsin jälkeen jo. Minne? Mulla on ne treenit. Mutta no niin. Kuvataan huomenna ainakin lisää. Ei! TNT. Yritti lyödä mut takas siihen, mut feilas. Boosta. En mä yllä. Enkä surdillakaan. Ei vitsi. Saatko vielä yhden? Kyllä mä varmaan saisin, jos mä yrittäisin osua. Mitä no. Ihmettä? Mulla toisin sanomaan huono. Mikä kitti sillä muuten? Knaitti. Meidän selkää tulee ihminen. Ei saa että. Mut hoida sä vaan se viikin, mä hoidan tämän. No, mä oon pielessä. Mä oon pielessä. Täs mä en oo viikin. Ootko tossa? Oot. Tuu tänne. Mennään perään. Me ei vastaan koko mappi ympäri sen perässä. Ja sit me ei saada siltä edes mitään muuta kuin sulle housut. Nice. Ja kengät. Mut on se vörtti, jos sä kysyt, miksi me tapettiin se. Joo. Paitsi että pelkät housut, koska nää kengät on hyvät. No on siistimmät. Nahkakamat on nuubeille. Mä veikkaan, että mulla on inventorissakin tällä hetkellä kultakengät. En oo ihan varma. No sä oot yksi. Mitä ihmettä? Mä oon toiset puolet tulossa. Se käytti tilaisuuden hyödyksi. Juokse. Ei kun jää. Onks se lovi? Boosta. Ei vitsi, mä just puhuin siis. Ei. Ootapa. Mee. Ei! Kyllä. Boost. Yks. Ei oo. Enää pravolle. Mä oon niin lähellä. Mä oon niin lähellä. Se on varmaan ihan lovitsi. Niin on. Ai vitsi, sä teit saman virheen. Nyt kun mä yritin viikingillä tehdä tota silleen, että se menee vähän sivuun, kun se kääntyy. Että mä saan sitä tossa kiinni. On toi supli, mutta tapetaan sen ensin. No, mä en saa. Tuolla tulee tyyppi. Kaksi tyyppiä. Mun mielestä. Mä syön. Ei. Pärjääksä? Joo. Et sä pärjää. Kyllä mä varmaan. Mä käyn. Small potato, eikö tomato? Mene perään. Ei vitsi, ei. Varo, tee. Mä en tajunnu, että mä oon yksin. Mä tuun auttaa. Ei vitsi, miks mun brawli ei toimi? En tiiä, mutta sä et oo yksin enää. Joo, mä tuun. Hetkinen, tuliko se supli? Jää, ne tulee mun päälle molemmat. Mä otan supli, jos mä ei. Ei tarvi. Ei, eikö ne tulee. Mä oon tässä niitten selässä. Käänny. Brawlataan kohta. Brawlasi jo. Bravolassa. Kiinni. Timuut se splitti! Juokse! Ei! Juokse! Ei! Oikeesti. Ota se nyt. Mihin se meni? Miten se ei kuollu? Kans se tyyppi oli joku kyllä. Pustatkaa mua vähän tän perään. Hyvä kun ei saanut Timuut se splitti. Ainakin mä saan Iron Tear splitti. No niin, mä menen nyt fighttaa ne muutkin. Missä kohta ne on? Onks ne vielä tässä samalla huudella? Joo. Hän on tuolla jo. Mä kun on tossa. Tässä on jotain. Ai, tää on tiimi! Sä mä luulin, että ne fighttas. Mä luulin, että ne oikeesti fighttas. Toinen ei yhtä. Usko vitsi. Mitä? Mä peikkaan tuo Iron Gamane on lovimpi. Mutta sä varmaan kuulet. Mitä?
Miten toi toinen ei ota damagea tosta? Tai siis miten se ei vaan lennä minnekään? Kaikessa yksinkertaisuudessaan. Aha, okei, okay, interesting. Nice. Bravla. Mä tein taktiikka. Kato. Sit jos tää tulee, niin kato. Ei. Nyt mä pääsen pakoon. Syömään ainakin. Bravla. Ei sulla varmaan. No nyt se otti vähän faltomakees. Vitsi, toi oli muuten äsken hyvä taktiikka, mutta mä kuolen nyt kyllä. No niin. Mä laitan tän osa 300 se, miksi ei. Ja tota, hitto kun katsoit tänkin matsin, tää oli ihan intensiivinen, vaikka mä kuolin. Mutta ei mulla muuta ollut, joten se on seuraava matsin. Ciao. Sano moi. Moi. Ciao, meikäläinöet, ja tervetuloa uuden Hunger Games matsin pariin. Hunger Games osa 300. Tää on varmaan kuule 16 vai 17 matsi. Jotain sinne ei suuntaan, haju. Ja... No niin, mä sain tynnyn heitetty midi. Okay. Kukaan ei kuollu. Aha, okei. Okay. Lähiksi sinne meidän taakse? Joo. Tää on muuten vähän huono juttu, mulla on kirves ja mulla on knaitti. Mä en oo varma, että onks mulla knaitti. On mulla knaitti, joo. Otitko koska... se defaulttina? Otin, mutta kun se ei aina toimi täällä. Nice. Onks tuo tyyppi? Tuotto. Huijetta, mä pelastin sitä, mutta mä cleanin siis. Ei jotain 4 HP tai 5 HP. Ai että. Osuiko se tulee? Joo, tuolla alhaalla oli tulta. Siinä oli mun mielestä Iron Fullit melkein. Iron Host oli vaan. Ja täällä on Iron Kengit. Oikeesti, hyvä, nice. Nyt meillä on aika hyvät kamat. Hei, olisiko sulla ollut puumiakkaa mulle? Ei, mulla on vaan akse. Oh goddammit. No, mä vedän aeroakseen sen. Ei tullu mitään hyvää. Jos et sä välttämättä kultakypärää halua. En. Mä menin tää sillä yli heitetään tässä. Mennään tänne. Kompassi. Miekkaa vieläkään. Ei jos ollu. Okei, hei, mennään. 46 blokkia tänne vanilla viikin. Minne sä lähet? Asut siinä. Vanilla viikin. Paljon toi Optifine viitta muuten maksaa? No, mulle sponsoroitiin tää, mutta 10 euroa mun mielestä oli. Okei. Okay. Mä sain ilmaiseksi. Ei, mut siis mulla oli ihan pirun uskollinen katsoja silloin. Sitten se vaan oli silleen, että haluuks mun Optifine viitta, mä ostaa uuden sit, jos sä haluut. Mä oon silleen, no mikä ettei. Siis se oikeesti antoi sen mulle. Ja sit mä olin silleen, oh my god. Hei, haluuks mä otan kultat siis pleitin saatko? Yes. Päätin just, että sä haluut sen. Nice. Oliks hyvä päätös? Joo. Okei, hyvä. Täällä jossain pitäis olla nyt ihminen. Hei, mä löysin sen. Sillä on chainfullit. Eipä mitään... Mä en vaan tiedä, missä oot. Erikos. Tiedätkö sen rikkinäisen sillan siitä, niinku... Mennään takaspäin ja vasemmalle, niin... Mä oon siellä. Mä oon vähän sairaan kaukana sitä paikkaa. Oh, hell no! Onks se paha? Mä oon nyt siellä sillalla ihan just. Kompo. Astukotsi. Nice. Prosu, se selässä on kaukana tyyppi. Onko? On vissi. Tuolla päin ainakin. Hei, haluatko nyt change the blade? Se on hienompi. Mä sain vihdoin boomiaka. Nice. Mä tein niin, että mä vedän tälleen, kato. Tää on ysissä. Ja sit mä teen näin ja sit hakkaan sitä tällä. Miksi? Koska... Tää on Aeroksen siinä, parempi. Mut siinähän on eikö oo niin, ainakin kyllä se Aeroksen. Nois. Se toimi. Ja mä sain tämmösen. Haluatko sä sen mun Aeroksen, mutta sä saat tehdä sitä samaa taktiikkaa? Yltääks sun sormet helposti ykköselle? Joo, varmaan. Eikö mä voin tosta vedä rullalla. Rulla toimi. Vitsi jos jommal, kun mä olis Traveler. Mm. Se olisi niin OP. Kato, tästä huomaa, että kaikille kiteille on niin kuin joku tilanne, missä voi käyttää hyvin. Paitsi joku assasin. No se... Ainakin menee jonkun selkään, se on ihan hyvä. Nice. Miten sä osuit muuten noin kaukaa siihen? Mulla häkit. Olis kuulta sen takia. Varmaan.
Supli on tuolla, supli on tuolla, täällä. Joo, mä pidän ne renderistä sen nelosella. Et mä pystyn jittara. Okei. Okay. Mulla riittää FPS ihan hyvin, vaikka olisi isommalla. Ei vitsi. Tää viikkonikin rupee lagaamaan. Mulla on 20, mulla on 24 FPS tässä. Miten? Viikkon? No se lagas vaan 3 FPS. 3-6. Nää lähti mulle... Tuttakas, supli tulee. No joo. Kautta help. Hei, tässä on, täs on jätkä. Joo. Mä voin ottaa ton ihan ton supliky. Yes. Mä voisin ottaa sen chestplate jo tossa näkeekin. Ei, mä söin sopaan! No rep. No ihan sama. Ihan sama, mulla on kuitenkin paremmat miakka. Mennäänkö enchant? Mennään enchant, mä olin just miettimässä. Mä hackers. Täällä on häkkäreit kuulemma. Repskops. Kaikki on vaan nice. Niin on. Tuolla 49 blokkia tonne päin on ihminen kohta. Mennään kohta piäkseessä. Tämä menee. Sä voit jäädä enchantta. Sun armorit. Se ei ollut vitsi. Sä voit oikeesti. Ei kiinnosta. Mä vaan enchanttaan povi ja miekka. Mä oisit missannut sen, mä voin katoa. Sä heitti mua kirveellä. Mä oon muutaman kerran missannut. No mä oon kerran hypännyt siitä silleen, että mä olin just tajunnut siinä, kun mä lähden alas, että mä olin ite rikkonut sen just muutaman sekuntia aikaisemmin. Nois. Silleen, hupsiis. Brawler olisi tosi hyvä. Mulla on Bobby. Mulla on Roni. Onks sul Roni? Ei. Kato, vitsi! Se on ihan lovit. Jep. Mä roilaan sitä vähän tonne rajoille päin. Nois, mä sain tapa. Okay. Mä en oikein osunut siihen mun rodilla, koska ne kaikki blokit vaikka... Ei mua haittaa yhtä, että sä et osunut siihen. Ei varmaan, koska sä et sen tapa. Ei, se on muuta 2v2 nyt. Mä järjestetään tää... Hei, 55 blokkia tänne päin. Mä oon tuolla. No on tässä. Tässä on yksi rahto. Miten mä osuin suhun mukaan? Millä logiikalla? Graattisiksestä. En. Kumpi kaikki lähtee? En mä oikein pystynyt tossa kun silloin jos itteraa, niin on vaikee niinku näyttää ainakin mun. Itteraisik mä muin. Kai mä saatu. En mä tälläkään tehny, niin kyllä. Hei, voiko sä boostaamaan sillä rodilla? Miks sä boostaa mut? No. Miksi sä oot niin höpönassu? Yes. No mä laitan siihen knaiti. Joo. Ei laita, ei ku boostaa. Sun selkä tulee ihminen. Juokse! Okei. Mä sain siihen kaksi sitten. Ainakin toi Iron Chestplate-tyyppi on aika luvit. Jep. Mä uskon. Mä bovaan sitä. Ihan täysin. Mulla on yksi arvi. Mulla ei yhtä. Nice! Mä molemmat vaan knight tässä. Mä saan tostakin tapa. Ihan sama. GG, kiitti kun katsoitte tänkin matsin. Me nähdään seuraavassa matsissa. Se on siihen saakka moikkelis, koikkelis ja hirmeli hoi. Ciao, meikäläinöet ja tervetuloa uuden matsin pariin. Eli me palaillaan Wild Westissä Karrin kanssa edelleen. Hei Karri. Hei. Kivimeikka. Nice. Ai ja kadde, mä saan kivikirveä vaan. Mut joo, me palaillaan Knight-kiteellä varmaan molemmat. Joo. Joo ja... Mä etin täältä kiittelin miako. Mä saan kivimiako. Nois. Siis heti kun mä sanoin, että etin itselleni miako, niin seuraava chesti kivimiako. Okay. Nyt muuten lakaa netti mulla. Mä en saa auki tätä chestiä. What? Venäh mä tuon auttais sun. Se on. Ei sä mitään rikostöitunut. Sä saat sen chestiä. Missä sä oot? Mä oon just tässä. Ei, nyt mulla muuten taitaa tulla, että... Mitä? Kari. What? No, nyt toimii. Joo. No niin, hyvä. Köhköh. Hei, no okei, okay, sulla on kypärä. Entä? Sulla olisi trackeri. No, otetaan, ota se chest ja otetaan sitä. Katsotaan sitä. Tossa kävi. Something table. Joo, hakataan sitä se lähin tyyppiä, sitten me saadaan ensiotettu. Joo. 86 blokkia. Eteenpäin, niin, tonne. Tänne päin siis. Joo, tänne. Mä vieläkään. Ah, tuolla. Ah, tuolla. Se juoksee vähän kauemmas.
Ah, nyt se pysähtyy. Nyt se kääntyy oikealle, eli me saadaan sekin. Ah, nyt se päätti lähteä pakoon. Ei kun, näkeekö se vielä? Se ei nähnyt meitä vielä. No joo, kliinaaja. Miten mä olin kliinaaja? Mä löin sitä eka. No ethän lyönyt. Mä knaittasin sitä. Mä knaittasin se. Mä knaittasin. Okei. No en mä tiedä. Me ei oo kavereita enää. Ota kiinni läske. Onks tuolla tyyppi? Oh, on! Vasemmalla yhden. Mä jää taas yksin. Okei, yes, nice, koska mä haluan sen tapa. Mäkin haluan sen. Arvas muuten mitä? Hyppäsit tulee. Tolla on fullu armori! Oh god, tälläkin on. Ei se tiimiläinen! Noniin, mä kuolin. Rip. Sillä oli tiimiläinen, tosi kiva. Joo. Mä haluun... Noniin, ois ollut vörty, jos ois tullut auttaa. Mun sä olis tapon. Noniin, mutta en saanut tapaa. Mitä ennakoida? Mun pitää ennakoida vaan. Miks et sä ite ennakoinu? Mä en tiennyt, että siellä on toinen. Mä luulin, että... En minäkään! Perustele, Karri, toi nyt sit, hei, oikeesti. Oot mun silmät taivaalla oikeesti. Joo, siis mä vaan niinku kävelen täällä. Ei mä oo kiinnostaa. Minne päin ne meni? No on siellä suoraan. Täällä on tinchantattu timanttimiekka! Tapa se! Sä oot ihan sairaan päin. Millä? Tapaa se! Mulla lähti äänikin! Kyllä mullakin lähtis, jos mä tollasen näkisin. Nois! Nice! 5 HP! Mitä? Tässä oli vast miten knockback 1, mut ihan sama. No sit se oli ihan turha. Miks sä käyt muuten kivimiekka? En käy. Tuot tulee ihmisiä. Otan tää näin mukaan. Syön vaan kaikki roskat ja... Noi tappu mut. Joo, no mulla ei regeena oo tällä. Mä jouduin sellaisen kunnon nurkkaan ja ne vaan molemmat hakkas mä siinä. No on hyvä, kun nää pysyy yhdessä, mutta ne on huono mulle, kun ne pysyy yhdessä. Paitsi jos... Joo, ei vittu mitään mahdollisuutta. 3,5 HP. Nice. 2,5. You die. No varmaan joo. Saa nähdä. Mä olisin syyä. Minkä vitsiin. Jääkää siihen suplille, come on. Kato mä teen... Saatko sä syöty? En. Tunny! Come on, voi kettu. Mä ärtsee muutenkin, kun mun invi on niin täynnä. Tapaa ne nyt. No niin nyt. Nyt ne kuolee. Nice. Nice. Oh, puol HP! Aa. Mitä? Me ei ottaa supli. Miten mä selvisin? Ei, joku vitsi, siellä on ihminen. Come on. Sillä on chain fullit ja doki. Ei tuu tapahtu. Jaha. Vielä parempaa. Timonko verran. Timukka engät. Se on suomalainen. Toisen doki varmaan tappasta. Ei kun ei sitten. Epä kombos. Ouch. Mulla on 3 HP. Mie silti sen perä. Nyt se yritti ampua se koira mua päin. Nice. Tapois. Elä jaksa, se on 2v1. Tuo äkkiä ne kommat. Söikö sä jo? Regenaaks? Joo, regenaa. No nyt ei enää regenaa kyllä. Haluu sulla HP? Puolet tavalla. En mä silleen niinku kuolemanvaarassa. Mä katon mitä kamarilla. Arroveita. Niillä ei ees oo chain fulle. Niillä on aika honkkamat. Okei, hei, tässä on crafting table, mä saan arroveita ihan pirkulästi. Toisella on kiviakse. Toinen hyppäs alas, se on ihan lovit varmaan. Missä ne on? No jos on täällä ylhä, en mä tiedä. 200 pokkia, joo ei mitään. Et... Toinen kuoli! Se hyppäs alas tuolta ylhäältä ja se kuoli. Lol. Lol. Miks TLSD? 209 blokkia. Miks se hyppäs alas? Siis hyppäskö se tahalleen vaan vahingossa? En minä tiedä, kun se toinenkin hyppäs. Se toinen hyppäs sitä ennen ja sit se vaan tuli perässä. Ehkä se oli huonompi kamana ja lovimpi. Joo, kyllä se... Että ei jollain puuaksella. Eh. Mulla ei oo meinaa oo oikeesti yhtään mitään sellaista. Mitä? Toi vähän mukaan mulla.
Aika pornopeli oli tää kyllä. Mitä? Ei mitään. Oho. Ei vitsi, tää jatkas Rick Morvi. Kukas, nois. Ah, se oli yksi. No, jäikä kiitti kun katsoit, että tämän matsi mennään seuraavassa. Se olisi ihan sitten ciao. Ciao, meikäläinen. Ja tervetuloa uuden matsin pariin. Me pelaillaan 18 matsia, jo me ollaan yli puolessa välissä. Kardi MP:tä. Ihan nois. Kyllä, äskeinen peli meni ihan pirun hyvin mun osalta. Mä sain 3 euroa, niin missä sen toisen timaati? Mä sain kivimiekka. Niin muuten mäkin. Tai mitä? Ai sä haluat, sä kuolet. En mä kuole sille, mutta... Nois. Timantti! Ei. Mulla on 2 timanttia! Kuoliko se? En. Mä tapan se. Mitä? Yks HP! No mun oli vörtti tulla auttaa. Joo. Mä sain sille sen tapaa, se oli sen takia vörtti. Arvaa monta ironia mulla. Arvaa. 4 6 Hei, heitä mulle. Ei kun, onks sulla tikkua? Ei. No mennäänkö? Ei mennä tähän taloon. Tässä saattaa olla. Okay. Tossa ei oo. Täällä ei myöskään oo. Miks sä rikot tätä? Se on nopeampi. Mä oon niin hidas. Ei löydy. Haluatko sä housut? Ota siinä. Joo. Mä nyt häiritsen sen, me tehdään kyllä se timanttimiakkas teka. Siis onko sulla 2 timanttia? On. Nois. Ja vielä 4 ironia. Hei, luuttaisitko sen noin kaikki chestit? Mitkä kaikki? No, mitä siellä oli? No, joo, kyllä mä ne yhden chestin luuttaisin just. Mä en jaksais enchantta. Miks sä oot siellä? No, koska täällä on tavaraa. Tässä paljon Faldemake. Mä näen, on 5 HP. Ainakin näin. Oti 3,5 HP. No mä hyppäsin ja pamahdin suoraan siihen laatutukselle. No. Että joo. Nice. Mä tänne torille katsoin. Mennään torille katsoin, että löytyisikö täältä heppejä. Täällä ei nyt näytä kuule olevan kauhean paljon näitä chestejä. Mä sain chestplate. Mä löysin kepin yhden. Mitäs mulle vielä vaikka muutaman? Se voisi olla ihan hyvä. Mä kävettin sulle. Kiinni. Katsotaanpa jostain talosta. Mä oon taloissa tällä hetkellä kiertelemässä. Mä löysin uuden chestplatein, nice. Ei löydy. Mä seuraavan taloon. Mä löysin rodin vaan. Mäkin. Mä tän sen timanttimiakan tässä, kun mä löysin niin crafting table vihdoin. Kop. Tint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  Hei, täällä on muuten käynyt joku. Mä löysin kepin. Missä oot? Hei, tuu torille. Joo, mä tuun. Tehdään sulle äkkiä. Mä teen äkkiä sulle sen rautamiekan vai ja mä tuun torille. Onko sulla kultaisia splittiä? Kultaisia splittiä ei oo. Aa, no sit täällä on vastu. Eikö olit se sinä? Sulla on. Aha, mä luulin, että sä tarkoitit niinku ylimääräistä, mutta ei mulla ollut ylimääräistä. Hei, tossa on se enchanting table. Ei vitsi! Au! Rip! Ai, se on mun takana! En mä tajunnu! Ei, vitsi, mä kuolen, mä jäin jumiin. Ei, jes, mä en kuulu. Nice. Joo. Okei, monta timanttia sulla? Ei yhtään. Annakko sen miega? Aha. Mä heitin sulle sairaan miega. Niin, missä se on? Se on varmaan siellä ovella. Joulu on jo ovella. Ei se oikeesti on mulla. Se on tässä, mä löysin. Joo, enchantataan täällä yhdessä talo, tai täällä tornissa. Täällä on aina myös enchanting table, jos et tiedä sitä. Tiesi. Okay. Mä otan vaan kaiken hyvän, koska mä tuun pelastaa sua koko ajan. Kun sä et ite pälää, kun sä oot niin nyyppä. Sharpness.
Yksi. Sama. Airon miekka. Mennään keskellä. Kaputsi on tota 170 blogin päästä tänne päin. Hei, Supli varmaan tuli sinne, muuten sinne sillalle, missä me käytiin. Tai sinne, kyllä se tiedät. No niin, mutta joku osa on se. Niin jalan. Se on varmaan toi kaputsi. Ja magiaa. Okay. Mut kato mikä mulla. Mulla on tämmönen moro. Moro. 27 blokkia. Mä en näytä vielä mun asetta, ne on tossa ylhäällä. Tuu tänne. Oota. Nyt näytä aset. Oho, kato! Kappep! Oli mitä vörttiä. Salaako sinne sun yhdessä? Mistä mä lyötiin? Toi meni karkuun. Toi lähti karkuun tänne. No, hei, onks sulla rodia? Rodaa mua eteenpäin. Mustaa. Se on 2v1v1. Nice, me voittaa. Mulla olis muuten bovikin, mut se ei kovin vörtti nyt, koska... Ei oo. Nyt se on. No vähän vaikea osuu. Mulla on 2 arroviina. Kyllä se pärjät. Se on sen verran lovi. Juoksee jos se pärjät. Mä syyhkin sua erityisessä petoa tässä taas. Mä en tee sille yhtään mitään. Nyt hakataan se viikkaa tyyppi, jolla on puuaksi. Ei jaksa. Yritetään saada mahdollisimman monta kuvaa, jotka on video kunnolla kuvattua nyt. En pelleillä yhtään. Koska... Saada nyt. Koska mehän voidaan hävitäkin tuolla. Tai no, katsotaan. Kautta sen kamat. No on sillä aika hyvät. Se oli itseasiassa paremmat kuin mulla. Sillä on yhtä hyvät. Ei, annetaan se ottaa toi miakka tosta. Joo. Joo, se otti. Mä nyt voidaan. Ei, anna! 1v1. Karri, minä. Ei kun mä. Mä kuvaan. Kuvaaja edut. Please kuole sille. Tälle. Vähän piru huono. Sai muu ehkä yhden hiti. Tai kaksi. Gehege, kiitti kun katsoit tämän matsin. Mennään seuraavan matsin parissa. Taas. Se olisi 18 sen jälkeen taas. Ei kun seuraava matsi on 18 muistaakseni. En tiedä, mut mennään siinä. Se olisi sijasti. Ciao. Tervetuloa takaisin seuraavan matsin pariin pelailla edelleen Karri PvP:n kanssa. Vitsi toi oli oikein vaikeeta sanoa, kun me ei ollut pitkä aika kuvattu. Eks niin Karri? Kuulosti tosi oudolta. Mä sain puukirveen! Mä sain kivimiekan ja sulle puumiekka. Haluatko kohta matkalla? Mä tiputan. Joo, puritamaan. Ei ku, tippuks se? Ei tippu. Ei mitä? What? Se katos. Sitä ei oo. Sitä ei varmaan. Mä arvasin. Onks sulle se kivimiekka? Ei mulla kivikirves siis. Mä voin ottaa semmosen, heitä semmonen. Siinä maassa. Oli, sulla oli puumiekka just äsken kädessä, eiks ollu? Niin oli, se vaan bukas jotenkin. Näytäs uudelleen. Sitä ei oo olemassa. Hei, vedä sun hotbar läpi tässä mun vieressä. Ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen, vitonen, kutonen, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Ei oo mitään hyvä. Ei hyvä siis. Mut joo. Mä niinku ihan sivusilmällä olisin nähnyt semmosen puukirven katoja tois ollu, niin... Ei ku puumiakaan, niin... Vähän puukirve, okei. Okay. Tos. Joo. Ei yksi. Mulla oli puukirves just hetki sitten. Niin oli. Ei oo enää, hei. Fuck McDonald's. Ei kuulus mun ääni muuten hyvin tota tän rämpytyksen takaa. Kuuluu se ihan ok. Okei. Mennään... Onks sulla nyt mikki kaukana? Se on tos mun näytön yläpuolella. Kattilla tässä vähän lämmöseen. No silleen en viittis, koska siitä kuuluu semmoset niinku... Tiiäks kun mä sanoisin pop? Niin siitä kuuluu semmoinen pum! Nice. Sitä on kiva kuunnella sitten. Missä oot? Mä kiertelen ne taloja. Mä saan löysin rodin. Mä laitan mun minääni hiljemmalle ja mun mikki kovemmalle. Onks se ylpeä? Joo. Joten nyt mun minääänet on 14%. Aikaisemmin oli jossain 50. Mä kuulen mulla ei niitä ole ollenkaan. Hehehehe, käytä Discordia. Niin, mut sä et käytä. En käytä. Lalalalalala, fuck McDonald's. Mä haluun miekan nyt ihan oikeesti. Mulla mä haluun mäkkäri. Niin mäkin. Mä haluun aina mäkkäri.
semmonen iso hampurilainen, semmonen 495. Hesburger, ei ku hetkinen. Fuck McDonald's. Mä olisin jonkun ihan vitu ison talon täältä ylhäältä. Jarmo, mitä? Täällä ei ollut yhtäkään chestiä. Mä oon täällä enchanting tableilla, siis mikä täällä on. Semmonen pikku torni. Okay, joo, mä tiedän. Sä oot siellä torilla. Joo, varmaan. Tori.fi. Oli pakko, se oli hauska meemu. Myönnä, että mä olen hauska. Et. Älä please myönnä. Mä en halua huijauksia mun videolla. Muuten taas kämmivideoissa sanoisit sen. Growtubia. Mä oon täällä ihan rajoilla. Tuu tänne paikkaan. En mä halua nyt tulla sinne, kun mä löydän täältä hauskaa arkkuja ja mulla ei oo yhtäkään parempaa armoria kuin äsken. Kuuluuks mun näppäimistöstä ollenkaan ääntä? Kuulisit vähän, mutta ei kovin kovaa. Okei, hyvä. Sinänsä hyvä. Toisin kuin tämmönen. Myös heti mun porkkanen tossa vahingossa. Au. Entäs mun hiirestä? Sä tungitsi ihan mikkiin kiinni just äsken, tiedän. Niin laitoin. No, mut ei sit oikeastaan silti kuulunut kovin kova. Niin, koska hiiri tämmönen. No, mutta hei, mut kuuntele tätä. Mm. Ja mun mikki on jossain metrin päässä. Niinku ihan tosissaan se on metrin päässä. No. Ylöspäin. Lol. Ja mä oon itekin metrin päässä. Ja mun näppäimistäkin on about metrin päässä. Eikö tässä on puoli metriä kyllä näppäimistöä. Hiire on vähän enemmän, koska se on aika kaukaa. Miinus 51. Odotta, missä päin se on. 51. Hei, se on tossa mun vieressä. Oli silleen, että missä se on. Missäpä? Täällä. Joo, mä tiedän. Hei, täällä tuli tiimi! Ei vitsi, mä minne? En tiiä, tänne... Siis etsätin teepä, siis missä on se, missä mä sanoin? Okei, okay, mä löysin midist jonkun jatkeen silleen mitään, kun mä joutun, mä annan se elää. Kuuluks mä? Aha, mä löysin. Joo, tää jatka tulee sinne nyt, come on. Tää on Dream Team. Häks? Tai lanka? Juokse. Tuli häkki tai laki. Mä oon ihan siinä suplin niinku juurella. Okei, okay, no ota se supli. Näin jään kuolemaan tänne. No, miten se olisi, että tulisit tänne, en mä auttaisin sinua? En mä kuule. Mä rektan kaikki. Mä ehdotan sitä nyt ihan tosissani. Ei, kun mä tapan kaikki. Nois. Siinä enchanting tornissa on sitten ihmisiä, älä mene sinne. Ui, että vitsi, mä rektan. Mä löysin timantti chestplate. Ei vitsi, mä kuulun. Kari, Kari, minne? Tornilla. Ei, enchanting torni. Okei, okay. Tuu tänne suplille päin. Täällä. Okay, tänne. Hei, ota parempi kuin päälle. Se on tärkeä. Kuoleks? Ei mitään hätä. Mä en mene ton perään, koska mä menin vielä enchantta kuule. Kuolema. Eiku enchantta on. Lol, se tulee takaisin. Oota, mäkin enchantta. Varo, se tulee. Älä päästä sitä tänne. Eh? Ui, että. Ensiksi. Nice. Okei, okay, mä saan post vihdoin. Mulla ei. Hei, haluatko sä blast prottu chestplate? Etpä räjähä. Nois, kiitos housuista. Kari poksahtaa. Pop. Mielestä teit tänne mulle. Joo. Pari niistä, ei kypärä tuli itseasiassa mulle. Lol, mä olin surullinen. Mut hei, mulla on yhtä hyvät kuin Iron Fullit. Iron Fullit, nice. Iron Miakka ei yhtään paha. Mulla on Chain Fullit. Nois. Mulla ei ipä. Tö. Pitäis tulla ehkä lähemmäs vähän. Mä oon ihan jossain vitumetrin päässä oikeasti tosta mikrofonista. Kari! Mä vähän cleanasin yhden tyypin. Ai vähän. Hei, mut se oli se... sen tiimiläinen, kenet me tarvittiin äsken. Kela sitä. Mä löysin ihminen. Mä just tappanut jonkun tyypin. Tää jatkava sniikkaa mulle. Lol. Nice. Siis se vaan niinku sniikkaili ja katteli mua. Joo. Sit se on ollut tiimi. Ehkä. Eiku hetki, ne ois pitänyt tiimaa sen kai. Just for the video. And the clickbait. 300 sen laitat clickbait. mä tein sit oikeesti hienon sit thumbnailista. No kantti. Eiku tein clickbait thumbnailin taas. Ne on ihan mahtavan näköisiä oikeesti. Tai sit laitat jonkun yhden niinku kohan niinku tylsimmän niinku kuvaan siitä ja sitten kirjoit siihen, että... Mä laitat sen kakkaemojin vieressä. Niin. Just näin.
kukaan ei tukka. Etsin huumori oikeesti. Niinku ei edes pähkinän kuoressa, siinä se oikeesti oli. Surullista. Karminen mennä. Mä menen hakkaan tyyppi. Mä tuun. Clean up. 69 blokkia on. 69 forever! Vitsi sä oot hyvä biitsiksä oikeesti. Täällä on tää, mikä tää on kanssa? Näppäimistä on Diamond puolella. Team. Okei, kuuletko? Mä kuulen heist. Tai no en tiedä, mä puvaan noin. Mä menin mangotiimin luo. Ah. Ei jees tarvii knaittia! Ei, tuotto! Oh. Mennä vuos. No niin, juostava, juostava. Jatka juoksemista! Okei, okei, okay, juostaa, juostaa. Koska ei, nää ilotulitteet, Karri, nää ilotulitteet. Okei, okay, okei. Okay. Mä sain sopa, mä tuotta. Mä vaan boss spammi. Yes, easy. Nice. Okei, okei. Karri, sä pääsit taas tohon! Nice! Toisen kerran elämässäni pääsin. GG. Kiitti kun katsoitte tän matsin ja mennään seuraavan matsin parissa. Ciao, meilanet ja tervetuloa 20 matsin pariin. Karin kanssa. Mikä sä no mä oon Dea. Ui että. Mulla on melkein Iron Bulli. Mä sain kaksi Ironia ja kivimeka. Tuu tänne, oikein. Karri, mulla puttuu enää Iron Chest Blade. Ei vitsi. No, just se mikä olisi pitää. Päki. Yes, Chest Blade ja housut. Ui että. Vois ottaa miekan. Ei ku kengät siis. Ei housuja. Hei, haluuks sä housut? Mä saan, hei, keskelle. Ja sit mennään. Mä saan tehtyä rautamiika. Okei. Okay. Hei, haluut sä nahkahaust? Joo. Mä kakkasin ne tohon. Hei, Karri, tuolla fightit, mennä. Miksi sä kakkaat etupuolilta? Koska ne on ruskeita. Minecraft logiikka. Mennä sä vaan. Hei, Karri! Se on mun tappo! Jumalansa keskeitä. Heitä mulle chestplate ja meidän kaikki. Joo, chestplate miekka. Äkkiä mä menen tekee. Sä saat kohta tää kivi miekka. Joo. Mä menen ottaa täältä äkkiä tapoja. Ja sit mä käyn enchanttaa vaan se kivi miekka. Joo. Mä sain. Ei! Mä sain vaan umbreakin. Ei kai sille mitään väliä. Hei, mä voin ottaa sen iron miekka, jos sä teet siihen jos sä haluat sen paremman miekka. Mullehan se on. Mä en saa tuota kiinni, kun se ei halua pysähtyä. No mä sain sarpin tähän kivimiekkaankin. No mulla on uusi kivimiekka, että me voidaan molemmat sarpaa. Missä oot? Mä oon tulossa. XD, mä tuun! Hei, tuolla on tyyppejä, huijetta. Venä on vuos. Oliks se? Joo. Tiedätkö mikä viikingi ketutta? Se kun mä sanon Venä on vuos. Hei, missä oot? Hakkaamassa tyyppejä! Uita! Viis HP, eikö en mä kuolekaan. Mä olin ihan kun se tossa. No, tuli näytti. Onks tää matikan? En tiiä. Joo. On. Nois. Hei, oisko sun ruokaa mulle? Tääks? Mulla on itellä enää kaks kanaa, mut. Oli vörtti. Aa, no ota toi vielä. Koska just for the video. Mitäs sitten? Keskellä. Juups. Ei keskellä oo ketään mun kavereita. Okei. Okay. Jos mulla on Spraveleri, mä vaan heittäis susta jonnekin. Mä tiikin siis sama. Mä olen vaan mulkku. Hei, mä haluun ton! Hei, täällä on tyyppi! Mä haluun ton! Mikä? Tuo rodi mikä sulla on. Aa, hei, joo. Sä voisit muistaa mua muuten. Hei, come on, silloin oli rodi. Sillä oli rodi. Ei ollu. Päki, silloin oli rodi. Sillä ei oo rodi. Heitä mulle rodi. Toi ei rodi. Okei, sä saat mun rodi. Oisko sulla mulle, ei. Sulkia. Oo. Heitä. Tarviiks? Tarvin. Tuolla on tyyppi. Joo, heitä. Vasemmalla tyyppi, mutta mä näen. Messä tekee nää arrovit vaikka ne. Hei, onks se supli tullu vielä? Ei, kun mä tuun. No niin, mä tulin. Ja supli tuli heti sen jälkeen. Se miinus, se ei tulla. Mä tiesin, et se on siellä. Mä olin menossa vaan väärään suuntaan. Mikä sun render distance? 4. Nyt mä näen se.
Mulla on zoomi. Mullakin on zoomi, mutta ei saa auta renderlistaan se yhtään. Autta. Mut sä näet pidemmälle. Niin, no mut jos sun blokit ei rendaa niinku pitkälle, no, ei, niin ei siinä oo mitään järkeä. Mä vaan huijasin, se oli prankki. Säkin olit prankki. Mut sua ei vaan saatu peruutettu enää. Haluatko sä Rodi? Sano siitä Karri, kun menee tunteisiin. Hei, mulla olisi ollut tässäkin Rodi. Olen niin iloinen tunteisiinni. Olen iloinen. Eiks mulla hyvä lauluääni? Laura Toivonen, mä oon niin iloinen. Laura Toivonen. Et sä saa laulaa. Et sä osaa tota ääntä. En osaakaan. Mä en viitti vaan sanoa sitä. Mä osaan sen ihan sarvi. Mä en ole silleen syrjittänyt. Anna tänne jotain. Heippa. Moi Karri. Hei, mulla on sulle roskaleja. Sä oot vitun roska. Pistä paremmaks. Täällä on ihminen. Joo. Just tommosen kunnon roastuuden jälkeen silleen. Täällä on ihminen. Mitä? Mä lauloin Harry Potteria. Hei, haluatko sä muuten paremmat host? Joo. Olisiko sulla dimunge? Ei. Haista kettu. Hakataan toi näillä. Millä? Puukerve. Ei oo kivi. Eikö puu? Ei mulla oo. Etkö saa jolottaa? Ei, tossa puukerves. Ota tosta. Hei, onks tää mun alkuperäinen? En mä tiiä. Oliks mulla alkuperäinen? Oi, toi on alkuperäinen. Eikö se oli viime välis XD? Hei, mennään enchanttaa. Mennään enchanttaa siin alus. Hankitaan näihin effiseen sun. Right. Mä kirjoitasin väärin vahingossa. Ei varo se muuten räjähtää meitä. Ihan sama. Efficiency ykkönen. Oi! Hui, että mä menisin kuolla. Okei, okay, noni. Sit mä en jittaraisi, mä hakkaan sitä tälle. Okei, okay. Hakata vaan tälle ihan. Joo! Se oli aika. Taas mä pääsin. Mä sain efficiency. Saiks säkin? Mullakin oli efficiency. Joops. GG, nähdään seuraavan pelin parissa. Mennään sanon seuraavan pelin matsissa. Tchao ja tervetuloa takaisin 20. ensimmäisen matsin pariin. Lähetään mennä taakse. No. Eihä! Miltä näyttää? Hei muuten, onks tutun näköinen mappi? Joo. Ei ollut ainakaan viime peli. Ei. Hei, mulla on sulle nahkakestuote. Mulla on tämmönen kultainen. Mut siis tiesitkö sä, että se ei oo nahkachest, vaan se on nahkatuniikki? Tiesin. Mä oon pelannut suomeksi Minecraftia Playgorilla. Ai jaa. Mä vaan käänsin se tosta englannin kielisestä. Okei. Okay. Karri, nice. Se toimii niinkin, tiesitkö sä? Ai jaa, mutta mä en saa englantia niin hyvin. Mulla on sulle tällainen. Ei tässä tyyppi! Häkkir! Joo, häkkir! Bännit! Tossa on chestplate. Ah, sä oot sinä. Antihitti glitsi! Sulla on vaan Karri glitsi, et sä et pysty lyö sitä. Joo. Mä oikeesti pelkään, et sä brawlerit, mut vaikka sulla ei oo brawleria. Really? Ai et. Kyllä. Mä luotan suhun näin paljon, tiesiksä? Okay. Sulle ei edes oo sitä kittiä, mä pelkään, et sä käytät sitä. Aika mulle kummalle. Laitetaan, ota tommonen, jota tommonen, jota tommonen, jota tommonen. Onko sulla muuten todisteita, että mä en käytä sitä tällä hetkellä? On. Mikä? Mä oon niin, mä en oo tappanut sitä vielä. Niin. Se riittää todisteeksi, sä et oo tehnyt sitä vielä mulle mitään. Jos sulla ois se, niin sä oisit heittänyt, mutta voi olla miljoonan kertaa. Seuraavan pelin suunnitelma. Ota Brawler. Joo. Okei, mä en oikeesti halua, että sä olet Brawler. Minne? Olisiko sulla ruokaa?
thanks. Et sä kiitos. Kill him. Miten sä voit? Hax, joo, bannit. Joo, mun miekan nimi on vaan Hiltsimäs. Hax. Joo, bannit. Mä vaan Hiltsimässä sinne kuolemaan. Sehän ei siis tarkoittanut sitä, että mä hakkaan sitä muutaman kerran ennen kuin mä löin sitä. Sehän ei voi olla se. Karissi ei voi olla oikeasti. Mitä, niin kuin, sä et voi ajatella sitä. Hei, me mennään tappaa toi I want to be me. Okay. Niinku niin tryhard nimi kuolleja voi. Niinku oikeasti. Siis mun pallit hikoi jo siitä, kun mä näen ton nimen. Mitä? Mikä? Katoppa Kari tonne alas. Oota. Oho. Jaa, no yllätys. Varo, hei, oota. Se on problem. Se ei oo kovin tryhard, koska se ei saa laittaa tynyä. Okei, okay. Ihan paska. Mä tapaan banana. Yes, nice. Heitä tätä vaikka lumipallolta jollain, jos sulla. En mä eks heittää. Kari! Ei, mun sieltä ei! Auto! Mä autan! Noniin. Mä en kerenny, anteeks. Mä en osunut siihen aluksi knaitella ja... Suope! Heippa! Okay. Me vaihtaa vaan housut. Nope. Come on, mulla on 2,5 HP, et sä voit tehdä tätä mulle. Kääntyksen. No vitu mulkku. Ei jää tuu. Äsken kääntyksen. Joo. Vitu mulkku. Se ei rakastu mua. Äiti. Aika mä en nyt yhtään tykkää siitä, että se on saatana lähellä mua. Sä kuolet. Kari, miten sä saa mua näin paljonkin? Sä kuolet. Ai jaa. Se on voi. Se vähän kombossaapus. Ai vähän. Tää oli paska. Niin olet. Me otetaan tää kyllä peli. Me otetaan tää pelinä kyllä. Joo. Mitä? Joo. Tää menee nyt Hunger Games 3. Se. No niin. Seuraavaan. Seuraava. Just niin. Tervetuloa 20. toisen matsin pariin. Oliks vähän derby? Oli. Koska se pysähtyi yhtäkkiä. Voi huono palat se. Ei palat. Kamat. Mä sain huonot palat! Nyt ei jarruta. Koska jarrupalat XD. Huonot jarrupalat. Mä en saanut palat S-plateja. Et saanutkaan, kun se on mulla. Mennään midiin ja tapetaan toi jätkä. Koska mäkkäri. Se varmaan häkkä. Ihan varmasti. En mä hakkaan toi. Okei, tää oikeesti saa. Tää oikeesti muuten. Okei, tuu keskelle. Mä seuraan jotain mangoa. Ei haittaa. Meni. Kuoli saatu. Kuolitko? Et kuoli. Niin, mä tapoin sen. Hei, tuolla on muuten Iron Chestplate. Mä johtan jotain ihan sairaan vakumasta. Ja tällä toisella on Iron Housut. Älä mene sinne. Karri, midiin, nyt. Mä en voi, kun mä hyppäsin tän alas. No toisella joku Iron Axe. Please, älä kuole. En kuolekaan. Mulla on vain 4,5 HP, mä juoksun pakoon. Don't kill you. Yourself. Mulla on 4 HP edellä. Ei vitsi, mä kuolen tänne veteen. Mä puolisukella. En mä ottanut kuin 3 HP tosta. Oo, mulla on 2 HP tänään. Eikö mä tapoin sen toisen? Ja se toinen lähti pakoon. Mä tuun keskellä. Nyt se tulee takaisin, mut ei mitään hätää. Älä kuole. Mulla on 3,5 HP, mä pystyn tähän. Sillä on vaan parempi miekka kuin mulla. Tai parempi ase kuin mulla. Ei sillä knaittia. Jos sillä on knaitti, niin elämme. Ei olekaan. Aata voit. Hyvä. Okei, okay, joo. Noni. Nyt mulla on hyvät tavarat. Ei, tuu keskelle. Mä oon keskellä. Jaa, moi. Olisiko host? Thanks. No problem. Mulla on tällä nyt. Mut siis, se oli aika intensiivinen. Kuules. Onko sulla muuta mitään konepanssia? Ei. Minnes mentäs? Mennä tänne. Mennä enchant. Joo. Mennä enchantta, joo.
Enchantta ei pääse tästä. Ei ku. Venäas. Hei, täällä on ihminen. Täältä ei kyllä pääse, mutta mennään silti sitten tänne. Sinne pääsee tuolta. Siis Elven Citadel on niin iso ja niin vaikea mappi oikeasti. Mm. Siis kun täältä ei vaan tiedä, missä kaikki on. Et sä voi vaan usata mappia. Onko tuolla tyyppi? Tuossa on koira. Oh, on tuolla tyyppi. Toi puolisukelta, toi kuoli! Lol. Puolisukelta ja karri pvp. Oliks tuolla konpanssia? Ei. Mä lähdin sopan. Mä voi heittää. Okei, okay, meinaan mä oon tehnyt niinku sellaisessa tupille, että mulla on ysissä puumiakka ja ykkösessä ainoaksi. Tossa. Kyssä. Ri. Sä oot mulle täällä, sit mä sanon kyss. Okei. Okay. Sille, kiitti, kiitti. Haista etsi vittu. Joo. Pitsi. Haista etsi pitsi. Etsi, petsi, lemon squetsi. Hei, tiesitkö sä, että mun nimeä ei pysty sanoa haipikseliksi? Miks? Ei, kun kyllä sen pystyy sanoa, vaikka etsi. Mitä? Ei pysty. Olen vaan testattu. Sä eteen pystynyt. On. Ei pysty enää. Nyt vähän häiritse. Se on täällä päin, hei. Tuu tänne supi. Hei, tiesitkö sä, että mä en ole lähelläkään sua? Mä oon midis keskellä. No mä oon täällä midin lähellä. Tuu tänne, näetkö mut? Mä oon ihan midis. Häh? Mä oon midis. Tuu mitä tänne. Mitä sä pääst sinne? Ei, tuolla on supli. Mä juoksen täällä sivuttain. Mä ihan läpältä sitä oikeesti. Siinä on silta, eikö niin? Mm-hmm. Onks tää suplipaikka? Varo sitä. Älä kuole sille. Siinä on tiimi. Siinä on tiimi. Help! Kyllä me tapataan. Easy. Yes. Toi ei! Mä kuulun ehkä. Ei mitään. Yes. Nice. Mulla on sulle sharp mut miekka. Vähän yes, tippu vaikka. Oh, nice. Mulla on sulle iron king. Vitsi, meillä on hyvät kamat. Mulla on iron king. Mennään tuonne edsotta. Tuonne. Hei, tänne. Onks sulla rodi? Heitäksä ne iron kingit mulle? Mä heitin sulle jonnekin sinne. Ai on tuolla. On mulla sulle rodi venas vuos, kun mä otan tosta. Eikö siis on mullakin? Ah, nois. Kaksi. Tuu ensotta. Joo, mä tuun kohta. Mulla ei mitään enchantattavaa vaan. No. Kun mä sain niitä miekat. Mulla on diamond miekka. Niinpä sulla taitaa olla. Sharpness 1. Diamantti miekka. Älä kuule. Ei mitään, että... Tää on ollut ihan hyvä peli. Jeps. Häh? Siis mit... What? Miten tää on elos vielä? Noni. Joo, mä näin kun sut. Lol, tää puu vaan muuta toinen. Try me. Näkee mun levelin. Ja rupee puoliskelta. Nice. Kuulostaa suunnitelmalta. Hei, mä voin boostaa sua, jos sä et saa kiinni. En vitu. Okei, kiiva. Se on mun alapuolella. X. 200 blokkia. No me mitä ottaa 30 sekkaa. Mikä FPS sulla on? Kysyttiin just YouTubessa. Mulla näki kommentti just tossa mun puhelimen ruudulla, kun mä katsoin, että tos näppi tuli. Mut joo. Arvo muuten paljon mulla FPS tällä hetkellä. 26. Vähemmän. 22. Enemmän. 25. Vähemmän. 23. Enemmän. 24. Vähemmän. Häh, mä sanoin 25. 24.01. hei, jakka tosi jollain. No armor. Sellais, oikeesti. No. Niin nyt ei pakata. Hello! Herra Jumala. Oi vitsi. Mitä? Se oli
homma, että siinä herra jumala, se meni hyvin. Ja tervetuloa kolmannen matsin pariin. Kyllä. Kolmannen. Ei, lähdekö se meidän taas? Se et oo täällä. Oon. Saat ihan sairaan kaukut. Onko mä tein Ironmia? Mä sain aika hyvää kamaa. Mä tein Ironmia kantos. Okei. Okay. Mä en tykkää mennä tänne. Rodi? Tai, no joo, tää ei oo paha paikka, mutta mun FPS ei oikein tykkää tällaista paikasta. Okay. Mä ottaa tän chestin täältä, koska se on yksinäinen. Joo, arva mitä sieltä tuli. Niin. Tuti ikinä arvaa. Tuu tänne. Chestplate. No, ei. Rodi? Ei. Tyttöystävä. Oispa. Ei. Rotteflesh. Ei. No en tiiä, lumikaupunki. Tää on oikeesti ihan piru hyvä. Kivimiekka. Mulla on aeromiekka. Mä en tekis sen. Niin. Mutta siis, okei. Okay. Onks sä valmiina siihen grande finaaleen? Mä näytän tää sulle. Grande. Shhh, nyt päki. Mä näytän sulle oikeesti, tää on tosi hieno oikeesti. Näytä. Sä et oo koskaan nähnyt mitään näin kaunista. Oota. Muna! Katoinko sä eilisessä salkkaritaksa? Mä haluun rakkautta ja munaa! Kuka sen sano? Kalle Laitala. Okei. Okay. Nyt ainakin tietää ihmiset milloin me tehdään ne. Jos jotkut katsoo salkkarit. Salkkarit on hyvä sarja ihan oikeesti. Tää on saippua. Arvaa miksi. Koska se on saippua sarja. Didn't expect that one. Ei, täällä on joku cross-tiini, come on. Missä sä oot? Sun perseessäs. Mä olin silleen, että mä voin heittää tätä lumipalloa, ei kun kananmunalla, mutta mä haluan pitää mun munan. Ei, mä haluan pitää mun munan. Okei. Okay. Mullakin on muna, jes. Mulle ei. Toinen olisi ihan kiva. No ei kyllä ois, olisi ihan perseestä. Ei mut oikeesti olisi ihan hirveetä. Kelaa. Mitä? Tää on Hunger Games osa 300, niin mitä mä puhun? Vaanetsi! Mitä sä puhut? Hei, mä oon sun takana. Mä tuun takaa päin. Olisiko sulla... Mulla on 15 omenaa. Tuu kuvaa joskus Mindstrikea. No hyi. Älkää koskaan ehdottaa, kun mua pelaa jotain Mindstrikea. Se on ihan hirveä peli. CS on paras peli, eivän. CSS on paras. Koska ISS. Mun mielestä Minecraft on paras. Niin mun... Peukut pystyy! Sun peukku meni sun perses. Miten sä sanoit? Mitä sä sanoit? En ainakaan mitään tällä kertaa sun äidistäs. Nice. Ellinen nainen sun äitis on. Ja niin on kyllä minäkin. Tuolta tulee kaksi ihmistä, mä en tykkään näistä yhtään. Supnika. Et sä voi tappaa sitä. Mä katsoin, että tän nimi oli Frozen. Täällä on tyyppejä. Täällä on kaksi ihmistä. Se nimi ei ollut Frozen. Sä oot muuten sit ihan yksin. No mua ei kiinnosta, koska sä oot mun takana. Mulla on 4 munaa. Ujeta! Ei tosta! Mä ollaan muuten tästä kyläedäs, jos mulla... Toi on hyvä pelaa. Bro. Se oli aika hyvä. Toi on hyvä pelaa. Sekunti myöhemmin. Bro. Hei, mulla on 8 munaa. Ei tuolla tyyppi! Mä tapataan. Älä oikeesti koske. Älä koske. En koske. Yes! Mä sain tapaa. Tuolla on supli. Pitäisikö laittaa Hunger Games osa 300 sen titleksi ihan vitusti munaa? No. Et sä saa 8 valkoista munaa samaan aikaan. Yes. No jotain kellertävän valkoisia. Mut siis on kellertävän valkona. Hei, come on, tää jätkä juoksee mun edessä rajoilla. Ja mä jään jumiin sen takia. Okei. Okay. Tuukko tänne? Ei, korri, mä oikeesti jään jumiin. No, aloitetaan DM, jos pystyy. En tiiä. Ei varmaan pysty, kun supli ei tule. Ei pysty. Nyt tulee supli, mä pystyn. Mulla on 3 HP, ja tää fightaa mua nyt. Lähde karku. Mitä kamaa mä sain timut? Oh my god, supli lagia, rajalagia, tää kylälagi. 3 FPS.
Nois. Lol. Perus ei sillä aina näin huono äppäs. Missä sä oot? Mä oon täällä kylässä, josta mä en tykkää. Hei, mennään sut! Ose, mä oon sun tässä takana, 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 takana. Ei, ei sillä oo mitään väliä. Mä haluun tappaa tän. Kato mun kamat. Nois. Oi vittu, sulla on oikeesti hyvät kamat. No niin on, yksi puoli. Mä ois kattonut sua, mä vaan sanoin nais. Nais. Vihelsiks mä just jollain mun kielellä? En mä tiedä, mut se vihelsit ainakin. 31 blokki tän, se on siellä, se on täällä, se menee täällä. Nyt otetaan se kiinni. Mä en suostu, päästä sitä ilman ennen... Ei, mä en suostu päästä sitä DM:ää. Okei. Okay. Mulla olisi 8 munaa, mä voisin pysäyttää ne sille, mutta... Mä tiedän, että sä haluu kuitenkin imeen niitä, niin en mä sit viittää tavalla. Siellä on Brawler, se käytti se just. Lol. Boost vielä. Oot. Älä päästä sitä! Se ei, ei saa päästä DM:ään. Ei! Karri! Se pääsi. Karri, se ei pääse DM, se ei pääse DM. Ei! Fail. Hei, me targetetaan se. Me ei anneta tän nyt Steven tulla eteen. Me vaan rodaan sitä ja me tapetaan toi. Okei, tapetaan se, sitten Steve tapetaan jotenkin nopeasti. Se oli aika lovit. Tapetaan se... Rodilla. Ei tolle. Rodilla. Lol, sen oman tyny. Ei, come on. Ei pysty palomaan. Hei, annetaan se meidän munaa! Okei, okay, mä keotan munaa. Ime munaa. Lol. Mitä? Se kuoli siihen munaa. Jep. Mä luulin, että se räjähti. Ei näköjään. Pitäisikö kirjoittaa chappiin meidän munaa? En mä viitti. Kiitti, kun katsoit tähän matsia. Mennään seuraavan matsin parissa. Ciao! Meikäinen on Ets! Ja tervetuloa kahden neljännen matsin pariin. Mä pompin tässä mun penkillä. Kahden neljännen. Mitä? Kahden kymmenennen. Sä et sanonut sitä kymmentä. Enkö? Et sanonut viime pelissäkään. Lol. Sä oot oikeesti mahtava. Älä. Nais. 24 pari. 4. Joo. Tää on 24 kyllä. Joulu on taas, kattila täynnä paskaa. Mitä? Paska perse pillu poronhoitovideolehti. Ei vitsi, ei sitä pysty nakata. Se on liian hyvä sulle. Rot sinne. Hei! Mun viitta matchaa mun kenkiin. Oikeesti. Hei, mä tuun katto. Näytä. Screenshot. Mä otan screenshotin siinä. Ei saa mun takana. Lel. Lea Guefreget. Hei herranjumala, mä katsoin just äsken tuota päivämäärä. 4 päivää ei joulua. Siis tänään on joulu. Mäkin karri. Tänään on jouluaatto. Ei, totta kai on. Herr... Karri, tiedäks mitä? Jää tänne. Mulla ei oo ruokaa. Tossa. Mun pitää laittaa ovi kiinni. Kato, että mä en kuole. Puoltun ovi oikeesti. Vitsi mikä tuli. Oikeesti. Mä tuli muuten varmaan kotiin kuolelle, mut jatketaan silti. Häh, Rodio, nais. Ei ollutkaan. Ei, mä katsoin randomista vaan, että se olisi ollut Rodio. Hei, eikö kaikki roskat mulla? Jaa. Joo. Okei, mulla on nyt jo 3 HP. Player tarkka, 85 pokkia tuolla. Hyvä, no vois. Mä tänne. Tuuks hei? Joo, tottakai. Hei, noobi. Nyyppä. Ei tuolla OP-kamanen kuka kuolee. Chatcast laittaa mulle viesti just, että... Mitä?! Siis oikeesti toi OP-kamanen kuoli just. Bruh. Jollekin huonokamaselle. Eli Karrille. Ei, kun mä menin kliinaa sit sen huonokamaselle. Didn't expect that one. Mulla on edelleen jotain, vitsi. Mulla on nyt 5 HP, äsken mulla oli 6. Hei, hätkö mulle kivimekka, kiitti. Ei oo kivimekka. Eikö muka? Ei. Ei varmasti muuta. Ei just. Karri, mä hävitin mun miekan.
Nice. 28 blokkia. Tuupeen. Tuula. Mä tänne. Se on sun tää. Fuck McDonald's. Ah, sä löystyy. Ei yhtä, mä kuolen ehkä. Oikeesti. Mä näen, oikeesti, Kari, come on. Mä tuun takaa. En mä kuole. Mä tuun takaa päin. Ojita. Bruh. Ujita. Kato mulle chatti. Joo, sä sapoit sen. Kiitos, niin mä tulin lyömään sitä kerran. Oikeesti? Joo. Noobi. Ja sillä aikaa, kun sä olit lennossa, mä vaan löin sitä kerran. Heitä mulle ruokaa. Se ei tullu mun... Noniin. Mennään suplille. Keskelle. Hei, onkohan se keskiviikko niin supliin tarkoitettu? Onko? Kari tarkoittaa... Ei ne oo. Mitä? No vaan sinne Kikoshi Island sisä, niin siellä on se keskipikko nyt. Kari pääkiin. Tää on Kikoshi Island. Sun kakkas on Kikoshi Island. Mitä sä sanoit? Mä en vieläkään näe tuota keskipikkoni. Nyt mä näen. Täällä on ihminen. Se mulla on huono FPS. Täällä on oikeesti tässä on jäkki. Mulla on alle 100. Nyt mulla on 100. Mulla on 24. Täällä on oikeesti ihminen. Auta, Kari. Joo, oota. Mä otan turpaa näiltä, kato. Joo. Mikä XXXHIV täällä on tää nimi? Oh, mä katsoisin vähän väärin. Ups. Ei, mitä? Mä jäin mukata. Ei! Oi vitsi. Rip. Oi, mä otan yks veikkos tältä vasta. Katsotaan, mitä tää menee. Rest in peace. No älä. 4 HP. Roll 2 HP. Joo, okei, okay, GG. Mennään uuteen peliin ja sen mennään seuraavan matsin parissa. GG, kiitti. Kuka on tuosta? Joo, meikäläinen on MCPVP ja tällä kertaa me ollaan uuden matsin parissa. Okei, okay, mä pelataan Karin PVP-ka. XD, mä oon jonkun sisään. Oi. Tää ei muuta itse. Se oli niinku silleen keijosti, koska sehän ei voinut olla muija. XD! No niin, joo. Etsi kasvaa aikuiseksi. En ikinä. Aikuiset on tylsejä. Ne ei tajuu. Sinulla lagaa netti. Koska sulla on niin hyvä netti, että sä... Rest in peace. Hei, tää mun netti oikeesti lagaa aika paljon. Ihan paska juttu sinänsä. Mitä? Sano nyt, että kakka juttu sinänsä. Mulla vaihtui eilen netti ja nyt se on silti huono. Really? Hei, kuitenkin vaihtui huonompaa. Kari. What? Missä sä elät? Mä en tiedä, elänkö mä. En mäkään tiedä, eläks mä. Joten... Mä tuun keskelle. Mä oon keskelle. Oota, mä oon vaan pistellyt ihmisen täällä. Ja sit ne on sanonut silleen, repskops, teet. Missä oot? Hei, mä kuolen, mulla ei oo asetta. Tuu äkkiä keskelle. Juu, ihan kohta. Mä kuolen. No pääkii, kuole. Läski. Teetä sun läski. Niin onkin. Hei, tuu keskellä äkkiä. Mä oon ihan keskellä. No niin, käyn vaan vasemmalla. Hei, tuu tänne ja ota noi. Ouch! 5 HP. Mun tiesu. Okei, okay. No niin. Mies sä eikä. Onks sulla muuten paljon? 3,5 HP puttu. Nice. Lol, mä en saanut kiinni stilattu enää. Nice. Ruoka. Et sä? Ei sit. No ota. Nice. Hei, me voidaan mennä tänne enchantailemaan. Ei vitsi, nyt taas meni tonne työpöydälle. Pääsin pois. Hei, haluatko sä Rodin? Olon. Häh? On jo. Ah, tausta äänet. Nice. Onneks. On mute! Tuu enchanttaa. Läski. Kuoliks? Mä oon enchanttaille. Okei, mä tuun sinne. Kiva, kun tausta ääniä vähän. Ei vähän. Pidetään mut tietä koko ajan.
Muuta pois. Muuta pois. Hei, miten se jäämään menee tappaa sen? Mä tuun sinne, oota. Ah, mun takaakin osu. No, mä menen tappaa tää. Ui, vitsi, mitä kamaa. Nois. Mikä on ollut nää? Älä kuole. Ei, vittu saatana. Karri. Puol hope! I save you! Mä poistin! Yes! Puol hope! Siis se sai mut ihan hirveeseen semmoseen koirapingikseen. Herra, missä sä olet? Mä menin tänne taakse, siis tähän. Moi. Mulla sulle jotain kamaa ehkä. Onneksi sulle Brawlleri. Mulla on sulle kypärä tossa. Mä sain sen. Hei, 99 blokkia midin päin ja siellä on jatka. Onks sulla rodi? Mulla on rodio. Hyvä, nice. On rodio. Missähän tyyppi? Tai missä on toi suplio? Sun kakassas. Mene sen suplilla, niin mä menen pistelen nyt ihmisiä. 21, sitten miinus 63. Mitä sä et nähnyt tätä? Se on tuo joo. Mitä sä et mä en kattonut sinne taakse. Ei, kun se olisi ihan vieressä, kun se niin, kävit. Niin, mä en kattonut sinne suuntaan, mä katsoin eri suuntaan. Joo, mäkin katsoin aluksi. Mä en huomannut tätä. Mä joudun träkkää tän. Minkä? Jätkän. En mä oon nähnyt vieläkään mitään jätkä. Mä en vaan sen kautta juoksemassa päin. Onko se kone? Ei, kun toi maustekurkku, joka kuoli just. Mä otan tätä supliin. Toi Epic Supermind on seuraava. Seuraavaks lähin. Nois. Se on aika kaukaa kyllä. Mä tapasin. Mikä sen nimi on? Ei! Sillä on tiimiläinen! Midi. Tuu tänne äkkiä suplille päin. Onks se toi Epic jo? Joo. Täällä ei oikein oo muita. Karri, mä en pääse ylös täältä! Ei! Melkein kuolin. Koita tulla midi. Deathmatch cannot be started now. Oi. Hei, tässä. Oota, mä syyn vaan nopeasti. Mulla puuttuu 3,5. Mennä hakkana. Sai aina kypärän huus. Joo, timanttikypärät ja tälle. Hei, oota, mä en pysty... No nyt me pystytään fightaan. Koska mulla oli äsken tommonen nahkalakki mun invis. Easy. Lol. GG. GG, kiitti kun katsoit tätä matsi. Me nähdään seuraavassa matsissa ja se olisi ihan sitten heissulive ja hirmeli. Hoi! Jälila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 l. Hoi. Tchau! Meikäläini on master. Massopets. Plot twist. Yes! 20 mekkaa. TNT. En räjättä. Onks mulla kädessä puumiekka? On joku miekka. Tai joku. En mä näe apuna. Okei, hyvä. No sit... Mulla ei oo invis muuta kuin puumiekka tän mukaan. Me voitais kääntyä tää Oulun luo ihan kohtaan vielä oikeesti. Mut siis meikällä on tosiaan ette varmaan usko tätä, mutta me pelataan Skywars. Koska... ja mulla lakaa. Käänny. Sulle ei oo miekkaa. Mulla on lakaa. Sulle ei oo miekkaa. Mä näen, että täällä ehkä tän tyyppeä. Mulla on. Älä lopu. Juokse veteen. Mulla on vieläkin speedit. Karri, sä menet muuten ihan vitulluja. Karri! Tiedätkö niin? Missä mä oon? Onks mulla miekka? Onks sulla se kädet? On sulle, joo. Ota toi. Nyt sulle ei enää miekka. Tää. Ei sulle mitään. Onks tää miekka? Ei. En heitä takas. Sulla on sillut kimiakka oikeesti. Käänny, auta äkkiä. Easy. Lemon squeeze! Anna ruokaa, mulla ei regina. Olipas hauska juttu. Niin ole. Tästä glyffi. Mikä? Sun mutsi sun glyffi. Brrrr! Tolle sun mutsi, se on viimeinen. Hei, tuossa on fishing rodi. Sä et edes huomannut tuota, mitä mä sanon. Huomasin. Mä vaan päätin ignorata sen, päästään helpommin. Tossa on rodi. Saat yks rodi. Ooh. Roasted pistää paremmaks. Vähän siistiä oikeesti. Joulu. Tänään on jouluaatto. Joulu on taas kattila täynnä paskaa! Lapsellisuusta se on semmoset 500 vittu. No. Kelle sä oot hiljaa? Vai mulle? Vast vittu.
Sulle sanoi ihan. Juu juu, ihan varmasti. Missä oot? Sun perseessäs. Mä kiertän näitä taloja täällä Vesikylässä tai Rantakylässä, mikä ikinä on. Rantakylä. Se on Rantakylä, eikä mikään Vesikylä. Sun mutsis on vesi. Äitis on täyttä vettä. Oh my god, mä servasin karrin. Ja sit mulla on tällainen kunnon leveä hymy mun kasvoilla. Hei, mä sanon muna kasvoilla. Sä et uskonutkaan siihen, että mulla on iso pippeli. Täällä on tyyppi, täällä on tämmönen skuidi, jätkä. Täällä... Ui, että... Pärjääksä? Ei, mutta siis se... Eiks pärjään, mutta siis... joo, se oli aika lovit, se laittoi vaan TNT, niin mä säikin sitä. No okei, okay, hyvä. Se kuoli yhdestä hitistä vissiin. Juu, hyvä. Sillä oli soppa ja se ei syönyt sitä ja se kuoli... Really? Retard alert. Retard alert. Missä oot? Mä oon edelleen täällä Rantakulassa kertomassa. Kauan sulla kestää? No, sitten voit ottaa mullekin kun täällä on vielä varmaan 10 taloa tuuttaamassa. Ais. Sä voit mennä varmaan suplille, niin mä jään luuttaa näitä taloja vielä. Joo, voisin mä ehkä jossain vaiheessa. Ei sitä vielä tullu. Ai totta. Ei, nyt tuli 5 minuuttia, okei. Okay. 5 minuuttia, eikö? -51. Kari, mä saattaisin tarvii sua apua. Onks sieltä tyyppi? Täällä on 3 ihmistä. Tuu pois sieltä! Volma on midissä oikeesti tappelemassa. Mä oon ollut koko ajan midissä. Eikö mä en halunnut, että sä tulet pölliin mitään multa? No huijari. Älä, kun on scam. Mä menin oikeesti vaan cleanan nää. Hei, haluuks tapella? Haluuks sä turpaas? Koska sä saat, vaikka sä et haluiskaan, oh my god. Vitsi, sä oot hyvää rousta. Mulla on dimunge! Onks sulla 2? Ei. No et sä mitään niille tee, sillä yhdellä. Haista kakka, mä tein sillä enemmän kuin sun mutsis tekee sulla. No se on varmaan totta. Nytkin pitäis tehdä jotain jouluvalmistelua, mutta mä oon täällä pelaamassa Minecraftia. Siis tää on kiva, kun sä autat mua ihan kiltteet, jos mä vaan roustaan sua ja sun äitis. Niin. Otitko sä muuten suplia? En, koska mä en löytänyt sitä. Joku otti sen silloin ihan pinun sitä käytettä. Tuu keskelle. Mä en nähnyt tyyppeä 5 minuuttia. Lol, tää peli oikeesti, ihan tylsä. Tylsä peli. Itte oot tylsä. Missä tää jätkä mukava? Moi Karri. Missä oot? Sun pyllyssä. Aasut siinä. Kukku. Sun pyllyssä on kiva. Okei, okay, onks sulla mulle kamaa? Ei. Mä oon heittänyt oikeesti kaiken vaan pois. Mä oon tullut semmonen hakea, mä tiedän missä ne on. Tuolla tyyppi! 2. Ei ku, joo on 2. Okei. Okay. Aksemen! Tuo oli huono pelattu jakso, mun tyyppi. Mulla on 2 timanttia. Kuuluuks toi muuten kovaa toi imuri? Mä kuulen semmoista ihan saatanan muista hurinaa. Ei ihan pientä hurinaa kuulua. Ei se millään tavalla häiritsää. Okei. Täällä on tyyppi, tuu tänne. Takas. Ite oot tyyppi. Sä pärjäät yksin. No. Eikö siellä on 2 tyyppiä? Sä pärjäät yksin. Hei, mä voitin 3-1. Mä oon ritari. No sä oon mennyt liina. Enkä mennyt. Pelkästään. Pärjääksä? Joo. Ei vitsi, nyt tuli taustamelo ja mä kuolen täällä 2 tyyppiä. Missä, Karri, missä? Mä menin sinne, sun taakse, sinne minne mä sanoin, että tuu taakse. Mä en tiedä, missä on mun taakse. Mä tuun keskelle. Mä kyllä pääsen. Mä oon jo keskellä. Mä voin tehdä sulle Iron Miekka. Onks sulle enchantattu miekka? Äkkiä ei oo enchantattu. No mä teen sulle äkkiä Iron Miekka tässä samalla. Itseasiassa mä annan sulle ton mun Sharp 1 kivimiekan vaan. Riippuen tosiaan mistä tulet. Sieltä, Karri tänne! Täällä, auto! Karri auto, tänne! Ota toi miekka tosta ja mä tuun tappana. Nice! Aika easy. Niin oli. Mulla on 2 Sharpia.
Ei kun 2 rautaa ja 4 kultaa. Vihdoin sai tollasen metallisen chestplate. Nice. Kulta ei oo metallia. Kyllä mun mielestä se on. Karri, kulta ei oo metallia. Otti. Sorry. Karri, kulta ei oo metallia. Kai sä olit oikeesti. Täällä on ne tyypit. Tuolla päin. Hei, täällä. Sä voit mennä fightaamaan. Sä voit mennä. Eikö mä haluun tehdä vaan arroveita ihan pirkuleesti? Boospam. Niinkö? Eikö mä killstealo? Mulla on 27 arrovi. Juu, nyyppä. Mä tuun killstealoon nyt. 74 blokkia. Kuinka pitkällä? 74 blokkia täällä jossain suola. Joo, en mä ehdi sinne. Mä en siihen nähdä. Mä en tiedä mitä suolta sä tarkoitit, mä oon tällä hetkellä rajalla. Mä knaittisin sitä toista, sitä kuka on sun lähellä. Mä tapaan tätä toisen. Käykö? Onks sä kuinka... Oikeesti, ei saa killstealaa toista. Ei saa killstealaa, ei itselleen kanssa koskaan. Ei koskaan se killstealaa. Mut oikeesti. Nyt tää on reilu. No niin, reilu. Et tule! GG. Mä en edes yrittänyt oikeesti. Bobby spämmi vaan kävi. Okei, okay. Kiitti kun katsoit tämän matsin, missä me trollattiin vähän karjaa. Ja me nähdään seuraavassa matsissa. Ciao ja tervetuloa 27 matsin pariin. Elikkäs tämän jälkeen enää 1, 2 ja 3 peliä. Elikkä tervetuloa melkein viimeisen matsin pariin. Oikeasti me ollaan ihan loppusuoralla, Karri. Aamen. Muutama päivää näin joulu. Hei herra jumala, 3 päivää jouluunkin enää. Itse asiassa tänään on jouluaatto. Turpa kiinni, Karri. Kukaan ei enää usko tot. Etkö sä tajua? En tajua. Me kutsut videota joulua. Totta! Takarri! Kukaan ei tajuu meidän supersecret plania, koska me ollaan niin hyviä. Siis tottakaihan ne kaikki YouTube-videot tehdään silleen, että niin samana päivänä. Siis se on niinku melkein liveä. Niin. Varsinkin tää 30 pelin putka. Niin siis me pelattiin, siis tänään on jouluaatto ja me ollaan pelattu tänään 30 peliä melkein. Joo, nyt on kello 6 illalla. Vielä ehti. No. Ei paitsi se vaan muuten kusee, kun se tulee jo ennen kuvastaa. Kari. En pysty tässä saada mitenkään tätä joulusi. Ei, me tehdään samalla millivitun sekunti minuutin puoliskaalla osalla tää video ja upataan se YouTubeen ja kaikkea. Joo. 30 peli Hunger Gamesia, uppaus ja editointi ja kaikki. Varmaan sä editot mitään. No, kyllä mä joudun vähän. Noin. Mä en kyllä joudu sensuroimaan niitä, koska mä en ottanut niitä pelejä mukaan. Onneksi. Mut hei, jos mä olisin ottanut kaikki pelit, mitä me ollaan kuvattu mukaan, niin mä oltaisin tehty tästä Hunger Games osa 600. Samalla. Tai 600 osaa Hunger Gamesia lisää. Mitä? Joo. No, Karri, paljon me ollaan kuvattu oikeesti. Ei ees monta, mutta me ollaan voitettu niinku joka toinen peli sun. Me ollaan oikeesti. Ei olla, me ei olla läheskään niin nuboja kuin joku Supetse Master. Niinpä. Siis eihän tässä oo mitään järkeä, että mä vaan komboon noin huolella. Ei tässä oo mitään järkeä, että toi jätkä seisoo tuolla ylhäällä ja kattoo mua silleen, mitäköhän mä teen mun elämällä. Hei etsi, miten olisit, sä koittais tulla tappaa mut tänne ylös, ja nyt kun sä pääsit tänne ylös, niin mä oon poissa! Lol. Mitä edes? Eihän sulla ois tukkua. Tuu keskellä. Ei, mulla on kaikkea muuta paitsi tukkua. Nice, mullakin. Mulla on yksi timanttikin. Mulla on yksi aeron. Mulla on 2. No jos mä saisin tän saakelin riisikupin kiinni, niin mä pystyisin tappaa. Tai saisin sulle. Riisikuppi. Tän nimi on kuppi 80. Nice. Ei kun 00. Mä katsoin 80 aluksi. Kun mä zoomasin siihen. Karri muuten, me ollaan täällä huvipuiston lähellä. Tapas se! Oliks siellä keppi? Ei. No mennään tappaa seuraava. Ei, mä muuten, tuoltahan saa keskeltä niin Sarpens 2 tai sieltä. Voi saada aika hyvältä tuoda rynnäkössä. Mistä? Mut siis tuolta, sieltä. En saattaa. Niin. Kun mulla on 12 levuja. Niin totta, joo. 39 A tässä. Sä räkkäsit mä näin huono kammas. Matiikan, moro. Äske. Kato, mitä tapahtuu, kuuntele. Kuuliksä? En. Sun kuulin vaan sun näpytyksi.
kinkelit. Ajatteliko se, että niinku Minecraftin äänissä kuulussa? Ei niin, totta. Mulla ei oo niitä. Kiitos, koska sä et käytä Skypeä. Karri? Skype. Discordi. Niin. Ottakaa reilua semmosen päivän. Okei. Okay. Onks toi Mango? Joo, se oli kato samassa tiimissä kysystä. Aa, joo. Tää on vähän epäreilu, koska tää on täällä rajoilla ja mullakaan vähän, mut... Eikä mä täällä on rodikin vielä. Karri! Auttaa! Paskat, mä en mitään reilua otan. Ui! Puol HP! 5 HP! 3 HP! Eikö mitä? Häh? Mä en saanut varmaan yhtään hittiä sen tyyppiin. Mulla on 1,5 HP. Haluan ne kavat. Mä haluan ne kavat. Ei vittu, se on tuo noin kaukana. Joo ei. Hei, mä otan tuo chesti vielä tässä. Tuo ruokaa, nice. Vörtti. Mulla on 2 HP. Mihin se reilu? Toi esittää sitten kyynältä tossa sivussa, toi ei ollut vahinko. Ah. Toisin kuin me. Hei, mulla on keppi. Mulla olisi ollut kypärä. Kari. Heitä keppi. Hei. Heitä keppi. Heitä keppi. Hei, heitä. Thanks. Yes. Nyt mennään craftaa. No niin. Eikä mennä. Kato. Lol. Nice. Mä sieltä pelin kaikki tavarat. Se ei mua kiinnosta ne tavarat, mua kiinnostaa tapot. Lol. Rip. Ohto. No en oo just. En oikeestaan, kuuluu vaan box. Jaa. Mä menen nyt ensi ottaa. No niin, Sharpness 2 ja Fire Resort 1, please, onko täällä... Jos Sharpness 2... Unbreaking, vitsi. Saatko sä Unbreakingin siitä, jos sillä luki Sharp 2? Siis mä sain molemmat. Siis sä mitä? Sharp 2, Unbreaking. Okei, okay, täällä on tiimi. Tukeskellä, mulla on ihan OP-mekka, mulla on aivan OP-mekka. Karri, tänne. Mulla on parempi kuin Sharp 1 mun mekka. Ouch. Ja. Kyllä muuten levi! Meikäläinenkin vähän levis. Jatketaan tää. Joo, mä tuun sun sisällä. Mä katon puhelin. Karri! Mitä? Mä tuun sun sisällä. Miksi on tyyppi? Mäpä voisin katsoa, joku jossain ja joku siellä yhdellä laivalla, minne voi tulla supli. Onks tulla vasemmalla? Joo, tuolla. Se on siellä, niinku vähän oikealle siitä. Jaa, tonne. Joo. Jee! Nice. Näkee vähän itsensä videosta, kuule. Kuuliko sä tota, mitä hän sanoo? En. Se on Simo. Nice. Mä oon ihan tyytyväinen siihen, ettei kuulu. Äiti, toi otti sen mun jotain. Eikö karkit? Mitä? Karkkia. Sikni! Oikeesti! Häh? Sain, jaha. Sitä ei pysty laittamaan. yks on siellä, missä mä kuolin viime. Eikö viimeks kuin äsken just. Periaatteessa vasemmalle nyt. Ja sinne päin. Oikealle. Okei. Joo, siellä. Ja se tulee. Ei, se tulee itse asiassa. Takas. Käänny oikealle nyt. Vasemmalle. Takas. Oikealle. Vittu saata. Ei! Kun sin... Joo... Karri sua mahat ohjeesta. No nyt se menee jollekin vittu veneeseen. Veneeseen? Ootte niin lähellä toisen. Memmidi. Memmidiin. Okei. Okay. Memmidiin. Mä menen midiin. Oot läski. Niin
Okei, onko se miljardetto? No niin, taaksepäin. Tonne. Nyt juokse sinne. Ja käänny oikealle siinä samalla vähän. Tänne. Sinne päin, jos on siellä vedessä. Nice, okei. Okay. Tai se eli, tulee ylös nyt sieltä vedessä. Eli mä voitan tän. Niin se on siinä. Bruh. Silloin vene. Chichi. No niin, se oli siinäkin ketju, kun katsoitte ja vähän seuraavan matsin parissa. Heippa. Ciao, meikäläiset. Ja tervetuloa seuraavan matsin pariin. Eli tää on 28. matsi. Melkein viimeistä vedetään jo ja tota... Vetäkää kättä. Mä en saanut mitään. Haistakaa, vedä käteen ja lähetä tänne. Vitsi, mä oon positiivinen ihminen oikeesti. Lä vedä kätensä, clean cardio homo. Lä go kys yourself, kys. Mitä? Mulla ei oo mitään kamaa. Sanon mulla ei oo mitään kamaa, mä kuolen varmaan tosta tyypille. Mä en tiedä tajusikseen, mitä mä tarkoitin, mutta tarkoitin, että kys. Rekt, mä voitin. Mäkin. Ton tyypi. Mäkin ton. Puuoksella kommos. Mä en ole tässä noin kivimiekalla. Tarviiks sä apua? Siis tuu vaan keskelle. Ah, okei. Okay. No voin mä nyt ehkä tän kerran tulla, jos sä et tarvii apua. Okei, sä et oikeesti tarvinnut apua. Huut. En todellakaan. Mulla ei 3,5. Siis mulla puuttuu 3,5. Ui! Nyt Sit ihan sun tiedoksessa, midin on tulossa jätkä. Okei, mä yksin karkun. Kaksi jätkää, kahdesta eri suunnasta. Mä en pysty ottaa nyt molemmissa. Mä oon mennä kuollut, niin mä yritän neuvua sun. Kuoliks se? Joo. Onhan. Pääkiin mä oon kuollut, kun mä haluun olla. Okei, make sense. Vitsi, mulla on housut invissä, mä en kerkeä laittanut. Noni, sit mennään. Fight. Mä tuun fight. Kestä. Tää on tää TNT Champ. Se 86 levelinen titani. Oikeesti, se on ihan easy. Joo, ihan easy. Merek totti se just 2-1. Onks sulla siis splettiä mut? Mä oon mukana. Noni. Fight in humanity. Just näin. Etsi. Englanti ei sun juttu. So valitsat muuten englanniksi. Siis ton numero. 9. 9? No. Joo, ei oo sun juttu, siis sä saat 9 siitä. Okei. Okay. Ne jätkä saa 8 ja sit saa sen. Mä sain 7. Oikeesti. Joo. Onks sä oot ihan paska? Niin joo. Rupee pelaa Minecraftia enkuks, äläkä suomeksi, saakeli nyyppä. Mä pelaan enkuks. Tiedäks mitä? Nyypet pelaat suomeksi. Ei lisää. Ei. Kari exposed. Mä pelaan ihan englanniksi. Minä voin vaikka näyttää se. Hei, jos me ruvetaan väittelemään siitä, että sulla on 2-senttinen kyrpä, sanoiko se uudelleen, että mä voin vaikka näyttää sen? Ei. Kari, sulla on 2. Ei oo. Mut hei, toihan oli tosi hyvä idea. Eiköhän hän? Jep. Mä saan tulla chestplate, se on nice. No jos me saatais se joskus kiinni, me ollaan juosti vaan niin. Puoli peliä sen perässä. Mennään tän perään. Nyt se koistaa. Eiks sulla rodia muka? Ei oo kummalla. Siis pystyis boostaa. Onks sulla rodi? Ei. Mä kysyin, et eiks sulla. Pro-tipi kanttiin mennä tossa reunalla, niin ei. Mulle soitetaan tällä hetkellä. Otat pois. Noin, muuten. Okei, mä pudotin mun miaka. Tossa supli. Mennään suplille. Jep, mä kato. Okei, se on vaan mun frendi, mä en vasta sille nyt. Vaan mun frendi. Mitä mä niillä teen? Mulla on Minecraft. Mitä mä tein kavereilla? Et mitä? Okei, me koitetaan oikeesti saada tää Karri tänään purkki. Juu. Noniin. Siis tänäänhän on jouluaatto. Niin, kello on 00:00 ja niin. On kuvattu 30 peliä ja kello on edelleen sen verran. Pysy siinä suplilla. Mä en tän perään. Se on parempi jäädä siihen. Tuolla on tyyppi, mutta kyllä mä varmaan siihen. Saan. Mä saan sen alas. Kombo. Sä tapoit sen TNT. Mit?
Okay. Se knaittas mut ja mä vaan komposin se. Mulla häkit joo. Okei, okay, bännit, bännit. Karri! Nää on näitä uuden internetin saloja. Mitä? Niin, että mä häkkään. Mä en itseasiassa edes usko, että välttämättä sulla on uusi internet. Tiedäks miksi? Mulla on niin huono netti. Joo, sulla on edelleen yksi palkki puuttuu. Ota toi. Mitä vittua mä teen tältä? Perre. Ihan sama, mä jätän mun miekan tohon ja vedän tälle koko loppupeli. Okei. Okay. Oikeesti kuulet mun Karri miekan tohon. Mä menen enchanttaa itselle Iron Mega. Mä menen enchanttaa tähän Efficiency. Nois. Nice. Mä vedän kolmelle veli enchantin kuulen nyt. Nyt ollaan joloja. Joloja, et sä hyödy sitä mitä? Mä otan Unbreakingin. Yes, mä sain Efficiency ykkösen ja Unbreakingin. Mulla olisi tullut sarppi kivimiekka, että se olisi parempi. Kari, tää on paras. Okei, no taas. Vie vaan sitä. Hei, sattuuko sulla olla arroveita? Ei. Sulkia mulla on. Pääkiun. So sad. Älä. Ei pysty olla tämän deathmatchiäkään. Tylsää tää tällainen pelaaminen, kun ei voi aloittaa deathmatchia. Hei, mä sain kiinni teille. Aloita deathmatchi. Mä oon aika nopein kirjoittajaksi. Niin oot. Ihan suoraan, ihan sä alustalla. Sä juokset puolella hopeilla jotain tyyppejä karkuun, niin sitten kun joku kysyy siltä, että mikä sun hiiri on, niin sitten vaan kirjoit sille Dead Hatter Chroma Elite Rankki. Oh! Oh! Mulla ei edes kirjoita. Kestä kauhean kauan kirjoittaa sitä. Sano joku sana, mikä mun pitää kirjoittaa, mä kirjoitan sen niin nopeasti. Makrakoira. Mikä? Makrakoira. Oho. No aika lähellä. Makkaraa. Kloira. Kloira. Se oli lähempää kuin sun mut, siis oli sun paijaa silloin kun se tuli. Mitä? Miten se oli noin? Varo, jatka. Okei, tää oli voitettu matsi, okei. Nice. Miten se sai? Clean up. Karri, kys yourself. Kys! Okei, seuraavan pelin pari, heippa. XD, LSD. Ciao! Meikäläinen on XMC PvP ja me palataan Minecraftia! Yllätyitkö? Yeah. En usko, ui vittu tää alkaa. Mä ainakin nyt yllätyin. Mä painoin shiftiä, kun mä aloitin pelaamaan Minecraftia. Puu! Mullapa on rautapykät. Mullapa on munaa! Sulle ei ookaan... Mä tänne alas, tuu tänne. Karri, sulle ei ole näin iso muna. Mulle ei ollenkaan. Ei sun pitänyt laulaa. Ah. Okei, okay. Se oli niinku viime peli juttu. Se ei oo mitään viime peliä. Viime pelihan se, missä me voitettiin vissiin. Mehän voittiin joo, voittiin. Siis mä voitin. Oliks se peli missä me voitin? Siis mä voitin. Ei, se oli se peli missä mä tota... Eiku aini joo, olihan se helppo. No. Siis se oli toi Wild Westistä. Joo, se on Kari Wild West. Ei Wild. No. Me ei olla wildyjä täällä! Tällä kanavalla ei suvaita wildyjä. Dynkana. Paitsi sit kun wildy tulee mun videolle, dynkana. Niin sitten. Dynkana. Mä luulen, että Wildy ei suppide. Toi kertoo tossa pelin alussa haista Beep-tiimiläinen. Nais. Nice. Mä nyt tapasin. Jos mulla olisi vaan facecam, niin mun ilmeet olisi niin hauskeja. No nyt minu. Se oikeesti kun mä jitteran, niin mulla alkaa niinku koko pää niinku alkaa vaan liikkua ja se oikeesti okay. Mulla pääki tärisee. Se on pitää oikeesti rupea jitteran vähän kasuaalimmin ehkä. Niinku ei edes ehkä. Hei Karri, haluuks sä ihan vittuna hyvää kamaa? Okei. Okay. Tossa. Roskia. Oho, siinä oli aika hyvää kamaa. Oi että, mulla on ihan sairaan hyvät kamat. Voi semmonen nappula, millä sais tyhjennyttää melkein koko inventory. Tuolla on tyyppi. Ahkas, kyllä mä pärjään. Toi on tää blokki. Blokki ottaisin takas. Toi on blokki, hei. Tapetaan se nyt, koska se targettas meidät. Mm.
Siis ei ole tarkentanut missään pelissä. Ei, ei oo. Niin. Ei. Se oli jossain pelissä 12 ehkä. Mm. Kö! Niin, tota, joo. Pöhkö. Oh, Rosned. Loli, sä kuulostat ihan kanalta nyt, koska... Kot, kot! Dynkana. Äiti, se on yks kana. Mitä sä sanoit? En mä sanonut mitään. Haista. Onko sulla kokemuksia haistelemisesta? Totta kai on. Mitä on elämä ilman nenää? Elämä. Älä nyt jaksa! Siis... Kari, se soittaa mulle nytte. Joo, nois. En varmaan vastaa. Ja sit tän pelin jälkeen mä koitan soittaa sille. En vasta! Jaa! Jaa. Jaa. Ja saan sunnuntaina 12.4 tässä Unbanded Hypixel. Oh. Siinä on ihminen. No niin, tosi kiva. Nyt joku soittaa mulle skypeessä vielä. Run. Mä taisin kuolla. Mä pelastin sun perses reikäs. Nice. Kukaan ei raiskannu sitä. Oi. Oi reikä. Tuossa on perse. No niin, kiva loppuu ruokakin. Haluatko se ruokaa? Joo. Läski! Missä on? Täällä suplilla, tässä, täällä. Tässä. 28 vuotta, Timotikainen. Älä kuule. Mitähän Vitsi, toi on OP, toi on liian hyvä. Tää on hyvä vai? Se ei saanut yhtäkään hitti. Kyllä, se oli vaan niin hyvä, että se et huomannut mitään. Karri, se ei saanut muhun oikeesti yhtäkään hitti. Tai sai se ehkä yhden siinä, kun me käännyttiin. Mulla on sulle host. Tossa, hei, tossa. FPS drop. Joo! Terve. Hei, katsotaan midichestissä, olisiko me kompasseja. Täällä ei paljon enää. Missä sä oot? Mä oon midissä. Midissä. Karri. Missä sä oot? Mä oon midissä ihan keskellä tällä hetkellä. Mä en näe sun. Mitä? On kaks mulla. Mä en tiedä. Ei lakaa. Mulla ei lakaa. Sit se on minä. Mitä ihmettä? Nyt... Mä oon vähän satavarattu. Tai sit se on se, että mä oon tappanut tätä jätkää tällä hetkellä. Mä voitettiin. Kiitos! Troll. Jep. Joten me nähdään seuraavan matsin parissa ja se saattaa mut olla ehkä... Onks viimeinen jo? Taitaa olla. En oo varma. Meikäläinen on tässä ja tervetuloa viimeisen matsin pari. Viimein pääsen tästä paskasta eroon. Moikka kaiken. Tervetuloa. Ja me pelaillaan viimeistä matsia tähän Hunger Gamesissa 300 sen. Tää on ollut ihan mahtavaa kuvata tätä Karrin kanssa. Mitä sulle kuuluu? Hyvää. Okei, onks sulla keppeä? Ei. Harmi, koska mä oisin voinut tulla sun perseessä saada ydinpaattista naulua. Low career hacker. What? Mä voisin, jos mä myönnän heitu, mulla lakas aivan sairaasti äsken. Jos sä myönnät sen jutun, että sä käytät sitä, muistaakseni sen yhden klientin, minkä mä latasin sulle? Sen Pornhub-klientin vai mikä se oli? En mä nyt tiedä oikeesti. Mä muistan. Muistaaks sä? Mä en nyt ihan muista. Kuuntele. Mä yritän liiputtaa mun tuoli eteenpäin. Nice. Mut se osuu tuohon kaappiin, mikä tossa on vieressä. No niin, nyt päästään eteenpäin. Mihin vittu se oikeesti jäi? Nyt mä häiritsen. Mä sain perunan. Jaa, olikohan tällä antiknokpäkki? Onkohan sillä antiknokpäkki vai jättikö se muuten vaattamatta KB:ta? So much fucking hate. Logger. K. Se sanoi mulle niin paljon vitun vihaa. Okei. Okay. Jes, mä sain kivimiekan. Se tykkää kivusta. Okei. Siis tää on ollut lapsiystävällinen osa 300 suomalaisilta, mitä mä oon ikinä nähnyt. Armiks? Niin, koska ei oo muita. Niin.
Mut ei tää kyllä rivoina ollu. On tää sekin. Shhh, Karri. Tää on ollut lapsiystävällisin, mitä sä oot ikinä nähnyt. Muistatko muuten sen CPP? Kyllä! Muistan! Eikö niin, Karri? Ko? Kunnotat vähän liikaa itses. Missä se tyyppi on? Vitsi jos siisti oikeesti tietää, kun mä etin jotain tyyppiä, niin se vaan... Mä vaan träkkään sitä, se on ehkä talossa tai sit se on sen ulkopuolella. Mä en tiiä. Ja ei jatkaa enchantannut puumiakaan ja silloin tota kivimiakkaan, jota ei ole enchantattu. Vörkki. Puol HP Karri tuo ottaa midi! Okei, okay, mä tuun. Hetkinen, mä menen mieluummin tappeleen nyt. Puolella HP, älä mene. No mä söin sopan, mulla on silti vaan 3 HP, mut ihan sama. Täällä on parempi miakka kuin mulla. Mä tuun midiin päin. Me ollaan täällä talolla, mistä mut spamkillattiin silloin. Ei siis ei spamkillattu. Ai niin joo, ei tietenkään. Ja siis tää on ihan... Siis joskus puoli vuotta sitten ehkä. Niin. Come on. Tää jätkä on Brawler ja se on vedessä täällä. Kyllä mä luovutan. Ai ja tukkes kyllä. Kyllä. Bye kid. Okei, hei tota, onks sulla keppeä vielä? On yksi. No niin, nyt tuut laivalle. Nyt tuu sulle enchanttilaivalle oikeesti. Okei. Okay. Mä juoksen sinne. Seuraava step. Shove it up in my ass. Mitä? Karri, näetkö mut? Vasemmalle tänne. Tuu tänne ja heitä mulle se niinku nyt. Se keppi. Mä katsoin, ettei kuka tuu. Karri, sä tuut sun housuista. Tuu tänne muuten käymään. Tän sisään. Joo. Hei, mä en pysty muuten... Hei, oota, älä enchantta. Ei, anna mulle, Karri. Mitä? Kivimiakka äkkiä. Let's do this. Sharpen shook. Otetaan sharpen shook. Rauta. Hei, mennä tonne suplille. Mitäs teet? Eikä ollu mun render distance tällä kertaa, se oli tuon talon takana. Mutta kiitos tosissa, kun ette katsoi näin pitkälle tätä meidän Hunger Games -seikkailuamme, mitä me ollaan tehty Karrin kanssa ja on ollut ihan tosi hauskaa. Niin joo. Joo, eiköhän tällä vähän turpaa tuu. Nyt siis tää on ollut hauskaa kuvata tätä, mutta Karri saa tällä paskaa seuraa tietysti. Joo, kiitos. Okei, ota tollen. Okei, sä oot oikeesti ollu ihana, kun sä oot tullut kuvaa munkaan. Täällä on tyyppi. Mutta se on tyyppi. Se on ei tuttaa. Siis mitä niinku outoa sulle? Ei mitään, sen takia mä oonkin sille ei ku totta. Karri, me ollaan nyt kuvattu jo tänään tunti. Nois. Siis me ollaan kuvattu, siis me ollaan kuvattu nää yhteen. Niin, kello on tällä hetkellä yksi. Yöllä. Ei kun 0 yöllä. Joo, 0. Kello on 0. Tää oli muuten se, ketä mä olin juoksemassa pakoon silloin yhdessä vaiheessa. Okay. Sille ei varmaan ollut sit ruokaa enää. Se ei ollut hiilannut. Se eka lähti sinne veteen ja mä kirjoitin sille paikille. Nice. 2.3. Se 2.3 on tärkeä. Okei. Okay. Okei, mennään vaan mukaan. Repe van! Ai, kill him! Kill him! Mä en saa kiinnittaa. Mä mennette muitten mukaan. Mä mennette muitten mukaan tänne. Okei. Okay. Mulla on Iron Fallit. Literally. Si mitään idiootteja. Hei, tuu kautta. Ei mennyt oikein vaan. Hei, mulla muistutus. Come on, mulla vaan tulee häiriöitä koko ajan. Tossa on Viking 9 ja Repeman. Okay. Missä? Onks se vedessä? Täällä, joo. Mä tuun nyt takaa. Karri, mä oon nyt takaa. Mä tapoin. Nois. Hei, boosta. Ei voi. Karri, mä en pysty. Venä. Mulla on hyvä idea.
Ei se oo kyllä kertova leipunu. Mä oon vaan unohtanut laittaa muutama osan kiinni ja sit se on ollut sille en toimi. Ja sit on kaksi kertaa katkenut kaasuvaijeri. Okei. Okay. Kaksi kertaa. Ja mä oon käyttänyt sitä 4 kuukautta. Hei, otetaanko tää vika jotenkin jämmälkeesti? Ei. Meto 2. Ja ei. Niin. Kauan kattoo mitään tyyppejä? Ei kuitenkaan 4 yhtään mitään, mä hakataan nyt veneellä koko loppupeli. Joo. Kari, mulla on vähän semmonen fiilis, että ne haluu munaa, joten ota multa kananmunaa äkkiä, käänny, ota munaa! Ja jos niillä on ihan okot, siis jos toisella on okot kamat, tapeta se toinen ja sitten hakataan se munalla se toinen. Ei, me tapetaan nämä, me saadaan knaittaa kerran ja lyödä kerran miekalla ja sit meidän pitää hakkaa munalla. Kato. Joo! Ja me hakataan pelkästään munilla. Mä laitan miekan ihan varmuuteen. Ne jos niillä on muuten timanttimiekat. Ihan sama. Tai sit niillä on häkit. No ei kyllä. Titi. Mitä jää ei ottaa yhtä paljon damagea kuin sitten sun? Mä oon niin. Mäkin ainakin hyvin. Jännä. Okei, GG, kiitti kun katsoit tätä Hunger Games osa 300 sen. Vitseet voi väsyttää oikeasti. Vaikka me ei ole kuvattuneet kaikki edes oikeasti putkeen. Mutta kiitti kun katsoitte, jos olette tykänneet tästä videosta, haluatte mahdollisesti lisää Hunger Gamesia, kirjoittakaa se kommentteihin. Mutta nyt pääosi mun kanava tulee koostuu Skywarsista ja vastaavasta. Eli Hunger Gamesia kukaan ei voi sanoa, että ei ole tarpeeksi katsottava. Koska tää video tulee kestää oikeasti 3 tuntia. Joten GG oikeasti kiitti kun kaikki katto nämä videot ja pelit ja kaikkia. Kiitos Karri, kun tulit mukaan ja... Ole hyvä. Mä rakastan sua. Ei kun hetkeä. Hei, morffaa joksuus. Onks sun morffeja nyt? Musta tulee kana. Mistä täällä on? Morps. Morf. Missä ne on? Tossa. Mä otan... Okei, kiitti kun oikeesti katsoitte tän. Jos olette tykänneet, niin jättäkää tykkäys. Koitetaan saada oikeasti jotain varmaan niinku 2 tykkäystä tälle videolle. Ei mulla ollut muuta. Kiitti, Karri. Se on ole hyvä. Mennään lopuun itseasiassa vielä. Ja nyt mä sanon heippa! Hei, tappeja, ciao! Ja ciao!